tai hellouta vain kaikille. Ja pitäis siellä ruudun toisella puolella, miten siellä menee ja sujuu. Chatissä Triple heittää, että wazoo! Kiva, että siellä ollaan innoissaan ja vauhti päällä. Nähtävästi heti alkuun. Ei, ihan mukava juttu. Aluksi mä henkilökohtaisesti ensin haluan tehdä tämän jutun ihan sillä, että suurella kunnioituksella ja myös tämmöisellä tietynlaisella nöyryydelläkin. Mä huomasin, kun mä katsoin eilen sitä mun livestreamipätkää, että mä en ollut ihan varma, että toimiko mulla se alertboxin viesti. Ja Mr. Teen viesti ei tullut näkyviin ruudulle, kuten olisin halunnut. Se alertboxi mulla ei jostain syystä toiminut. Mä korjasin sen alertbox-jutun tänään. Ja Mr. T tosiaan tippasi 5 euron edestä ja laittoi viestin, että hupsista keikkaa. Ja koska se ei eilen näkynyt siinä mun livestreamin aikana se viesti hältä, niin sitä 5 euron setistä mä pistän sen viestin näkyviin 5 kertaa. Niin minusta se on semmonen tarpeeksi hyvä tämmönen nöyrä pahoittelu siitä, että mulla alertboxi jostain syystä kusi pahemman kerran. Mä tsekkasin hommat ja se oli nähtävästi välimuistiin jäänyt jotenkin asetus vinksalleen ja se ei jostain syystä päästänyt äänen läpi, mutta ei sitä viestisettiin muuten. Jotenka tästä 5 kunnianlaukausta ruudulle ja toivottavasti se nyt tällä kertaa toimii kuten pitääkin. Se pitäisi, koska mä vielä testasin sen, mutta tästä lähtee ensimmäinen. Ja jostain kumman syystä mä en näe sitä viestiä. What? Are you kidding me? Mulla pitäisi viestikin näkyä. Kyllä se näkyy. Mutta mä nakkaan vielä toisen kerran vielä tosta. Ja mä vielä tsekkaan sitten, että minkä ihmeen takia viesti ei halunnut näkyä. Mutta tää on nyt niinkö sotilaallisesti kunnianlaukaukset ilmaa. Eli ei tosiaan ole 5 kertaa tipannut 5 euroa, vaan tosiaan mä itse klikkaan täältä sen, että tämä tulee selvästi esille. Ja tosiaan chattikin rekisteröisin bottihuomassa myös eilen, mutta jostain kumman syystä niin viesti pitää mun vielä tsekata, että miksi se ei vielä näy. Se pitäisi näkyä. Ja tästä lähtee vinkkaamaan. Noin. Ja mä vielä, jos ei se sitten Endstreamissä, yritän muistaa saada vielä tuon viestihommankin näkyviin kunnolla. Että se pitäisi näkyä. Mä en tiedä sitten, johtuuko se siitä, että replay kautta se ei välttämättä nappaa servojen kautta mulla jostain syystä. Mutta pikemmittä puheitta asiasta 3. Jatketaan Metal Gear Solid 2 kanssa. Ja tosiaan valtavat kiitokset vielä Mr. T. Oli mukava. Sitten kuitenkin pari vuotta sitten, kun viimeksi tippauksia tullut. Niin nostan hattua. Sillä ostaa muutamat energiajuomat ja jaksaa streamata pidempään. Sanotaanko näin? Alright, game selection, English, start game. Joo, se on nimittäin jotakin tapahtunut vissiin vuonna 2022, kun mä lukaan sitten Stream Elements jotakin asetuksia tai settejä vissiin rukkailtu, niin mä yritän tässä samalla vähän katsoa sivusilmällä, että pystynkö mä sen tosta vielä katsomaan läpi, että se viestiosuus pitäisi näkyä myöskin. Skipataanpa toi alkuvideo. Katsotaanpas. Mä kyllä katson ton settingsin läpi. Okei, siinä pitäisi näkyä niin, että se pitäisi layouttina tulla. Mulla on nyt löyty syy. Show tip messages ei näy ruksitettuna. Eli se on defaulttina mennyt vaihtamaan senkin pois. Nyt pitäisi näkyä. Katsotaas. Mä nyt tallensin ton. Eli jos tää nyt toimii, niin katsotaas. Mä lupaan Mr. Tille 5 kunnianlaukausta lisää, jos tää nyt toimii oikein. Painetaanpas. Pikkusen on fontissa. Voisi olla vähän isompi. Katsotaan saanko me fiksattua täällä nyt lennosta. Eikö oikeesti ole? Kyllä se viesti näkyy nyt. Mä vielä tsekkaan. Text settings tuolta.
Pahoittelen, että lennosta teen tämän, mutta mä haluan tämän korjata. Mä katsotaanpas, voisiko tuplata toi fontti koko. Auttaisiko sitten? Kokeillaanpas. Elikkä lähtee testit taas täältä. Pikkusen paremmin näkyy, ehkä se pitäisi vähän spacea saa pikkusen lisää. Mä laitoin vielä text strokeit ja kaikki nämäkin, että secondary text. Hetkinen, kumma se nyt nosti? Pieni hetki. Mä harvemmin joudun lennosta näin tekemään, mutta tää on mulle tärkeetä. Tää on mulle nyt tärkeet setti. Lähtee taas se testi. Mr. T saa super paljon kunnianosoitusta. Eikä se nosti vaan tuo... Joo, nyt mä tiedän missä on syy. Eikä se on tuo secondary text. Nostetaan 30. Tallennus. Ja nyt jos tulee oikein. No niin! Kato! Kuu korjaa lennosta. Jee! Varmasti näkyy nyt kaikille. No niin, nyt pistetään ne 5 kunnialaukoissa lisää, niin kuin mä lupasin. Elikkä Mr. Tille tulee nyt mainetta ja kunniaa. Siitä tulee 1. Pistetään siitä toinen perään. Ja tämmönen niinkö... Tuosta ja tuosta. No niin, nyt tulee viimeiset kunnianlaukaukset Mr. Tille. Ja sitten jatketaan. Nimittäin mä haluan korjata tämän sillä, että se ei eilen toiminut jostain kumman syystä, mutta nyt näkyy oikein. Jotakin vuonna 2022 tosiaan tapahtunut, koska mä en ole asetuksiin koskenut yhtään. Mulla on aina ollut useamman vuoden ajat samat settingsit ja jutut, niin sen takia mä haluan pitää tämän nyt niinkö, että me fiksataan tämä kerralla. Noin. Pitäis laittaa joku hauskempi juttu. Niitähän olisi erilaisia, mitä pystyisi laittaa, tai Metal Gear-aiheesta tai muihinkin peleihin liittyvää meemijuttua, mitä meillä on. Mutta noin. Ja vielä kerran kiitos Mr. T. Jatkamme peliä. Joo, olipa hyvä, että saatiin tuokin fiksattua. Ai niin, meille ei nyt maskia, mä unohdin tämä. Ai. Onko sulla boksia? Mä en tiedä yhtään, että onko tässä nyt oikein turvapaikkoja. Tää laatikko ainakin toimii. Okei. Ovella temppu. Sitten oliko se B2, se oli? Vai 1 ja ulos? Mä en enää muista. Täällä on ainakin juokseva vartija heti. Oh. Jaiks. Ei, sä tehnyt mitään. Nium. Triple kehittää chattilta taikaboksi. Joo, tää on Metal Gear-pelien ihme. Hop. Ei tarvita apua. Ai Sandre, nyt mä saatoin kusta. Nyt saatettiin kusta. Tähän alkoi liikaa leikkimään. Rönnökkilvillä ja haulikolla tulee paukuttaa mut hengiltä. Nyt käy heikosti kuule. Nyt käy heikosti. Noin. Karkuun. Piste. Toimiko? Tulee ne joskus. Tuli se nytten. Noniin. Päässäkö? Ai perhana. Get me out! Aja, se ei toimi tässä vaiheessa. Stunni. Jack. Tää ei mennyt nyt tamppiin tämä setti yhtään. Noniin. Tää on vähän huono tilanne. Mä en halua tätä tappaa. Voisitko se... Oi hit, siellä vielä lisääkin. Are you kidding me? Tää menee nyt vähän niinku pelleilyksi, pojat.
Ai ai ai! Et oo tosi, näin huonosti lähtee. Ai ai ai! Heittikö se granuu? Näinkö mä oikein? Ei! Nyt! Nyt pois! Hoplaa! Mä vielä pliidaankin. Pääsinkö mä piiloon? Come on! Jahtavat kuin mitkäkin. Kaappi. Hop. Hitsi, olipa huolimaton. Ei kannata olla kauhean huolimaton tässä pelissä. En tiedä kuinka lähellä ne kulkee, näkikö ne mun verijäljet muuten. Oho! Eivät hokanneet. Okei. Pitäisi muistaa, että meillä ei mitään valeasuja ja muitakaan. Se pitäisi nyt pysyä cautionissa koko ajan muuten. Tuokin kattoo vielä tänne. No mitä kääntyyköhän toi vielä? Nyt. Alright. Pakko oli tehdä toi. Sneakisti. Oi. Tähän on pelaa. Not. Se on ihan tossa. Näin. Sitten. Nyt vauhdilla sinne hissiin. Siellä hissilläkin väijyy. Oh shit. Otetaanko ovi? Se vielä valvoo tota hissiä, vau. Hyvää tekoäly muuten. Pirun hyvä tekoäly. Se jää niinku väijymään oikein, että ne tietää, että mä tuun tänne kuitenkin. Noniin. R laittaa chattiin moro. Morjesta R, kiva nähdä. Suoraan vartiota alkuun. Shit. No. Saataisko me vähän tätä siirrettyä? Ei oikein hyvin. Kummalta puolta mä menen, kun meillä on kamera ja vartijat. Kohta ne lähtee liikkeelle. Ja kamerakin huomaa, mutta jos mä kaadan tuon äijä. Okay. Sitten laatikolla ehkä mennä. Nyt useampi tyyppi. Jaiks. Ei vitsi! Kamera! No! Not again! Tää ei tarvitse näin mennä. Onks meillä bandage edes? Tää meni nyt tehdä ihan leikiksi tää alkoi. Kyllä miten tälleen, jos mä pääsen. Ai niitä oli lukossa. Jaiks. Tässä voi tulla game over tätä menoa. Nyt huone piilo. Ei, tässä on verijäljet. Äkkiä se laastari, kun ne tulee yskujoukolla. Hitta. Nyt. Tässä on hieno tää kamerasetti. Tässä näkyy, että tuo tekoäly alkaa clearaamaan tätä huonetta, kun mä oon täällä piilossa. Mä en ole tykännyt tosta mekaniikasta. Ja kattoo se kaapi, missä oli verta. Joo. Vau, mä selvisin. Onneksi mä muistin se laastari laittaa päälle. Ne sit muuten verijäljellä huomannut, mut... Jaiks. Siellä kävi lähellä. Vai oliko tässä jos katso kuvia tai mitä, että se kommentoi? Kato kelpas. Kennel. Ei, tää on sama settiä. Nyt ollaan vähän varovaisempi, oli just sanomassa, kun partija tulee ovesta.
Triple, tää on se kumma, koska Star Citizenissä ei taas hissit toimi. Onko se jotain vanha pelimoottori ja siirtymät on aina olleet siinä pelissäkin, mitä on siis tuossa Bethesda pelimoottorissa. Onko näitä kaappeja on huomannut edes? Täällä on jotain. Claymore. Käy. Mä mietin, että pitäisiköhän tuo äijä raahata ennen kuin tuolta tulee lisää tyyppiä, mut... Sinne nukkumaan. Se ne paattaa sitä mukaan. Täällä on nyt niin paljon väkeä vaan. Tuosta saadaan. Huomasiko se tuo tyyppi kauempana? Pari tyyppiä pistetty nukkumaan. Huhhuh. Nyt tulee lisää tyyppejä. Äkkiä täältä ulos. Oh-oh. Kamera kääntyy. Täällä on niin hulluna kaikkea vittu kamera. Jaiks. Kauheet kommandominat. No niin. Tää menee mulle niin pelleilyksi, että mä nyt. Okei. Okay. Missä mulla seuraava mennessä oliko? Right, this is not good. Enemies in Shell 1 are Niin, oliko Shell systematically 2? searching for you. It looks like they've tightened Mulla oli se level 3 vaan considerably. kortti. Watch yourself. Get out of Shell 1. According to Ames, the president is on the first Shell floor 2. of Shell 2's core. Cross the connecting bridge from the north side of Strut D to get to Shell 2. That's where you need to go. No niin. Strut D. Noin. Se menee tuosta. Warehouselta saattaisi muuten löytyä tavaraakin, tuli mieleen. Kyllä nyt on 3 tason kortti, niin vois kokeilla. Ai niin nää laatat. Onko muuten kleikat pistetty takas? Ei. Mä oon vainoharhainen, kun tässä on niin paljon sattunut jo huonoa tuuria tässä läpipelussa. Kysyyppä siinä. Pitäisikö toi laittaa toi äijä vähäksi aikaa piiloon? Vähän varovaisemmin nyt. Sinne nukkumaan. Hyvät päikkärit saa tossa. Oh fuck. Oi vitsi, se on vielä pommia suojilla varustettu. Tai paremmalla panssaroinnilla. Ei perhana. Tää menee nyt ihan pelleilyksi mulla. Antaa veren tyrehtyä. Juu. Mun pitäis päästä sinne kattoo sitä kampetta täällä alueellakaan. Ei taas. Tää menee nyt ihan pelleilyksi. Noniin. Nyt menee kyllä ihan tyhmäksi tää homma. Yleensä MGS2 on ollut näin paljon ongelmia mulla. Tällä kertaa vaan näyttää olevan. Kummaltahan puolta ne tulee nyt. Ei perhana. Nope. Antaapa veren tyrehtyä. Herättää sen kaveri. Mä en muista, oliko täällä ne 3 tasoveet. Jaiks. Noniin. Mä muistan, että oliko tässä 3 tasoa vielä täällä vielä. Et huomannut mitään. Tää menee nyt ihan randomiksi tää meno. No, ei oo täälläkään.
Katsotaan, että joku laittaa mulle yksityisviestillä sen, jos täältä löytyy juliste, että miten se saa tuolta sen Snake Beater Trophyn. Katsotaanpa, se on heti tuossa ovella. Oh, come on. Ennen kuin hakkii ihan kunnolla. Ehkä mä muista väärin vaan. Laatikko. Toimi. Nyt huomas ainakin. No lähdetäänpä vaan seuraavaan mestaan. Tää alerttitila ei lähetä sitä mihinkään. Mä nyt ootan mieluummin vähän. Mä oon noin liikaa riskiä, ratiotakin kulunut ihan turhaa ja alertteja miljoona. Varmaan loppurating aika hauska. Mennäänkö me Shaffilla nyt? Se vois mennä. Niin. Oliko se sitten alhaalla oli vissiin ne kutostaso-ovia? Ai että näillä on niinku huippupanssaronit päällä vielä. Mä nyt otan riskiä tällä kertaa. Melkein tuntuu, kun pelasi tätä peliä ekaa kertaa, kun ei muista asioita vaan. Ja sitten tekee hullunaan semmosia perusmokia. Niin nääkin on vitostaso-ovia. Jätäpä ratiot vaan päälle. Et huomannut mitään. No niin, sentiment ja sitten tulee yhdistävä. Okei, siellä on tähystäjä ylhäällä. Nyt. Okei, tää on tää mesta, missä kannattaa kiinnittää vähän huomiota. Alhaalla pitäisi olla yksi. Mä se radiopuhelu mennä loppuun ja sitten on muosta. Koska ne reagoi vihukki sen mukaan, että jos ne ei käy sitä keskustelua loppuunkaan. Huhhuh. Vihdoin rauha. Pikkusta kaosta. Mennyt kyllä hävyttömän huonosti tää läpi pelukerta tässä pelissä. Joo, taitaa tulla bossitappelupojat. Raiden, can you hear me? Oliko se vielä tässä Where have you vaiheessa? been? Pitäis Checking olla. around. I'm in Strut H right now. How's the situation over there? We have a lead on the president's location. Where is he? Shell 2 core, the first floor. I'm cut off from the core where I am. It's a mess here. All right, I'm on my way to Shell 2 right now. There are IR sensors in place on the connecting bridge between shells 1 and 2. If you break the beams, the semtex will go Vai oliko se, että vielä pitäisi sniperi I've been hankkia? talking about that. Target the control units and destroy them. Make sure you don't shoot the semtex. What do the control units look like? Take a look with your binoculars. That's the Semtex. And that must be the control unit. Okei.
PSG1 paukkujakin tossa. Tuo nyt ensimmäinen varmaan saadaan. No mitkä on tuolla kauempana, niin siinä on kyllä iso riski, että mä en niihin osu ilman snipua. Sitten... Tuossakin on tuo yksikkö. Tuo on vähän rajoilla, että... Raiden, you haven't destroyed all the control units yet. Use the first-person view or the sniper scope to look around. Mulla ei tää mutta sniperia vielä olla, kuulkaas. Tuosta. Vielä ei päässä läpi. No kauempana olevat kohteet on sellaisia, että ilman scopea tästä tulee vähän hankalempaa. Rynkylä ei todellakaan kannata. Tarvis nipu. Tietääkö Bliskin asiasta? Don't try to shoot out control units with the handgun when the distance is too great. The weapon doesn't have that kind of range. Use the sniper rifle. I saw a PSG-1 in the storage room on strut F. There should be one left, so go and grab it. Strut F. Okei. Ihan pakko palata. Elikkä... Onko se helpointa muuten mennä jo suoraan niinkö... Mä kävin Strut F:n warehousella, mutta miten mä sitä niinku löytänyt sitten? Oli varmaan vaan tarpeeksi huolimaton sen suhteen, että en kattonut kunnolla. Vai oliko sitten niissä ylemmissä ovissa? Oli kaikkia huoneita, niin mitään käynyt katsoa läpi. Ei se auta kun palata. Ehtiikö mennä ennen kuin spottaa ja vaihtaa puolta? Jep. Kunhan ei pysähdy. There's somebody there. No niin. Never stop on mun sanonta tässä pelissä. Katsotaan missä se snipuu. Siirrytäänpäs tämäkin samalla. Nyt lupaan mennä varovaisesti. Kattokaa vaan, ne jään kiinni ensimmäisestä joukossa. Pysää. Tää onkin vähän liikkuvampi yksilö. Tässä on kolmosovi. Siinä on sniperi. Use your PSG-1 to take out the IR sensor's control units. Head to the connecting bridge between shells 1 and 2. Yes, yes. Oliko täällä vielä muutakin? On. PSG-1T, onko se thermal scope tohon? Eikö tranquilizer? Eikä tuota voi tainuttaa. Kätevää. Hän on vaan tässä varmaan tekee aikamoisen pasauksen, mä luulen. Siinä tää ei ole scope tai mitään, jos väärin muista. Joo. Kysytäänpä tästä Bliskin tietää. In order to get to shell 2, you'll have to disable the IR sensors on the connecting bridge between shells 1 and 2. Use your PSG-1 to take out the IR sensors control units. Head to the connecting bridge between shells 1 and 2. Campbell sitten. You can't reach Shell 2 unless the infrared sensor trap on the connecting bridge between the two shells is deactivated.
Use the PSG-1 to destroy the sensor's control units. Ei Then halua head to Shell 2 kämpökään to kommentoida rescue the tästä vai? president. Fine. Mennään sitten suoraan sinne, minne ne haluaa mun menevä. Yksi tulee nyt tuolta alhaalta. Tehdäänpä taktinen. Näin. Sillä kun pääsee sujuksittain pelin kanssa ja se alkaa muistamaan niin mestoja ja juttuja, niin kuin, että mitkä on nopeimmat reitit ja mitä kulmia kannattaa erityisesti varoa, niin tämä peli on aika suoraviivainen. Mutta silleen, jos ei pelannut pitkään aikaa, niin siinä menee vähän aikaa, kun muistelee ja kokeilee kaikkea. Näin. Ja, partiot täällä on herännyt. No niin, nyt pitää alkaa snipuhommi. Tässä voi ampua myös hutikki. Ja jos huti menee, niin koko paikka menee siinä kerralla sitten. Ja tuolla on yksi. Pitäisikö mun ottaa diatsepami? Tai itse asiassa on pentasemiini. No niin. Ja tuolla droonissa on tuo vimppa. Saanko mä sen? Kyllä se näyttäisi, että se meni rikki. Katsotaanpa. On siinä vielä joku laaseri. Eli jossakin on. Onko se toi lippu? Onpas hetkinen, kun muistan. Mistä se on tuo lipun takana? Ei, on se. Saanko vaan pentasemiinillä piettyä tähtäys? Eikös nyt kaikki? Mä veikkaan, että joku on varmaan vielä jäänyt. Vielä on. Tuolla. Missä on lokitkin? Ai, me ois lokkia tappaa. Vitsi. Yksi lokki sai kyytiin. Vieläkö? On. Jossakin on vielä. En nyt äkkiseltään muista, että missä kulmissa niitä saattaa vielä olla. Tuo on tuhottu. Rippikin ottaa lennytölokki. Joo, Ripperoni. Se on semmonen, että en olisi halunnut tuota lokkia vasauttaa, mutta se oli nyt valitettava uhri tässä playthroughlla. Se on vissiin, onko se tuolla... Osuuko mä tuohon lippuhommaan sitten varmasti? Se on ainoa, mikä vähän epäilyttää. Tuokin muistaakseni sai tuo lipu jopa muuttua irtikin, jos en väärin muista. Siinä oli semmonen pikku detaili. Kokeillaanpa. Heilu niin tähtäin tässä
Mä seisomasennossa on. Eikö tuolla on muuten vihreät? Hetkinen. Mistä mä näin se? Tuolla. Okei, tuo on vähän semmonen kulma, että... Muistanko, että... Onko se tästä? Ei, tää on huonoin kulma nyt. Tuossa on rajoilla. Pentasemiini. Menikö nyt kaikki? Ei, vieläkin. Niitä oli yllättävän paljon tässä vaiheessa. Ja tuo droonihommakin on... Se ei minusta ainakaan vilku enää. Mä vielä tarkistan. On se tuhottu. Oli kysytty, että teitkö MV3 läpi peluuta? En varmaan julkkariin tai vastaavaa, mä vähän epäilen. Tietenkin olisi kiva tehdä, mutta en tiedä. Mä en ole vielä nimittäin peliä edes ennakkovalvonnut tai tälleen. Mulla on vähän jotenkin, en mä tiedä, mä oon paljon pessimistisempi tämän MV3 julkkarin suhteen. Jotenkin tuntuu, että jos tulee samat kartakin vielä niinkö, ja tälleen, niin onko ne tehnyt oikein siihen mitään siihen uutta siihen peliin? Vähän semmonen, miten mä sanoisin, vähän silleen, että tarina on varmaan semmonen ihan, että mitä olettaisiin, että siinä voisi olla jotakin ihan mukavaakin, mutta se nettipeli ja kaikki, se on vaan samat mapit ja näin, niin en mä tiedä, haluanko mä maksaa täyden pelin hintaa taas siitä, mitä MV2 samoja kartteja pyörittää tyyliin melkein. Mulla ei mitään hajua, että missä ne loput on. Raiden, what you see there is a booby trap consisting of an infrared sensor and Semtex. The Semtex will detonate if the IR beam from the sensor is disturbed. Whatever you do, don't touch the IR beam. But there's no way to get through there without crossing the beam. Neutralize all the control units for the IR sensor. Those control units and the distance are obviously out of handgun range. What do I do then? Use the sniper rifle to take them out. Use the PSG-1 sniper rifle to shoot out control units that are farther away. Bliskinille heittää. Don't try to shoot out control units with a handgun. Odotta, että jep totta, ootko harkinnut ostaa sitä Alan Wake 2? Mun pitäis varmaan Alan Wake 1:nkin striimata läpi, että mä omistan se Xbox 360 itse asiassa se Alan Waken kirjapainoksen. Tuossa, nyt löytyi se. Se on vastapuolella. Mä menisin tämän ja unohtaa. Nyt on kaikki. No niin, soitetaan koodekella. Raiden, the IR sensors on the connecting bridge between the two shells are Joo, Alan Wake on kyllä go to the first pähe ja floor se of Shell 2's American core Nightmare and rescue the lisäksi. president. Bliskin ei vastaa vai? This Rose. Jack, is that you? Syytä vähän tallentaakin, kun ollaan edetty. Jack, I know you're probably doing fine, but don't get discouraged. Remember, Lieutenant J.G. Pliskin is with you too. You'll be all right. What's wrong? Nothing. Don't give me that. Every time you say nothing, it's always something. What's wrong? It's just that, you know, you seem to think pretty highly of him. Well... Yeah, Pliskin's the kind Raiden of on guy kade. you can really depend on, isn't he? What? What? Yeah, Pliskin is one heck of a man, isn't he? He's so cool, so confident. Yeah. But he's nowhere near as cool as you. You'll always be my number one. Always. But that's not what I meant. You know, you're kind of cute sometimes. Bye, Jack. Okei, lähetä pölittää. Raiden, I found us a ride. I'm all ears. One of the enemy's Kasatkas. Is it in good shape? Full tank. I'm heading for Shell 1 now.
What about that Harrier? It's not on the heliport here. Good. I'll set this one down there then. Can you cover the hostages? They're being held on level B1 in the core. Pliskin, you didn't happen to find any other places where hostages were being held, did you? No, nothing like that. Okay. How many hostages are there? There's a few short of 30. 1 dead and several wounded. The Kasatka's cargo area will hold 13 max. What about the other Kasatka? I sabotaged it. It can't come after us if it can't get off the ground. We'll have to make 2 trips. Can you fly a Kasatka? I have a pilot who's flown the civilian model, the KA-62 in VR. There's not a whole lot of difference between the military KA-60 and the civilian model. Cleared for takeoff. Right. Let me introduce you to my partner, Otacon. Otacon? Hey, Raiden. Nice to meet you. Intruders! Over here! Damn! Right. I'll talk to you later. Colonel, I need some answers from you. Who exactly is Pliskin and his partner? I know what you're thinking. It keeps coming back to Shadow Moses. And now this Otacon. AKA Hal Emmerich, PhD, a Shadow Moses survivor. Rose? Snake and Otacon both became fugitives after Shadow Moses, wanted for acts of terrorism. An anti-Metal Gear organization. They sabotaged and destroyed countless Metal Gear units throughout the world. And were responsible for the incident 2 Onko sitä years käyty ago koskaan that läpi, että necessitated the Metal Gear destruction Solid of the 1 ja Big 2 Shell? välillä, että kuinka monta Snake and Metal his Gearia ne partner aren't terrorists. yhdessä Jack, why are niin you pisti defending matalaksi? them? Otaako niinkö? I look back on what I've done here so far, and things like training and sense of duty Mitä lukemia alone tai won't get arvioita? you through a sneaking mission like this. Jack, are you okay? You need something higher. I can't think of the right word, but it has to be pure will, backed up by courage or ideals or something like that. I'd stake my life on it. The solid snake that saved Shadow Moses couldn't turn into a terrorist. Maybe that's true, but they went down with that tanker 2 years ago. We even recovered Snake's body. And the DNA test results on the body say it's him. Jack, I know what you're saying, but Snake is dead. He can't be here, not even as this Dr. Hal Emmerich. But that also means that he can't be the terrorist leader behind this thing. No niin. Siellähän se Kasatka onkin. Mukavasti hiukset lepatkaa tuon tuulen mukana raideilla. Bossitappelu. I've been waiting for you. A messenger from the Patriots. Where do I know him from? So you're the boss around here? No, not just around here. I'm the boss to surpass Big Boss himself. Solid Snake. No, that is not Solid Snake. The real Snake. What a pleasant surprise, brother. Save it. You brother of mine. Don't say you've forgotten me. Snake. Snake? Right, take cover. Kunnon panssarointi. Stop impersonating him. Brother, I'm a whole different game from Liquid. Solid Snake. No niin, heti tuupii vaan.
the best you can do, Snake? Uutta tuupia vaan. Koditaktiikalla voittaa. Did I get it? Oh shit. Vämppi vetää siellä ohjaksissa. We're in trouble. It's the Harrier. Tässä tilanteessa ei kasatkakaan enää pärjää. The world needs only one big boss. I'll drown you fools for interfering. Pikkunen misaili siltä perään. Maksaa vaan pari miltsiä vetää tollasia ohjuksia. Vai oliko se vähintään kuin 500 000 dollaria? Right. This is the Stinger missile launcher. The Kasaka can't stand up to the Harrier. You have to... Siinä, että täällä on nähtävästi kunnon meno päällä. Kyllä vain. Seuraava bossitappelu alkaa. No niin. Ensimmäisenä infot läpi. Right. Handguns and machine guns can't stand up to fighter jets. Use the Stinger missiles instead. Right. I'll back you up from the chopper. If I see you run short of an item, I'll toss it down. Make good use of those. Ja Bliskin ehittelee meille tavaroita. Right. You've got those Stingers I gave you earlier, right? Portable anti-aircraft missiles? I had complete VR training in those too. Gee, I feel so much better knowing that. Hopefully you'll know how to use them in actual battle conditions too. Shoot the Harrier down with your Stinger missile, but remember that while you're aiming the missile launcher, you won't be able to move around. As soon as you see the Harrier headed your way, find cover. Hit the weapon menu button to do a weapon quick change. Make use of it. The Harrier 2 is an upgraded version of the world's first practical V-stall fighter plane. By shifting the propulsion of the engine nozzles on the sides, the plane can handle short-distance vertical takeoffs and landings. The payload capacity of the Harrier 2 is considerably larger than its predecessor due to improved engine output. As a result, it carries more armament, starting with a 25mm pod on the fuselage pylon. There are air-to-surface rockets on both wings and various pods for air-to-air missiles and cluster bombs. You won't be able to take out one of these with small arms fire. The fact is, you'll need to use Stinger missiles. Right. Watch out for the Harrier's cluster bombs. Cluster bombs are non-guided units packed with a couple hundred bomblets for wide-range attacks. The bombs are equipped with timed fuses for detonation following release. The dispenser explodes, spreading the bomblets across a wide area. Cluster bombs cover an extensive range. If you see one being launched, head for the floor beneath the connecting bridge. The Harrier 2 is equipped with AMRAAM mid-range air-to-air missiles. The AMRAAM is an active homing missile designed to succeed the Sparrow. On the final phase of its guided approach to a target, the missile locks onto the objective with an active seeker and goes into full autonomous flight mode. In short, the AMRAAM is a missile with fire-and-forget capability. This aspect of the missile makes it ideal for fire and run tactics, significantly improving the mission survival rate of the firing aircraft. With a high-performance active seeker, the AMRAAM is extremely functional. Once fired, it pretty much zeroes in on its target with deadly accuracy. And how do you avoid one of these? I recommend chaff grenades. The AMRAAM's been reinforced against ECMs. In fact, the missile's been designed to home in on the source of electronic countermeasures. But that only applies to air combat. It's highly unlikely that the missile's equipped for tracking human targets with any precision. You should be able to sufficiently throw an AMRAAM off course with a chaff grenade. The minute you see one launched, break out the grenade.
The Harrier 2 comes equipped with air-to-surface rocket pods on both wings. The Harrier 2 rockets are not guided. You can avoid direct hits by moving away from the targeted area following a launch. But watch out for the blast. Joo. Hyvät vinkit tulee saata. We're currently aboard a Ka-60 Kasatka helicopter, a multi-purpose military aircraft of a Russian Kamov design bureau. This copter is capable of handling various missions, including troop and supply transport, medical evacuation, target acquisition for attack copters, and all-weather scouting. Equip it with the latest avionics and electronic equipment, and the Kasatka can handle communication and electronic jamming as well as other special operations. Miten se pystyy sähköjä jumittamaan kopterissa, kun kopteri itsessäkin vaatii sähköä? Siinä on mielenkiintoinen juttu. Miten se on varmaan jotenkin suojattu sisäpiiriltä? The Kasatka features a polyurethane-filled fuel tank to minimize the danger of explosion. However, the Kasatka cannot hold its own against a Harrier. It's only suitable for providing you with air support. What I'm trying to say is that it's up to you to take out the Harrier. The Harrier 2 rockets are not guided. You can avoid direct hits by moving... Okei, ne alkaa olla jo samoja juttuja. No niin, missäs meidän hävittäjä on? Tuo on sitten nopee. Se on hävittäjä. Kiitos, Snake. Nyt se tulittaa jo. Jesus Christ. Tää on vähän eri tasoa verrattuna Hindiin. Niin, mulla on seinämä. Seuraa. Oh shit. Ei vielä lähtenyt tulittaa. Varaudu jo siihen vähän. Vitsi. Tehtiin väistääkö Top Gunin konsonoin. Snakes on teessä. Come on. Suojaa. Jesus. Uh-oh. Suojaa. Sitten sitä shittiä se sieltä. Näin. Missä se on? Missä se on? Varalta. Nyt vaan ohjusta spämmätään. Tätä pysyä vaan vähän suojassa. Noniin. Vittu se poraa. Noniin. Tässä saada veri hyytymään. Äkä tehdä yhden radion varalta nyt. Liian kaukaa menee. Okei, nuo niitä ohjuksia. Fuck. Hypätään suoraan alas. Sekunnille. Aivan seko. Muistanutkaan kuinka seko tää bossitaptelun saa olla välillä. No niin. Kohta lähtee. Tuo on jo hyvä ääni. Oliko se Jaffilla, muistaakseni kannatti ottaa tässä vaiheessa. Varalta. Mä muistan, että milloin se lähettää ne pahemmat missailit välillä. Kiertää alta. Oh fuck. Aivan seko. Noniin. Sieltä se tulee. Anytime, kun saadaan lukitus.
vittu nopea. Nyt sarjaohjusta vaan. Noniin. Snake! Ai saatana. Tää on vähän väijyttää. Äkki tästä ampua. Nyt! Siellä se menee. Come on. Huhhuh. Saatiinhan se. No fly zone. Sinne meni Solidus Snake. There's something coming up. Oh snap! Metal Gear Ray, motherfuckers. That's Metal Gear! It's already active! Oh dear. Kohta lähtee. Mukava paikka roikkuu. They got my eye. Vamp, go! Super Vamp. Vämppi juoksee veden päällä. Ei tunnu missään. Hey, what's that? It's running on water. Vämpillä on pikkusen kykyjä verrattuna Grey Foxiin. Sitten seiniä myöten vaan. Ei tunnu missään. Pitkää suoraan. Mä en tykännyt Vämpistä. Se on niin yllättävän hahmo ollut joka kerta. Kyllä tulee ruutun. Varsinkin kun kertaa pelaa peliä. Mä muistan PS2, kun mulla leuka loksahti vaan, että what? Raiden, you all right? Yeah. How about you guys? Barely managed, but we're all right. The chopper? We need some time for repairs. Trifla tätä perusjalkapäivää. The president's Joo, all yours. Vämpillä on ollut kunnon leg day. Can I ask you something? What? Are you the Snake? Oletko se They käärme? said you were dead. No, not me. There's still too many things I need to do. Snake, you're a legend, and that's why I need to ask you this. Legend. A legend is nothing but fiction. Someone tells it, someone else remembers. Everybody passes it on. I'm here because I was assigned to this mission, not because I want to. If I could, I'd be out of here in a second. How could you come back to all this? Why keep fighting? There's something my best friend said to me once. What? We're not tools of the government or anyone else. Fighting was the only thing I was good at, but Really great, at folks, least you guys I are always done. fought for what I believed in. What about No, the lauseet DNA Prekulle. results from that body? That was Liquid's body. He and Snake are identical on the genetic Frank level. Jaeger. Liquid? A deception, for our own protection.
We stole his frozen body from some organization. Kind of a hassle, though. That's all there is to it. Are you two really an NGO? Insofar as we're a non-profit organization of civilians advocating a cause, yes. The cause happens to be the eradication of Metal Gear. We work on our own, but it's a cause worth fighting for. Why would you stick your neck out for something this risky? That's the way I used to look at it, 4 years ago. I was holed up in the middle of nowhere in Alaska, drinking too much. We have a responsibility to the coming generations, to the world. What responsibility? To keep track of the mistakes we've made as a species. We need to remember, to spread the word, to fight for change. And that's what keeps me alive. You think you can change the future? Nah, I'm not as arrogant as that. What you do isn't grassroots activism. It's more like terrorism. I admit that. But our group, Philanthropy, received some information. A new Metal Gear prototype was being developed here, and terrorists were planning to raid the facility. The information came from a very reliable source. So you're here to... We're here to stop all that. But I also have a personal motive. Looks like the terrorists have his sister in the big shell. We're here on our own. Otaanko ne sisko täällä? We have our own battles. Otacon's here for someone. I'm not. This is a military mission. Jack, are you all right? Just barely. You almost gave me a heart attack. Sorry, it wasn't intentional. I know that, and I know I need to stay stronger. Say a prayer for me, Rose, so I can come back. You will make it back. I'm with you all the way, remember? That means a lot to me, you know. Mä en muista, oliko tässä MGS2, niin tuo Raidenin ikä, oliko se 26 vai 28 näiden tapahtumien aikoihin tässä MGS2. En muista kumpi se nyt oli, kun aloin miettimään. Colonel, Metal Gear's already gone active. It's not too late. You can still prevent a nuclear strike by securing the president and preventing password confirmation from taking place. Get to the president. He's in the core section of Shell 2. I'm checking the satellite images. Looks like you can get to the core from the other side of Strut L. The core hasn't gone under yet from what we can tell. Follow the railings down, then jump onto the pipes. The only viable strut in the outer perimeter is the L. That attack just now doesn't make any sense. It's like they have no more use for this place. Colonel, you were monitoring the codec calls. That man was the real Snake all along. Se oli oikea käärmemies. Maybe. Don't let your guard down with him. Why do you say that? Because they were never a part of the simulation. They're an unknown factor. You can take your simulation and... We're out here, we bleed, we die. Calm down. I suggest that you do, Raiden. Even if that is Snake. That has no bearing on your mission. Colonel, you and Snake used to be on the same side. I don't understand. I read about you and Snake in The Darkness of Shadow Moses. Tuo In the Darkness of Shadow Moses-kirja on muuten oikeastikin olemassa ja sen pystyy lukemaan. Siinä on tosi hyvää juttua muistaakseni. Mä en ole itse lukenut sitä ihan kokonaan, mutta suosittelen vahvasti ja lämpimästi, jos pelisarja kiinnostaa. The enemy has already entered the nuclear launch code. Secure the president before they can confirm and finalize the code input. The president is on the first floor of Shell 2's core. This is the way to Shell 2's core section, where the president is. First, cross the connecting bridge between the two shells. You'll arrive on Strut G. Proceed along the catwalk, circling the outside of Strut G until you get to the LG connecting bridge. Cross the LG connecting bridge to Strut L. Then take the exterior catwalk to the KL connecting bridge. You can enter the core of Shell 2, midway from the KL connecting bridge. The president is being held on the first floor. Go. Okay, saanko muuta inteliä? Right. You're currently on the connecting bridge between Shell 1 and Shell 2. Go north to reach Strut G of Shell 2. But the bridge is a mess from their attack. It's still a way through. Don't let the place get to you, Jack. No joo, mä tuossa vähän klikkailen ohjat vahingossa. Ja nyt se on muuttunut Pliskenin Snakeiksi. Raiden, cover the president. Make contact with him before the confirmation of the nuclear launch code. We're going to start repairs on the Kamov. That should keep our hands full for a while. I did a round of Shell 2 during bomb disposal. Let me know if you have any questions. Have you ever heard of Outer Heaven? Outer Heaven?
Yeah. Know anything? Melkein kaiken. No. What about it? The terrorist leader mentioned it. Something about being close to reviving outer heaven. Is that right? Snake, jos joku tietää outer heavenistä vähän liikaa. No. But whatever their goal is, they're probably up to no good. We've got to stop them. Yeah, right. You know, mikä se oli? Intrusion N313, mikä se oli? DIA were talking about Nastasha's ex-husband. Nastasha Romanenko? Isn't she the one who wrote In the Darkness of Shadow Moses? Se oli se nuclear ydinase-ekspertti siinä Metal Gear Solid 1, se venäläinen, eikö se oli ukrainalainen nainen, jolla se tupakka suussa koodekissa, niin se on sen kirjoittamassa kirjaa. But she's probably still a heavy smoker. So Iroquois Pliskin was an alias? Of course. And the rank of Lieutenant Junior grade? Made it up. That's just great. Anyway, I get the Pliskin part, but what about Iroquois? Iroquois is a frankified version of the Algonquin word for rattlesnakes. It's what they called their enemies. Algonquin? The Algonquin Nation, one of the many groups of Native Americans who used to call Manhattan Island their home. The majority of tribes, in what's now the state of New York, were a part of the Algonquin Nation. So this was a stronghold of snakes. Manhattan means Island of Hills in Algonquin. Raiden, look at the enemy you knocked out. See the stars revolving over his head? When the stars disappear, the enemy will regain consciousness. Keep an eye on the spot above their heads. You can use the holes left behind from collapsing floors to your advantage. Tip the bodies of enemies you've taken out into the ocean to hide them. Temppusakin, jos haluaa harrastaa sitä. Mä en tiedä, että kannattaako mun mennä liekkeen läpi, jos mä haluan tuon rationin hakea. Vai olisiko se parempi roikuttaa? Paitsi että mä en voi roikuttaa itteni tosta. Periaatteessa mutta sytyttää itteni vähän tulee, että mä saisin tuon rationin. Käykö mä hakkeessa? Meillä se olisi kännykkä. Tärisee ohjaaja. Nokian 30 melkein. Use the coolant spray to put out fire. Okei. Tätä mä en muistanut edes. Eikä mä voi sitä spraytä käyttää, mikä oli pommin purkuun. Ja tämä kaikki PS2-aikana jo. Se on nyt tarpeeksi semmonen. Näin. Tää heiluu vähän pahasti. Ei, Samperi! Jack, what's going on? Answer me! Oh wow! Jack! Oh wow! Pikkuinen trolliportaikko. Mä en muistanut tota yhtään. Mä muistan kyllä, että sen pitäisi pystyä saamaan, että se on tarpeeksi nopea. Kokeilin mä vielä. Se oli kyllä eka game overi niin tuosta pienestä hommasta. Mä kokeilen vielä, että saako se. Mä en oikeesti muistellut tuota. Oliko se, että siitä jos hiipi tai ryömimällä? Minusta se piti olla vaan nopea. Wow. Hei, mä olin jo... Hei! Peli! Näittekö? Mä olin siinä jo ylhäällä ja se peli silti halusi mut pudottaa. What the fuck? Kokeillaan vielä. Mä olin oikeesti tässä yläpuolella jo. Te näitte. Te näitte, katsojat. Mä olin siinä yläpuolella jo ja peli päätti mut silti pudottaa. No niin. Mä vielä kokeilen. Minusta se pitää ottaa vaan lujan. Taas! Mä olin ylhäällä ja se pudottaa mut silti. Onko se sitten, että mä hyppään vai miksi? Come on, peli! Bullshit! Bullshit! Mä vielä kokeilen, että mä en hyppää. Onko se sitten vaan suunniteltu tuo kohta, että sitä ei saa niinku napata? Okei, napa. Lähdetään nyt en hyppää. Tällä kertaa se rekisteröi, vaikka mä olin ihan samalla lailla ylhäällä kuin äsken. Että mitä ihmettä. Elikkä nähtävästi jos hyppää, niin se jotenkin rekisteröi tossa kohtaa, että se ei hahmomalli. Mä olin niinku tässä kohtaa oli ylhäällä siinä streamissäkin. Kun videota katsoi itekin. Ja se silti rekisteröisi mun putoamisen. Mutta ei siinä mitään. Mennään täältä.
Nyt pitää olla sitten tarkkana. Pikkusen trolli menoo peliin. Hoho. Olisiko suunnilleen... Joo. Ja nyt kannattaa vähän kävellä ehkä rauhallisemmin. Tuleeko lisää trollauksia? Voi hitto, täällä on Lokin paskaa. Joo, ei kannata juosta. Saattaa liukastua ja käydä heikosti. Tää ei oo vitsi. Lokin paska oikeesti on liukas tässä pelissä. Noniin. Täältä. Käydäpä. Mitäs nyt? Mutta nyt tästä pysty kiipeä. Vai onko tässä se, että mun pitää tehdä se ihme... Niinkö tää... Ja yhtäkkiä tulee lieket. No tässä sammutetaan tuolla. Se ei sammu. Okei. Kokeillaanko me tehdä tosta hyppyä? No nyt me ollaan sitten tulessa. Okei. Tässä oli jotakin hämärää. Jaiks. Oh. Ei pysähytä. Juu. Kuolema on lähellä tässä mestassa koko ajan. This is not a pretty sight. Okei. Tuossa on muuten sitten... Mä miten pitäisikö mun tuossa vetää alas. Ja lähtee nyt katsomaan tota. Noin. Tajukankali. Oliko tää se, että mun piti tehdä se hyppy? Up. Tässä ei kannata hypätä. Pienikin virhe, niin se on siinä. Kahteen kun Lokki tulee nokkiin, mä oon tietenkin hiljaa pistänyt omat trollausmekaniikat tähän peliin. Niin. Ai niitä on niitä ikkunoita. Näpä näin. Vaan tästä. Oh. Ei taas. Se kuuli se ääni. Ai. Nyt on kyllä kusinen paikka olla, myydettekö? Noi. Tähän. Jumalauta! Mä aloin se reijän. What's going on? No! Game over satelee tässä mielessä siellä mukavasti, kun on huolimaton. Oi vitsi. Okei. Tää on... Mä muistan mikä se oli noista laatoista. Eikö se huomaa tuossa välissä joku tyyppi? Mä oon Jaffi. Pääsee ehkä helpommalla. Tästä on nyt pakko mennä vaan. Vitsi, mä oon unohtanut tästä pelistä kyllä valtavasti. Okei. Täynnä noita droneja. Ratiot täynnä.
Ei enää. Okei. Strat L ja tuossa on Strat K. K me ei päässä tietääkseni. Meillä avainkortti. Tää on vitostaso. Onks mun pakko mennä tonne? On. Mulla on pakko mennä Chaffelle sitten. Eka hyppy. Hoplaa! Näin mietitään, onko se parempi mennä näin melkein. Vielä ehditään. Oho. Tässä on aika pahat nää hyppykohdat välillä. My father had some unfinished business with him. Olga, calm yourself. Okay. The plan because of your personal feelings. Then screw your plan. I've been waiting for this day for 2 years. And I will send him to the bottom of the ocean, right next to my old man. The launch comes first. Damn it. Where's Ocelot? Not here. I don't trust him. Don't talk that way about one of your own. He's not one of my own. He left my father to die, remember? Olga, we'll talk later. We need to get started on the final checks for the unit. All right. I'm headed back there. The upper connecting bridge to Shell 1 is down. What about the chopper? The cam-off is out of action. Take the oil fence from strut L. I'll tell my men to start pulling out. Not yet. Their retrieval comes last. The intruder's still at large. Snake. What about the other man? He's got luck on his side, certainly. Nytkö kääntys? He survived that explosion. Listen, Olga, the code confirmation is in 1 hour. Keep the president alive until then. I know. No one gets in here. Turn the currents on. Of course. High voltage currents on. The door stays shut unless the president manages to take out that circuit panel from inside the room. Tässä tulee vähän Metal Gear Solid 1 referenssi. All right. Come back immediately. One more thing. What? We leave for Russia when this business is done. I want half the money for that. Of course. That was part of the agreement. We start living for ourselves after this. If there's anyone who wants to stay here, I want you to take good care of them. Gladly. Girl, soldiers are the cream of the crop. It's time they went free. What happened to rebuilding Mother Russia? The old man is dead. The world is a different place now. It's your life. Just as a reminder, I'm going to say this again, one last time. Don't try anything on us. The feeling is mutual. Yeah. I'm in front of the room where they're keeping the president. Everything all right? No sign of flooding, but I can't get close to the door. The floor is electrified. Don't test it. You'll be bacon. Kevin Bacon. Remember the Shadow Moses VR training? Take out the circuit panel? Right. But there's no way into the room. Try ventilation ducts. Yeah, I think I see one. Look for a remote control missile launcher. You can guide it through the duct into the room. Then target the circuit panel. Got it. Right, but make sure you don't hit the president. Oops. The president is wired with nanomachines. If we know the frequency, I can raise him. We've tried that repeatedly, but there's no response.
It looks like the walls have a built-in radio shield. So that's why Ames lost contact with him. If you need to confirm his position, onko se vähän niinku Faraday-häkki vähän niinku tyyli? Understood. Locate a remote control missile launcher first. Ja pressaa helttibaarin press. Snake, do you know where I can find some remote-controlled missiles? Remote-controlled missiles? I saw something on B1 in the core of Shell 2. But be careful. B1. Contaminated seawater's broken out of the tanks thanks to that explosion. Most of B1 is probably flooded by now. Ehkä Shell 2. Tai Shell 2 ydin, se on keskusta. Electrified floor. Use the remote-controlled missile to destroy the power source. That will cut off the high-voltage current to the floor. Go and pick up the remote-controlled missile. It should be in the B1 level of Shell 2's core, according to that man. Get it now. Snakeillä muuta viisausta, että tää on samaa tekstiä. Niitä mä en käy uudelleen. The only way to the president. Sama setti. Okei. Ensimmäisenä olisi hyvä se terminaali. Tuossa tikkaat. Eikö toi väärin? Kyllä sitä on unohtanut tästä pelistä yllättävän paljon näin vuosia, kun on mennyt. Tällaista Nikitaan settiä. Yllättävän hiljainen paikka. Siitä puheelle. Mä en tiedä, mutta näkökenttiä. Shaftihän käy oikein hyvin. Tuossa. Kartta auki. Oliko tässä tää limukka-automaattihommakin, että tästäkin pystyy tölkkiä muistaakseni putoamaan. Tästä ampuja viholliset pystyy niihin tölkkeihinkin liukastumaan. Mä en muista, että oliko se tässä pelissä. Sekin on aikamoinen detaili. Okei. Tätäpä. Shaffi varmaan ihan riittävän hyvä tähän. Ja tää silmistä päin. No Nikita vissiin ohjuksia. Mä katson, että oliko täällä muuta. Sitten tuossa on tuo ilmastointikanava. Okei. Ja meillä on nyt KL. Tuolta me ei päässä. Meillä on aika vähän reittiä. Sitten on tuo hissi. Granuleite. Kysytään asiasta. Even the enemies will have a harder käyty dialogi. Colonel, Pliskin was Snake after all. According to him. What? Listen, Raiden. I'll say it again. He is not in the simulation. There you go about the simulation again. Don't put your faith in him. Don't trust him. Do you understand? The Shell 2 core is where the actual filtration system resides, or at least it used to. Now it's just a shadow of its former self. Here, water mixed with crude oil was filtered using antagonist bacteria in the microbial decomposition of hydrocarbons. Below the first floor basement is a gigantic vat for this purpose. What happened was that this vat broke and flooded the floor. The first floor, which is not flooded, houses the air purification facility that eliminates the stench from the polluted water. Manhattan is right in our backyard here, you know. There's plenty of reason to be cautious. Okay, Snake. You've got an RGB-6. A Croatian-manufactured 40mm 6-round grenade launcher. It's a weapon that was unavailable in VR training.
The RGB-6 has a spring-driven revolver-type cylinder for handling 6 grenades. It delivers grenades with greater accuracy than throwing the things, and it's effective for taking out enemies with body armor, not to mention those hiding behind objects. Since a launched grenade travels on a parabolic trajectory, hitting a target depends on your angle of fire. Eikä kulma ottaa huomioon. Okei, sitten edetään. T1. Täältä saan kartta. Oh, tämä kohta. Mä en ole koskaan tykännyt tästä kohdasta. Tää on sinänsä siisti, mutta tässä on ongelmia. Ja huomattako, niin nuokin reagoi mun hahmomalliin. Nämä rookassetit, mitä on jätetty tähän. Trippi laittaa tätä chattiin sitä, mitä huomioitavaa ole mitä huomioitavaa ole Dingo's Boom, that is. Niin. Push the punch button to dive down from the surface. Onko Snakeillä heittää vielä tähän samaa dialogia? No niin, jos muistatte uimismekaniikat. Nyt niitä kannattaa hallita. Colonel, B1 is completely flooded from what I can see. You'll have to swim through. I'm fine with swimming. Stroke the water and move forward by pushing the punch button. Push it in rapid succession to swim faster. Change your heading with the left stick. Up will take you up, down takes you lower. Left and right to face those directions. The O2 gauge will appear under your life gauge while you're underwater. The gauge corresponds to the amount of air you can hold from a single deep breath. Once the O2 gauge falls to zero, the life gauge will start to drop. You need to be aware of that. Okei. Katsotaanpa happipisteet eka. Niitä nimittäin ei ole ihan loputtomasti. Ja mä en muista, että täällä on vaikka mitään mielenkiintoista, jos jaksaa kateella V-allakin. Täällä ei mitään. Muutako NVG? Night Vision Goggles. Tähän ei tuskin tekee just päinvastaisen efektin täällä V-alla. Tuossa on happea. Tää oli kyllä aikaisekseen hieno kohta, niin kuin PS2 on vaikea selittää, kuinka makeita oli niin nähdä tää setti niin käytännössä, mutta ai niin, täällä on näitä miinoja. Tässä nyt Nikita löytyy. You have the remote-controlled missile. Good job. Now head for the first floor of the Shell 2 core. Take out the power source and make contact with the President before the launch code can be reconfirmed. Hurry! No. Täällä oli muistaakseni vielä jotakin muutakin, jos jakso vähän kateella. Oh. Tässä on tää kontrollit väärinpäin. Se on vaikeuttaa tätä. Näin. Kylläpä täältäkin vielä kateella. Jaiks. Peter Stillman kuolen hukkunut. Tai sehän räjähti ja sitten veden alle jäi. Karun näköinen. Stingerin
Vähän settiä. Mä en tiedä sitten, että johtuuko se siitä, että miksi tää kohta on jäänyt vähän niinku huonolla tavalla itselle muistiin, että miksi ei ole koskaan tykännyt tästä, niin saattaa johtua myös siitä, kun mä pelasin PS2 tätä eniten niin alun pitäen. Ja ei ollut HDTV-telkkarit ja tälleen niin tiedättekö, oli kuvaputkitelkkarit. Niin niissä se kuva oli paljon pimeämpi. Niin ei ollut sitä valaistusta ja semmoista suhteessa niin paljon mitä nykyään näissä telkkareissa, niin se varmasti oli ehkä osittain syy, että näki paljon huonommin, että mistä kohtaa mennä ja hakea eri juttujakin. Mä luulen, että siitä on jäänyt mulla vähän semmonen pieni kammo tämän osuuden suhteen. Mennäänpä täältä. Täällä on sitten 4. tasolle tuo sette. Saanko vielä toinen ovi tosta? Sepä ei aukene. Ja V-alla pystyy kävelemäänkin. Tää on muuten juttu, mitä moni ei tiedä. Että jos menee tarpeeksi matalalle näin, niin pystyy tälleen stomppaamaan. Ja ympyrällä pystyy taas jatkuimaan. Okei, lähdetäänpä se pressa hakkeen. Graafisesti tosi niinkö mukavan näköinen PS2. Kaikki nuo valaistushommat ja vastaavatkin on niinkö mietitty tosi hyvin. Tää ei ole niinku vanhentunut siinä mielessä, kun otetaan huomioon niinku graffat ja nuo kaikki kellumishommat ja fysiikat liittyen. Nyt kannattaa vähän ottaa vauhtia. En muista, oliko täällä vielä muutakin piirtetty. Tässä nimittäin oli jotain vielä. Mutta en tietenkään kaikkia muista, kun siitä on aikaa. No. Niin tuossa toi kumiankka. Rubber ducky. Tuo on semmonen pikkunen juttu. Hello. Ja oli täällä muutakin, mutta mä en muista nyt kaikkia. Se olisi niin mukava näyttää kaikki hommat vaan, mutta siitä on niin pitkä aika, kun viimeksi pelannut. Ja tämäkin peli on semmonen, että pitää pari kertaa läpi pelata ennen kuin saa ihan kaikki herkut auki. Mitäs nytten? Se on järkevintä vaan. Tää on vielä happea. Mä vielä tuon suoran katon ehkä läpi. En muista, että oliko tossa mitään. Täällä vaan tää ovi, mikä ei aukene. No, mennäänpä eteenpäin. Ei ole kaukana seuraavasta bossitappelustakaan. Okei, katsotaan saako kuu syötettyä pressaa vahingossa. Pystykö tästä suoraan menee? Tietenkin voisi tuhota, se olisi yksi vaihtoehto. En muista näkeekö tuo toinen tuohon ylös. Näkee. Elikkä pitäisikö hetkinen, onko heitin vähän liian kovaa tuohon ääneen nähdä? Voisi nyt kokeillakin. Tai en mä tiedä, ehkä vähän liian raju. Oli tähän joku nätimpikin keino, ettei niitä tarvinnut ysäyttää välttämättä. Kokeillaanpa seinäppaa. Mä en tiedä, että riittääkö. Ei. Kato, kun muisti pettää. Se riitti ihan ampua pistoolilla kerran. No, joskus se helpoin tapa. No niin. En tiedä, että se kulma nytten. Hetki vaan. Mä en ole varma, että onko se kyykystä vai?
kokeilla. Nikita. MGS1 tuttu. No niin, pressa. Nyt pressa, älä tuu etteen. Se on aika läppä, kun se pressa jysäyttää. Siitä on hauskempi video siitä. Mä muistan, oliko täällä muitakin juttuja, mitä pystyi Nikitalla kattoo läpi. Ne ei vaan muistaakseni nämä johtanut kauheasti. Tai sitten näissä oli se, että se... Eikö se nyt sitten ihan samalla lailla? Katsotaanpa. Mä katsoa läpi. Minusta nää ei johtanut oikeesti mihinkään järkevää. Tai jos johti, niin se vie vaan sinne samaan huoneeseen. Ei, kyllä se vie. Pressakin huutaa, stop it. President Johnson. Vieläkö etunimi olisi Dick Johnson? So you're finally here. You've been expecting me? Your equipment, that skull suit isn't exactly kohta tulee aika läppä. Kohta tässä välivideossa kannattaa katsoa. Are you all right, sir? Is this some kind of sick joke? I thought you came to kill me. Kohta tulee se kysymysmerkki kohta. I'm prepared to face the consequences of my betrayal. What are you... What the... You're a man? Well, who are you? Foxhound, sir. Foxhound? I see. Now things are starting to make a little sense. Switch over to nano communication so nobody can listen in. Yes, sir. Do you read me, sir? Yes. Mr. President, it's my understanding that terrorists have managed to input the code sequence necessary for launching a nuclear strike. That's correct. I punched the sequence in myself. You're working for them? If you asked me 2 hours ago, my answer would have been yes. Right now, they're keeping me alive until my vital signs are reconfirmed. They betrayed you? I wouldn't quite put it that way. I wanted power. They sought destruction. But why stoop to terrorism? I wanted absolute power. But you're the president. You have power. No, I'm just a figurehead. Huh? I don't have any control. The real power is in the Patriots' hands. Presidentti Kourio. Eikä mikä se olisi? Kourioiden presidentti. I'm not surprised you've never heard of them. Very few are aware of their existence. Nyt tulee raskasta tarinaa. Politics, the military, the economy. They control it all. They even choose who becomes president. The Patriots rule this country. No. Hard to believe, isn't it? But it's the truth. The space defense, income tax reduction, and national missile defense programs. Every policy that's been credited to me was actually done according to their instructions. Space defense was initiated by Congress. That's what the Patriots want the country to believe. It's all a show. Democracy is just a filler for textbooks. Think about it. Do you actually believe that public opinion influences the government? No. This country is shaped and controlled as the Patriots see fit. The people are shown what they want to believe. What you call government is actually a well-staged production aimed at satisfying the public. Huh? Don't look at me like that. I'm legally sane, you know. It's not your sanity that worries me. No niin, nyt tulee hyvä tarina. Even I don't know who the actual paljon pelisarjaa. Are they financial, political, or military leaders? No one knows who the Patriots really are. Even my instructions come from a cutout. All I've been told is that every key decision is made by a group of 12 men, known as the Wise Men's Committee. Your office? The White House? Oh, mikä tuossa oli pätkiminen?
pawns What in a the game. fuck? Näittekö? By pledging my loyalty, an insignificant son of a senator was awarded the presidency. Tuosta voisi ottaa klipi, että Lalilulelo kävi meikäläisen striimiin ja vaikuttamassa livenä. Oh no, the Patriots. Ne on saanut mun striimikanavan kiinni. I wanted to leave my own mark in history, but my ambitions were... You'll understand. Oh wow, se oli kyllä aika pelottavaa, kun Patriots-kohdasta aletaan puhumaan ja näin, ja yhtäkkiä se tulee mun striimiin tekee se, että se peli alkoi silleen pätkää se ääni. Tuo oli aika spooky. Creepy. And that justifies acts of terrorism? Yes. I'd intended to use the new Metal Gear as a bargaining chip. Bargaining chip? But I underestimated Solidus. He actually wants to challenge the Patriots. The Patriots vaikuttaa Peliluolan kuulu striimiin. What are you saying? Whether you tulee lahjoituksia. Tulee Lalilulelo ja The Patriots donationeita ja tippejä. Niin sitten mä olen jo aika huolissani täällä päässä. Sitten me voi sanoakin, että joo. Sitten ei puhuta mitään negatiivista Patriotsista, eikö niin? Picture a massive political se oli oikeasti creepy. A space that every powermonger will try to fill for their own greedy ends. I'm talking about an unregulated power struggle, panic, civil war, chaos. Like it or not, the Patriots is an organization that must continue to exist. So you changed your mind because you wanted to avoid global chaos. Exactly. When I told Solidus that I wished to prevent disaster, he replied that pawns can never become players. And who is this Solidus? My predecessor, George Sears. That was the name the public came to know him by. I knew him by his code name, Solidus Snake. He was the third Snake, preceded by Solid and Liquid, survivor of the Les Enfants Terribles project. Neither solid nor liquid. He was a well-balanced masterpiece, but the Patriots saw fit to entrust with the presidency. However, he fell out of grace with the organization 4 years ago. When acting on his own, he started an incident. 4 years ago? Shadow Moses. Bum, bum, bum. That's right. At the time, the DARPA chief, Donald Anderson, together with certain influential parties, initiated the development of Metal Gear Rex and an advanced nuclear warhead. This did not fall in line with the Patriots' plans. What's more, Solidus decided on his own to send his most trusted man, Ocelot, to provoke Liquid Snake, bringing about the said incident. As a result, he succeeded in obtaining Rex and the data on the warhead. But in doing so, he ended up revealing the existence of both Rex and the Genome Army, a blunder that earned him the wrath of the Patriots. Shortly thereafter, Solidus was removed from the presidential office. I thought he resigned. That's the story given to the general public. Following his resignation, the Patriots selected me, their new pawn, for the presidency. But that would mean that the presidential race was... That was quite a show, wasn't it? It was a well-scripted drama staged by the Patriots for the benefit of the public. Even the Democrats and Republicans were dancing to the Patriots' tune. Everything went according to plan, but for one exception. Following his resignation, Solidus' health was scheduled to fail him, bringing about his untimely death. Capped? Correct. But before the Patriots could execute their plot, Solidus went underground with the help of Ocelot. As he avoided pursuit, Solidus gained control of Dead Cell, winning over Colonel Golukovich's outfit. From there, he bided his time, knowing that his opportunity would soon arrive. What opportunity? The completion of the new Metal Gear project, an opportunity that would even his odds against the Patriots. By stealing the Patriots' most valued project, he would be able to place them in a very uncomfortable position. It's the only chance he has for survival. Once he has the new Metal Gear, he'll declare war against the Patriots. Needless to say, he must be stopped. Metal Gear is already operational. No, not yet. What you saw was Metal Gear Ray, hijacked 2 years ago from the Marines by Ocelot. Se oli se pelialussa oleva Metal Gear. Metal Gear. Then where's the new Metal Gear? Right here. What? You're standing in it.
To be more precise, this entire big shell facility is the new Metal Gear. Pam. Tämä koko rakennus itsessään on se uusi Metal Gear. Designed to represent an offshore kingdom facility. The main structure extends from the foundation all the way down to the ocean floor. The connecting elevator is located on the B2 floor of the Shell 1 core. Arsenal Gear. That's the code name for the new Metal Gear. Arsenal? That's right. Arsenal. We're talking about an impregnable fortress carrying a load of over a couple of thousand missiles, including nuclear warheads, all protected by a horde of mass-produced Metal Gear Ray units. Mass-produced? The Ray unit was originally designed for the Marines to be used as a countermeasure against the Metal Gear variations throughout the world. The Patriots had Ray redesigned to protect the new Arsenal Gear. So now anti-Metal Gears are guarding a Metal Gear. Ironic, isn't it? That's not all. Arsenal Gear has full access to the military's tactical network, giving it the ability to exercise absolute control over our nation's armed forces, not to mention our nuclear armament. In short, Arsenal was created to be the core of our country. What kind of idiotic weapon? Weapon? No. You're not seeing the full picture. Huh? Arsenal Gear is more than just a military tool. Kaikkea muutakin. It is a means to preserve the world as it is. It will establish a new form of control. The Patriots will use it to keep their place as the country's true rulers. Right now, they feel pressured and threatened. By what? They fear an overabundance of digital information. The world will drown in the coming flood of information, and they tässä pelissä tämä tarina on aika pelottava lähellä totuutta, mitä se nykyaikana on, kun nyt on tullut tekoälykin. Että tulee mahdollisesti tämmöinen niin informaatio ja paskan tulva, kun sitä tietoa voi luoda niin loputtomia ja nettisivuja ja kaikkea vastaavaa. Ja Hideo Kojima ennusti jo tämän peliaikoihin näitä juttuja tiiminsä kanssa, se on pelottavaa. Arsenal Gear will be fully operational when GW is successfully integrated. Once operational, it will be a completely new form of power for the Patriots to wield. I had hoped to seize the project from them, so that I would be in a strong bargaining position. Bargain for what? I'd hoped to trade my way into their ranks. Masalada's preferred rebellion. Outer Heaven, his plan to unleash a nuclear blast over the skies of Wall Street to break the Patriots' control over the business community, is also a key factor in his offensive effort. Outer Heaven? Listen, there isn't much time. The football served as the key for activating Arsenal Gear. I've already input the necessary code sequence. It won't be long before GW begins to establish connections with other external systems, and Arsenal Gear becomes fully operational. Se kyllä silloin leuka itselläkin loksahti aikanaan, kun kuulin sen, että tämä koko rakennus tai setti itsessään on se uusi Metal Gear. Se oli niinku mukava plot twisti PS2-aikaa, kun eka kerran pelasin tätä peliä läpi. I believe she's somewhere on level B1 in the core of this building. I thought the levels below us were flooded. I'm sure they won't let her die just yet, as she's the only remaining programmer for this project. According to Ocelot, she was being held in a locker room located in the northwest part of level B1. Cut transmission and get moving. This is card 4. It'll give you access all the way to Emma's location. Give this to her when you find her. What is it? A program for disrupting the control functions between GW and Arsenal Gear. Take Emma to the computer room on level B2, Shell 1 core. She'll know how to load the program into the main system. A virus? That's right, modeled after Foxdie. A biological weapon designed to selectively eliminate personnel with magnetic optical disc. MD. Why do you have it? The Patriots had it engineered as a failsafe, and Ocelot forgot to search me. You've got to hurry. That disc is the only way you're going to stop Arsenal. Well, I've told you everything you need to know. There's only one thing that remains to be done. Huh. No. Now, kill me. Whoa!
There's no time to argue. The final check for my vital ID will start any second. If you kill me now, you'll at least prevent the nuclear strike. Cut it out. Pressa on ainoa mikä voi vielä tehdä se. That's your role. Yhdysvaltain pressa siinä meni. That's abusing your right to free speech. Mutta se olikin Ocelot. Or is it ex-president? The president. Why did you? Alas, my finger must have slipped. Hehe. Ocelotin huumori. I'll see you around, carrier boy. Forget him. He did us a favor. Without free will, there is no difference between submission and rebellion. Ja sitten sellainen bändikin olemassa kuin Mr. President, jossa on kappale wow wow go go jumbo wow wow put me up, put me down. Siinä on niin 90s huumoria tolleja voi. Voitte vaikka YouTubettaa tämän streamin jälkeen. Stop Arsenal. This is my last order as your commander in chief. Mä muistan, oliko se kappaleen nimi Go Go Jumbo, jos on väärin muista. No niin. Tästä kannattaa vähän soittaa. Saa mielenkiintoisia dialogeja. Mitä? Ei vastaa. Ja huomaatteko, mitä pelintekijät on ottanut huomioon? Muistatteko, se sanottiin, että se presidentti on huoneessa, missä ei radiokommunikointi toimi. Niin se ei oikeasti toimi. Mä voin vaikka yrittää tallentaakin peliä, niin se ei toimi. Tää on hyvä pieni yksityiskohta, minkä monet pelintekijät, tällaiset, jotka on vähemmän tarkkuja, niin varmaan unohtaisi. Ja pressaakin voi raahata, jos haluaa näin. Mä en muista vaan, että pudottiko se mitään, jos tälleen teki. Hieno ilme. No niin. Pitäisikö testata muuten, kuinka pitkälle saadaan pressa raahattua? Mä en muuten tätä vissiin tehnyt koskaan. Tyypillinen suomalainen pikkujoulujen jälkeen. Raahataanko tossa se pärjäämään paremmin? Se pudottaa se itsestään. Okei. Colonel, the president is dead. I see. I'm sorry to hear that. Where do we go from here? Your mission was to rescue the president and eliminate the terrorist threat. However, given the recent turn of events, we will honor the president's last directive. You must put a stop to Arsenal gear once and for all. Do you actually think there's any truth to his story about this big shell facility being a front for Arsenal gear? I don't have the security clearance necessary to verify the facts. However, he was the president. I'm sure he knew what he was talking about. Aren't you forgetting that he was part of the terrorist Fiskarsin sakset, All the more reason why I believe this 61. information is reliable. Huh? We're talking about a man who chose to die rather than risk a nuclear holocaust. Thanks to his sacrifice, the Nuclear Launch Authority has shifted to the vice president, effectively eliminating the terrorist threat. Colonel, when you put it like that, it almost sounds like I should have assassinated the president to eliminate the threat. That was not my intention. I was trying to point out that there is certainly some credibility to the words of a man who chose death to protect the innocent. The Colonel has a point, Jack. What about the information he gave me on the Patriots? That's a new one on me. I'll see what I can find out. Raiden, we're running out of time. Find Emma. She's supposed to be located on level B1 in the core of that building you're in, right? You've got to find her before Arsenal becomes fully operational. Hurry, Jack. It's up to you to make sure that the president didn't sacrifice his life in vain. Understood. Raiden out. What's your status, Raiden? Snake, the president, he's been assassinated. What? There was nothing I could do. What about the nuclear strike code sequence? He died before his vital ID could be reconfirmed. Then the enemy's lost their nuclear strike capability. But that Ocelot guy obviously killed the president on purpose. Why? It doesn't make any sense. They had to know that they couldn't launch the nuke if Niin, they killed mikä the on president. syy Ocelotilla tappaa pressa, kun ei saa nyt nukea liikkeelle. Or maybe they found a more effective weapon within Arsenal gear. You knew about Arsenal gear? Yeah. Why didn't you tell me about it? You never asked. Aha. Am I correct in assuming you also know that the big shells Se oli in front sittenkin for the kuiva huumori. project?
You mean, did I know that the Big Shell, a fully functional environmental cleanup facility, was designed to camouflage Arsenal gear? Yeah, I did. It's exactly what the President and Ames described, a massive cover story. The good news is that it hasn't really done much in terms of... Se on kyllä aika siistiä, kun mietitään, että me juostaan ja ollaan oltu Metal Gearin sisällä koko ajan tavallaan. Ja ulkopuolella. Right. And when did you find out about all of this? It took a while, but we uncovered the info around the time you took out that mad bomber. There's no doubt that Arsenal gear is being built here. And it was all set up 2 years ago, on that day. All of it. 2 years ago? What really happened here? I took these photos 2 years ago. I know these pictures. They were on the news. Hieno Several nettisivu. websites. If I remember right, the reporters blamed you for sinking the tanker. That's right. Otacon. World Local Sports Business and Opinions. We'd hoped that by going public with photos of the new Metal Gear, we could persuade the government. At least that was the plan at the time. On kyllä niin 2000-luvun alun nettisivun näköinen, kun olleen voi miettiä. Tuo design. Well, I doubt it accurately simulates. No simuloidut nettisivut. Ja tuossa oli se drooni ottama kuva pelialussa. Se oli se Cypher. Shortly after I made it aboard, an armed group led by Colonel Gerlukovich raided the ship and gained control. Olga and Ocelot were among the raiding party. Tässä kun pelissä lähtee nyt tää tarina kunnolla vetämään, kun vertaa sitä pelin alkua siinä pommivaiheessa. Their target was also Metal Gear Ray. But Ocelot eliminated Colonel Gerlukovich and Marine Commander Scott Dolph, and he hijacked Ray. Ja Scott Dolphia oli taas se Fortune isä. I don't know what kind of deal was going down. All I remember is what Ocelot said. Jos nyt väärin muista. Korjatkaa toki heti välittömästi. Heitin väärin vahingossa. Ocelot then sank the tanker along with the soldiers of the Marine Corps. How did you manage to get out? Otacon managed to have a small boat ready for me. That was the easy part. The tough part was not getting dragged down with a sinking tanker. A small miracle when you think about it. It turned out that the whole thing was a setup to lure us. Photos of Snake were released to the public. In turn, we became the world's most wanted environmental terrorists. It was definitely a move aimed at putting a stop to our anti-Metal Gear activities. But why did they choose Snake? Tuo Metal Gear Solid 1:stä. Ne brief-videot, jos muistatte. Mä näytin striimissä silloin. I think the Patriots weren't too happy about that. You knew about the Patriots? Tää taitaa olla Metal Gear Solid 2 traileria tai teaser-videota muistaakseni. Se tuli ennen julkkaria. So they decided to do a smear campaign. I think the Patriots wanted to make an example of him, so everybody would think twice. Tuossa näkyy kuinka hyvin tuo maasto ja kaikki tuhoutuu ja noin hedelmätkin tulee laatikosta ulos. Siis se on detailimäärä. Muistakaa, tää on PS2-ajan peli. Yli 20 vuotta sitten. Ihan uskomatonta. Sitä ei pysty vain miettimään, että kuinka kovaa työ ja setti niillä on ollut niillä koodailla ja kaikilla miettiä tällaisia asioita. Kun peleissä ei ollut tommosia vakioina edes. Miettikää. Ja vielä konsolilla, PS2. Ei PC:llä, PS2. They followed this up with a perfect plan. They immediately sent a fully loaded tanker to the same location and sank it. Then set up the facility to camouflage the development of Arsenal gear. And we fell for it. 2 more puppets in their show. Colonel Gerlukovich and his daughter Olga? Both fell victim to Ocelot's plot. Was Solidus behind all this? He used Ocelot to get hold of Ray, huh? No, he was underground, keeping a low profile at the time. Then it must be the Patriots. If that's the case, what's Ocelot doing alongside Solidus? Forget it. We're wasting time. We can figure this out later. The nuclear strike's been prevented, but Arsenal still has a massive payload of missiles to deal with. Right. If the opposition gets control of those missiles... Raiden, you've got to find Emma. Wait a second. Isn't Emma Emmerich my sister? What's she doing here? You got me. She's a computer whiz who specializes in neural AI and ultra-variable volume data analysis using complex logic. How she got involved in weapons development is beyond me. Whatever her reasons, we need her in order to stop Arsenal. Raiden, find her. I'm on my way.
Pressa jää tänne sitten. Mä en muista, tuliko mitään sanomista, jos pressaa ampuu. Se ei sitä, kattokaapa, se ei reagoi edes. Vau. Wow. Se on tehty, että sitä ei pysty niinkö... Että Olgakin reagoi, mutta tuo ei. Nyt käydäänpäs vähän koodekki-keskustelua läpi. Raiden, locate Emma Emmerich and have her put the president's disk to use. Emma is on B1 of the Shell 2 core. Eikä Shell 2 core, B1. Locate her before Arsenal gear goes online. Emma's probably being kept in filter chamber number 2 on floor B1 of Shell 2's core. Okay. Elikkä B1. Aika HP täynnä jo. Sitten taas uimaan. Mennään ihan suorilta. Muistuuko mulla se reitti? Oh. Suoraan mentiin siihen miinaan toki. Hyvä kuu. Täällä pitäisi olla ne tuplat. Tässä on pahinta, kun... vähän vuoro. Kontrollit on väärinpäin, niin sen takia mulle tulee välillä tätä ohjaksen kanssa menoa vähän. Päärovi vai? Okei. Okay. Täällä ei pysty makaa muistaakseni vs. Voidaan kuivia muut. Happi loppuu. Noin. Raiden, are you reading me? This is Arakan. What's your situation? Wet and miserable. This place is flooded. The seawater that's been pumped up is pouring into the building. I see. Listen, there's something I have to tell you about EE. Don't worry about her. I'll get her out. She's afraid of water. What? Yeah. When she was 6 years old, she almost drowned with my father in our swimming pool. She can't swim? Well, yes and no. We used to swim a lot together when we were kids. In fact, she swam like a fish until that day when she almost drowned. When the accident happened, I was in my room. I learned later that EE was calling me for help. She didn't doubt for a minute that I'd be there. You could see the pool from my room, but I didn't realize at the time that she needed my help. What were you doing? I was... So Emma survived the ordeal? Yeah, but my father didn't. So you blamed yourself and left your family? No. EE seems to believe that was the case. The fact is, I betrayed her. And you think she can't swim because of the traumatic experience? I haven't seen her since that day, but yes, I think so. I got a letter from Julie, her mother, after they moved back to England. In her letter, she mentioned that EE couldn't swim anymore. Trauma. That she refused to even wear a bathing suit. Damn. If she still can't swim, we're in trouble. Level B1 in the core is pretty much flooded. Look, maybe you can help her overcome the trauma. You want me to help her get over it? Well, it's still gonna take some time to repair the Kamov. Sorry, kid. Emma's rescue is up to you. Thanks. An underwater mission. Well, this is a first. Look, I'll see what I can do. I suggest that you drum the map of the building into your head, because you won't have time to look at it when you try to bring Emma out. I'm counting on you, Raiden. I covered most of the core when I had to take out the C4s. If there's anything you need to ask me, call me on the codec. I'll do that. No niin, sitten jatketaan. Otaako niin sisku pelkää vettä kuollakseen? Saanut traumat siitä. Siinä onkin mukava, sitten kun tää on pelkkää vettä täynnä, lähteä viemään sitä. Meillä on nyt 4-tason kortti, eikö ollutkin? On. Nyt me päästään sinne ylös.
Bossitappelu. Arvatkaa kuka on täällä takaisin tulleena. Kovempana kuin koskaan. Still ticking, huh? Vamp time, baby. Unfortunately, haven't had my vacancy. Se vettää kunnon tanssit. Pikkusen raapas. Ja tää on bossitappelu, missä on tosi monta keinoa myös tämä mennä läpi. Ja tää on mielenkiintoinen sinänsä. Pitäis näyttää erilaisia keinoja eri läpipelukerralla. This should be fun. Well worth the wait. Kyllä on Gene Simons kieli. Kissi laulajakin ujostuisi tuossa vaiheessa. You become a nuisance. I can't let you interfere with Arsenal gear. The girl is just ahead. She is of no use to us now. But she served us well as the live bait for the big catch. Crazy Ivan sometimes speaks the truth. Siellä näkyy Emma. Emma's alive? She was some time ago. But the flooding has become quite serious. I wouldn't be surprised if she's a mermaid now. What? Did you really think killing the president would prevent a nuclear strike? Think again. I didn't do it. Arsenal is still armed with a purified hydrogen bomb. Purified hydrogen bomb? Siinä on vähän rajumpi ase kuin ydinase. This is no ordinary nuclear bomb. This weapon is capable of heavy hydrogen nuclear fusion using lasers and magnetics to generate heat-insulated compression. It was a top-secret project initiated by the current president, and Solidus has no idea of its existence. The clean thermonuclear bomb is at an experimental stage and is handled differently. Specifically, it becomes launch-capable when Arsenal is activated. A nuclear threat still exists. 6 months ago, we lost everything we believed in. We were abandoned to take the fall in their cover-up. We were labeled as killers, responsible for the mass murder of civilians as well as our own allies. And the public believed every word, turning a deaf ear to whatever we had to say to the contrary. Our only goal is to wipe them from the face of the earth and destroy this world of deceit they have created along with them. You're insane. Insane? We might be the only ones telling the truth. Final check for activating Arsenal has been completed. All Arsenal personnel report to your stations. Well, it sounds like Arsenal's ready to go into operation. Damn it! You're still hoping that the girl can install that virus you're carrying around, aren't you? You know? It's a shame you're not going to be around long enough to hand her the program. That isn't seawater, you know. It's a byproduct of the microbes contained in the pool. Buoyancy is practically non-existent thanks to the high oxygen content. Once you fall in, you don't. Niin se on vettä, missä ei voi kellua. Take a good look at your grave. Periaatteessa tuohon veteen kun menee, niin ihminen ei voi kelloa, hukkuu siihen. No niin. Ei muuta kuin koodikit läpi ja tappelun. Vamp seems to be anticipating the trajectory of your shots from the minute movements of your muscles. Tekee minimaalisesti lihasliikkeet, niin se tietää mitä me tehdään. There must be a way to throw him off and land a shot. Remember what Vamp said. That light reaction tank is a death trap. Make sure you don't fall in there accidentally. You can shoot down the knives Vamp throws. Aim at them in first-person view. You can shoot down the knives. Sama, onko vielä? Right.
don't use the target locking function. He'll be able to read your trajectory. Aim from first person. Eli autoaimille tähtääminen, niin Vämppi tietää heti mitä sä teet, mutta first personilla sillä on vähän vaikeampaa. Remember what Vamp said. No, saanko vielä infon? Remember what... Entä Snake? It looks like he's anticipating the incoming bullet's trajectory from the movement of your muscles. Relax though, he doesn't have you all figured out. Right, don't... Mä en muista, että auttako tässä muuten, jos käytti lihasrelaksantteja. Tässä niitä niinku diazepamin tapasi niitä lääkkeitä. Että mä en muista, vaikuttiko silläkin pystyy huijaamaan Vämppiä. You're a dead man if you fall into the life reaction tank. Vois melkein kokeilla. That's right. The life reaction tank cleanses polluted water with microorganisms. These organisms are activated by pumping them with large volumes of oxygen. As a result, the water's specific gravity is extremely light, making it impossible to remain afloat. Once you fall in, you'll never come up. Ilkeitä vettä. It looks like he's anticipating. Tää on sama. Be careful, Raiden. You're a dead man if you fall into the life reaction tank. Be careful. Sama sitten. Tuleeko vielä uutta? Ei. Entä Rose? Jack, you okay? Hang in there. Vielä Campbellilta. Se olisi jotain heittää. Samaa sitten. Okei. Kesättekö mennyt? Noniin. Ja Vämppi taas pystyy veden alla menemään. Tähän on reilu peli. Hello! Se oli vähän jaakkomahuuta. Noniin. Ei. Ai. Ja vaikeammilla vaikeustasolla Vämppi osaa olla yksi perkele. Jos pelaa niinku Euroopan Extremellä ja näillä vaikeustasolla, niin Vämppi on aika hullu. Nyt veden alla. Tuonnekin pystyy muuten ampua tonne veden alle, jos haluaa. Kokeillaanpa. Se vaan voi tulla mistä vaan. Ja sitten se on... Välillä tekee semmosia superaggressiivisia juoksujakin. Eikö tollasi? Jaiks! Kokeillaanpa muita temppuja. Mä en muista, että mitä kaikkea Vämpille pystyy tekemään julmaa. Jaiks! Stunni ei tehnyt mitään. Tuolla menee. Ja sitten tässä muistaakseni granuheittimelläkin pystyy V-alle ampumaan. Että mä en muista menikö sillä happi nopeammin tai jotain. Tai ainakin se saattaa pakottaa se, että se tulee sieltä niinku enemmän. Ja nyt se alkoi sitä puukkoit hippaansa. Kokeillaanpa se granuheite. Mä muistelen, että se pystyy sillä niinku houkuttelemaan äkkiä ulos. Jep, sillä loppuu happi siellä. Tää on semmonen temppu, mikä on aika hieno aikaiseksi PS2. Noniin. Mä en kuitenkaan halua tappaa Vämppiä, mä yritän tunnon tossa. Sillä on punainen moodi. Tähänkin oli muistaakseni joku trekki, mutta mä en nyt muista mikä se oli. Muuta kuin väistö. Tääpä heite. Pari sinne lopataan. Saadaan Vämppi pakotettua ulos sieltä. Noniin. Hello, Vämppi. Ai. Jesus Christ. Se on DPD-moodissa nyt. Jahtaako killeri konsana? Sen osumat sattuu nimittäin aika paljon.
se mun heitin? Ei ehtinyt heittää edes. Ai Sampere. Romanialainen puukkomestari. Pakotetaan se ulos sieltä. Kunnon vesirotta. Noniin. Ai niin, näitä. Nää muistaakseni jumittaa, niin näistäkin saattaa olla kooditkin puhelu. Remember what Vamps. Tuosta. Se lukittee toi. Ei pysty liikkuu, se ei sitä hoida. Hop. Hullun nopea. Samperi, ei vetteen! Ei! Perhana! No! Mä vahingossa sivuhyppäsin vetteen. Mulla oli tatti vasempaan yläkulmaan ja painoin X-hyppyä. Ai Samperi! Mä kusasin. Kusas pahimman kerran. Aika läppä. Mä oon melkein voittanut Vampin jo bossitappeluna siinä kevyesti. Pitäisikö heittää vaikka suoraan granuutsille? Ei suoraan, nakataan vaan. No. Ai Samperi. Sai vielä. Sitä pystyy ampumaankin noita jos haluaa. No niin, Vamppi. Pakotetaan sut sieltä heti. Muistaakseni vakiogranukki V-alla toimii ihan hyvin. Se ainakin menettää koko ajan staminaa tuolla V-allakin. Okei, sulla on taas se moodi päällä Vamppi, että me lähdetään karkuun. Zep. Ei muuta heitintä vaan. Kokeilepa heittää useampi, että saanko sitä happinoppoa nopeammin. Ei, se ei nopeuta sitä. Muistin väärin. Hieno pause. Ai. Huomaa, että ei pelannut Vampia vähän aikaa. Se saa viiltää mua pari kertaa ilmaiseksi. Muistan, että toimiko Stingerilläkin jopa pysty saattaa tuohon B-alle vetämään. Vai oliko, että Stingerissä oli just että se ei kulje siellä. En muista enää sitä aikana. Wow, mä ammuin sen puukon ilmasta. M9 vetäisin vaansa. No niin. Kokeilepas tunnia heittää V-alle. Toimiko nämä? Okei. Halus mut lukita. Mä en voi vaihtaa asettakaan. Onks tää bugi vai? Mä en voi tehdä mitään. Inventaari. Nytkö? Ai hitto. Se lukitti mut aika pahasti. Jeesus Vamppi. Yllätit kyllä Goonkin nyt pahemman kerran. Tää oli niinku superlukko, en voinut yhtikäs mitään tehdä siinä vaiheessa. Ilmanen osuma Vamppi sulle. Hitto se on nopea. Nää on veren tyrehtyy. Temis ratio heti.
Ei ole kaukana, että Vamppi on soittu. Se yritti lukita mua vielä tuossa vaiheessa, näittekö? Melkein. Karkuun. Vamppi tykkää olla mereneitonut tässä pelissä. Vielä se osuu. No niin, Vamppi. Ei puukoo. Pitäis tässä vasta hyppiä, mutta mä en uskalla hyppiä liikaa, ettei käy niinku ekaa kerralla kävi. Paitsi sitten nyt kohta pitää tässä. Sitten hullu vaan juoksee tuolla naifillansa. Kelaanpas tunni heittää. Minusta nää ei vaikuta siihen yhtään. Noniin, jumittaa mut. Just oli se M9 nykäisy tossa. Taas se pisti mut jummeen. Vamppi on nyt ihan reikäpää. No näin. Yksi osuma pitäisi riittää vielä. Nyt. No come on, Vamppi. Mä en niinku nähnyt sitä first personalla, mihin se jumitti nyt. Noniin. Joo, Vamppi-harjoittelua vaaditaan vielä lisää ehdottomasti. Menikö aika heikosti omasta mielestä tää bossitappelu mulle? Hei, Vamppi. Colonel, they've apparently completed the final check procedure for arsenal gear. Find Emma on the double. You've got to get her to install the virus program that the President gave you. When you find her, take her to the computer room on level B2 in the core of Shell 1. Snake, did you catch all that? I didn't make it on time. Arsenal's going active. Yeah, I heard. The hostage rescue's gonna have to wait. I'm going after Emma. We'll secure the computer room. Looks like we can't install the virus program without Emma. Can't your partner do it? I would if I could, but the security for this system is no joke. I need more time. That's why we need her. Understood. I'll make sure you have your family reunion. What's up? A lot of years have passed between EE and me. Then you should see her, right? I don't have the right to see her. We can talk about this later. Raiden, I think you'd better get moving. Emma's in the locker room to the north, right? I'm on it. No niin. Käydäänpäs vähän koodekeskusteluja läpi. Raiden, go and find Emma. She should be in the locker room to the north of your area. You could ask Snake for more details if you need them. Raiden, Emma is in the core of Shell 2, somewhere in the northwest sector of level B1. Arsenal gear will go online soon. Rescue Emma ASAP. Alright, Snake. Raiden, we don't have much time left. Emma should be to the north of filter chamber number 2, where you fought with Vamp. Raiden, you have to hurry. EE's life is in your hands. Vamp mentioned a purified hydrogen bomb. Any idea what it is?
A purified hydrogen bomb is a nuclear weapon that doesn't use a nuclear explosion to trigger a nuclear fusion reaction. Eikö hydrogeenipommi ollut siinä mielessä parempi, että sillä pystyi niinkö, tai no parempi, se on nyt hirveä sanoa silleen, mutta se ei tavallaan niinkö tuhoa sähkölaitteita ja settiä, jätä niinkö säteilyä tietääkseni alueelle. By solidifying deuterium and tritium at an extremely low temperature to create fuel pellets and bombarding these pellets with a high output laser, the surface of the pellets evaporate. Kyllä minusta se vaan niinku halkaisee ja repeää niinku kaikki solut silleen niinku hydrogenpommissa. Minusta sitä kauheasti lukenut, mutta mä muistan silleen. Se niinku tavallaan repii niinku atomeita ja sitä ilmaa silleen. Ja sen takia, että jos ihminen on siinä, niin käy aika heikosti. Meille tulee niinku kohta veripilvi myös syömeistä melkein. From what you tell me, I guess I'll have to assume they overcame that problem. The rumors about Big Shell being a big cover-up are all true. Otacon? I had Snake check everything out. Sure, there's some facilities to clean up the pollution, but they're not running at full capacity. Don't you think it's funny that even though 2 years have gone by since the incident, they haven't managed to clean up all the crude oil? Of course, the media doesn't report that kind of thing. I think they're having fresh shipments of crude oil brought in to replace the stuff they've cleaned up. The story you were told about toxic chemicals being released if the plant were blown up also seems pretty fishy. I don't think it's actually true. Information is being suppressed on a huge scale. These guys seem to think that the new Metal Gear is worth all the effort and money they're spending on it. So I've been lied to all along. No, I think even your CO didn't know what was going on. That's probably what he's been telling you. I didn't mean by the Colonel. I meant by you. Huh? We never lied to you. We just didn't tell you everything, that's all. You know, you're a pretty interesting guy. You're just like Snake said. What did he say? That you're a weak, simple-minded A weak, simple-minded... No, don't worry, he didn't mean Snake ei aika paha. Nothing bad. But what could possibly be worse than that? That lying, useless, backstabbing, mincing son of a... Raiden, I'm his friend. I know him better than anyone else. I know he's not that kind of guy. Yeah, so what? And, by the way, there's one more thing you should probably know about Snake. What? He's right here. Next to you? Did he hear every word? Hiljainen hetki. I'm just gonna get back to the mission now. As the President mentioned, Metal Gear Ray was created as an anti-Metal Gear weapon. In the Shadow Moses incident, Ocelot returned with a disc containing exercises that were held for Metal Gear Rex and the new nuclear warhead. What's more, he sold that data not only to the nuclear powers, but to other countries as well. Those nations that obtained the data have commenced their own Metal Gear research. Where does it go from here? What happens when the world is flooded with variations of Metal Gear? We'll probably be looking at an era similar to that of the nuclear arms race. That was one of the reasons we organized philanthropy. I understand that Fortune's father, Marine Commandant Scott Dolph, had the same misgivings. That's why he proceeded with the development of the anti-Metal Gear weapon, Metal Gear Ray. In fact, Ray alone can drastically redefine tactics when you consider its seafaring capacity to approach, strike, and break off from targets. I also believe that Ray was a solution for renewing interest in the Marines, whose role as a rapid response force has dwindled over the last few years. Alright, tuleeko muuta? I did a quick inspection. Arsenal Gear's security system is similar to the antibiotic function of a living creature's immune system. Surveillance of the inner system is handled by periodic scans, using a number of agents with the capacity for detecting data that doesn't belong in the system. Once the agents detect any invading data, the information is passed on to an antibody production system. From there, a program referred to as an antibody agent is autonomously produced to neutralize or eliminate the invading data. Added to that, there's a solid barrier existing between GW's optic neural net, its physical and mutta myös mielenkiintoisia konsepteja, mikä tavallaan se, kun yhdistetään sitä fiktiota ja oikeata tosielämäfaktaa. This wall is a filtering system for preventing the infiltration of foreign data. This security system makes it very difficult to attack the system from the outside. I'm afraid nothing can be done without sufficient preparation.
You've got rations. Rations are military food provisions capable of life recovery. Select a ration on the menu display and press the confirmation button for life recovery. If you equip yourself with rations, you can automatically recover life the moment it hits 0. Field rations are not just emergency food. For a soldier, it's a vital factor in maintaining combat efficiency. Rations are the result of concentrated research and development efforts on the part of the U.S. military's cooking laboratory. Together with calories, meticulous attention is focused on balanced nutrition. Freeze-dried, the rations are easy to carry and keep well. It ain't home cooking, but it'll satisfy your nutritional needs. What's on your mind? Well, just between you and me? Sure. What is it? I prefer rations over Rose's home cooking. That bad, huh? Ehkä Rose ei hyvä kokkaa. You can use the holes left behind from collapsing floors to your advantage. Tip the Kaikkea sitä bodies of oppii enemies käy and vaan taken out koodikki into the keskustelussa. ocean. Tää on käyty sen mä muista. Alright, edetään. Sitten lähdetään täältä. Oh. Voi hitto, just kun käännyin. Totta kai mä osuin siihen kohdilleen. Ei perhana, mä asun siksi, kun tässä on niinkö menee nämä kontrollit väärinpäin. Elikkä jos mä tatilla katon toiseen suuntaan, niin se menee ihan eri lailla. Liidaanko mä tänne kuiviin vielä? Katoppa mä vielä jysähän tuohon. Pitäis varmaan saada tää bleedaus loppumaan. Ei hyvän aika. Pitäis olla silleen, että tässä kohtaa peliä, että invert controls tyyli. Se sekoittaa ihan oikeesti. Mä muistelen, että onko sitä edes optionsissa. Mä muistelen, että ei sitä tätä ollut. No, annetaan olla. Se nimittäin ihan kontrollit menee sen suhteen, että meneekö sä ylös tai alas niin väärinpäin. Se on vähän niin kuin jossakin lentokonepeleissä. Porukka tietää inverted controlsit ihan hyvin. Niin sen takia tulee tässä tää sekaannus, että meneekö ylös vai alas. Nyt. Onko tää nyt turvallisempi kohta? Joo. Tässä on ainakin nyt mäppi. Okei. Elikkä tää ei oo... On siinä joku vielä huone tommonen pitempi. Pitäisikö se vielä kattoo? Tää vaan varo niitä... Kontrollit menee niin mulla aina sekaisin tässä hetken aikaa. Mä en tiedä miksi se on tässä pelissä erityisesti tää uimiskohta mulla, niin menee aina sen kontrollien kanssa vähän aikaa. Body armor löytyy. Se on nyt ihan ok. Muuta täällä ei oo järkevää muuta kuin ansaa sitten. No niin. Pentasemiini. Sitten on paljon kaappeja vai? Avataanpa vasitella kaikki. Oliko näissä muuten mitään piirtettä? Mä en ole koskaan kattanut first personilla sisään. Eikö me auki näin? Se nepaa. Mä vaan tuon visi pimppana. Mä katon vähän, että... Oliko näissä mitään erikoista? Ja toinen mitä mä muistan, että pystyn koputtaa muistaakseni. Ja tästäkin pystyy muistaakseni vielä soittaa. Snake, I don't see Emma. I can't believe Emma managed to get out of that room by herself. Take a more thorough look around. En muista, oliko otakoneella tähän mitään sanottavaa. Raiden. Tuossa ei ainakaan. Colonel, I'm in the locker room, but there's no one here. Could she have gone somewhere else? I don't think so. Emma is somewhere in that room. Search more carefully.
No niin, mennäpä sitten. Välivideo. Ja se teki otakonit. Are you all right? Who are you? Ja erittäin hyvä ääninäyttelijä Jennifer Hale, joka on myös Mass Effectissäkin. Get me out. You're lying. Where are you taking me this time? What are you talking about? I'm here to help. Here, I'll prove it. Do you have nanos? What? Well, do you? I do. Everybody on this project has them. Okay, good. Let's try. Can you hear me now? Nanocommunication? 14152. I have nanomachines too. Then you're not one of them. That's what I've been trying to tell you. And you came to rescue me? Actually, I need your help to stop Arsenal. I understand you're the only one who might be able to do it. And who told you that? The President. Really? I need you to come with me to Shell 1. Your brother's waiting for you there. My brother? Oho, ohjaan tärkeä kunnolla. Come on, we have to get moving. This place will be flooded soon. Slow motion. We better move. I can't swim. Leave me. You can swim. You used to love it. How do you know? Your brother told me. He's really here? That's right. He's here to rescue you. I don't believe you. He would never come for me. And I'm telling you he's here, waiting for us at Shell 1. No! He left me, my mother, when we needed him the most. When my father died. Ai niin, olikin tässä tää dialogi kohta. Nyt tuli yhtäkkiä semmonen selkäytimeen semmonen... mä en muista tämä. Yhtäkkiä tuli semmonen flashback. It's hopeless. I can't swim. Siihen mitä Otakon oli tekemässä. I can't swim. Nyt se tuli jostakin ihan kirkkaalta niinku salamat. Ai. No, mä en ehkä sano tässä ääneen. Mä en peli kertoa se sitten. Endless blue. The water, it wants me. It won't let me go. All right. Then close your eyes. I'll guide you. I was injected with something. Samsko ottaa chattiin. Hello. Hello Samsku. Listen, Emma. Just hold your breath. I'll do the rest. First we'll head to filter chamber 2. Then we'll take a break. And all I have to do is hold my breath. That's right. How long? Just a little while. Are you sure? Of course I'm sure. That's how I got here. I don't think I can do it. I'm not good at holding my breath. Look, Emma, I have an idea. Put your ear against my chest and listen to my heartbeat. Your heartbeat? Count the beats. Don't think about anything else. When you reach 100, open your eyes. By that time, we'll be on the other side. Give me a signal if you think you're running out of breath. What will you do then? I'll swim faster. Hang on tight. Ensimmäisiä escort missioneita, mitä muistan PS2:lta. I'm closing my eyes. Jolla sitten toki ikoa lasketa tai vastaavaa peliä. 1, 2, 3. What is it? Let me take off my glasses. You know, you should wear contacts. There's nothing wrong with my eyes. Hmm? I wear them for show. Trying to be different from the other girls? No, it's not like that. I like glasses. And there's this guy I liked who used to wear them. Your first boyfriend? No. Somebody more important. Anyway, they bring me luck. I see. Okay, let's go.
No niin, sit mentiin. En muista, pystykö tässäkin vielä käymään koodekkikeskusteluita, jotka oli aika hauskoja. Mikä sillä oli se Emmalaisen numero nyt? Mä muistan, että sä pystyi koodekillakin soittamaan tässä vaiheessa. Se oli 14158, se oli? Tai 57. Menee sekaisin tekemään. Mä muistan, että tässä uimisen aikana sen pystyy tekemään. Go back to filter chamber number 2 where Vamp was, before the area is completely underwater. Move. Ja muut dialogit sillä aikaa. Raiden, take Emma and go to strut L. There's a ladder down onto the oil fence on the ocean surface. Siellä on ihan mielenkiintoinen dialogi siinä, muistaakseni tässä uimisen aikana, jos käy läpi. What's up, Jack? See ya. Mä kokeilen, onko 14158 ehkä? Tai 57. Joku semmonen, tämmönen muistikuva mulla on. 58. En mä muista. 47. En aidosti nyt muista sitä. No. Anyway, se pystyy tässä tekemään. Tää happea vähän. Emmalla nimittäin ei oo kauhean pitkä toi happemittari. Sitten täältä. 14158 laitoin sinne, kiitos. Se kannattaa meidän varmaan testatakin. Elikkä... Joo, väärä nappula. Jack. See ya. 14152. Nyt. You okay? Yeah, sort of. Mä muistan, oliko sillä muuta sanomista, mutta sittenkö sukeltaa enemmän. How are you, Emma? Okay, I think. Sillä että tässä vaiheessa on vielä paljon. How are you, Emma? Okay. Noniin. Ja sitten tää pitää muistaakseni ihan taluttaa. Näin. Ja tää tuottaa pikkusen ongelmia joissakin kohtaa peliä. Ja Last of Usin tekijätkin oli ottanut tästä pelistä paljon inspiraatiota. Niin kuin muistaakseni The Last of Us 2, se oli, tää oli siinä haastatteluhommassa kerran mitä lukas. I concentrated on your heartbeat. It reminded me of when I was a kid. I remember my brother giving me a piggyback ride. I was sleeping with my ear against his back. I could hear his heartbeat. Sounds like you were close. We were, back then. We were stepchildren in our parents' second marriages. Wherever my brother went, I used to tag along. My brother didn't have any close friends, so he used to take care of me. We both wanted to be loved so much. So much that we used to pretend. Pretend? Yeah, we used to play house. My brother was the husband and I was the wife. But it was always just make-believe. We were only kids. You know what I mean. I never had a family, but I think I know what you mean. Raiden, what's your status? Colonel, I've got Emma Emmerich here. We've managed to avoid drowning. Good job. Get her over to Shell 1 as soon as you can. That's going to be hard with the connecting bridge on the upper level destroyed. Didn't Olga say something about taking the oil fence at the bottom of Strut L? Yeah, I remember that. You should be able to go down by way of Strut L. Try and get over there. What about Emma? She's been injected with something and she can't walk without any help. Take her with you. Free your hands of any equipment down the action button to give her a hand. To release your grip on her, take your finger off the action button. Emma can sit and wait until you help her back up. And be careful. You won't be able to use any weapons while you're leading her. Now head for Strut L. We're on our way. Raiden, we've infiltrated the computer room. What's your situation? Emma's safe. We're heading your way. Good job.
Shell 1's deserted. Looks like everybody's aboard Arsenal. I had a look at the system, but there's nothing I can do. EE's our only hope. Right. I'll put her on then. Huh? EE? What? How? I'll use my Kodak as a relay. Here she is. Hal? EE, is that you? Hal. EE. Why are you involved with Metal Gear? Huh? You knew our family's dark history and still got involved? What's wrong with you? I should have known. Answer me. Why are you repeating the same mistake? I wanted to hurt you. I wanted to see you suffer. EE? You abandoned me. No, that's not what happened. All right, that's enough. Who are you? I'm a friend of Otacon's, Emma. Otacon? Enough with the sibling rivalry. That's not what Snake this toimii is. tuomarina. We haven't got time for this. Raiden, get her over here right now. I... Gotcha, Snake. I'll head over there with Emma. Most of the enemy's aboard Arsenal, but I suggest you be careful. Make sure Emma gets here in one piece. Raiden, take care of my sister. Don't worry. I'll get her there. No niin, chillimusiikki taas. Emma, you okay? Yeah. Emmalla ei ole hirveästi dialogi tässä vaiheessa. Press down and hold the No, tuo me tietää. Raiden, take Emma and go to strut L. There's Strut a ladder L. down onto the oil fence on the ocean surface from that strut. No niin, sitten liikkeelle. Talutetaan sitten. Paljon uimista luvassa. Emma, Snake and Hal are waiting for us in Shell 1's computer room. I've got this disk that the President gave me. This disk is supposed to contain a virus that can corrupt Arsenal Gear's operating system. We need you to... This is my program. What? Why did the President give it to you? Huh? Did something happen to the President? President. He's dead. What? You actually wrote this virus? It's not really a virus. It's more like a worm cluster. It's actually a delayed effect autonomous program that's designed to invade GW's cerebrum and render its nerve connections useless. You know what GW is? Of course. I created it. Bum. Huh? You look surprised. Well... Cat got your tongue? I'm sorry, How about the Patriots? Ever heard of them? Yes, but I only know what I've been told. Can you tell me what you know? Sure, but it's hard to put into words. Right. Siihen vaaditaan monta pelisarjan peliä, että Patriotsit alkaa niinku aukenemaan. Yes, loud and clear. The President said that Arsenal Gear was the Patriots' key to supremacy. That's as good a description as any. What exactly is it? It's a massive data processing system capable of controlling information on a global scale. A data processing system? That's right. The system's a social device for maintaining the Patriots' control. You've lost me. Nyt tulee hyvä tarina. Information emerges from every direction and is freely distributed. A variety of information gathered by servers employing the latest in high-speed communication networks and P2P technology is rapidly circulated to Peer-to-peer networks, individuals. jos joku miettii. In fact, the speed of this circulation process is accelerating on an almost daily basis. The Patriots seem to be afraid of this development. Apparently, they believe that their role will shift from dominant to dominated. Huh? Let me give you an example. You're aware of Solid Snake's anti-Metal Gear activities, aren't you? Yeah, I know a little about it. Well, that's just a small sample of uncontrolled information. I can guarantee you the Patriots did not want Solid Snake's name publicized. Now, look at it like this. Political scandal, corporate corruption, up until now, the Patriots have managed to keep a lid on these and other self-serving events. But with their existing data processing system, they're no longer able to effectively control the flow of information generated at the individual level.
With the newly created system, they can fully regulate digital information. High-level information can be categorized in stages, given clearance levels, and deleted as necessary, never to be seen by the public. By deleting such information, the Patriots can shape the course of history as they see fit. Somebody's bound to catch on. No, the memory capacity, not to mention the lifespan of the average individual, is extremely limited. Vähän pelottavasti niin kuin meidän nykyaikakin. Information lasts virtually forever. It doesn't deteriorate. So? The alphabet, 26 letters, right? It could have been 30 letters. What if the 4 deleted letters were controlled by a program? Impossible. It's not. In fact, something similar is already underway. Do you know how many genes exist in an individual? About 30 to 40,000? Right. That's what was announced at the turn of the century. But there's actually 100,000 according to the original theory advanced by the scientific community. Minne hävisi 60 000? Information regarding the remaining 60,000 was suppressed by the Patriots. No. Why? How would you know? Do you know what a gene looks like? Did you count them yourself? Niinpä. There are research organizations. Ja me vaan luotetaan. Of course. And their reports have already been subtly altered. They're even beginning to believe the doctored reports. GW is a system that allows the Patriots to decide what will be recorded in tomorrow's history. So what we're talking Se, kuka hallitsee tietoa, hallitsee maailmaa. Deleting information which might be inconvenient to the Patriots. Ja mä vähän veikkaan, että tämmönen Illuminaatti-homma, mitä ne on ennustanut jo tässä pelissä pikkusen, niin saattaa olla nykyaikana vähän siellä jossain taustalla, varmaan jollakin Yhdysvalloilla tai vastaavalla tavalla vähän mielessä jo. Tai jollain alitasoisella setillä käytössäkin. Ja nettihenki perustuu niinku ARPANETtiin ja siitä tuli sitten niinku se... Siitä ARPANETista tuli DARPANETti ja sitten tuli internetti. Ja se on ollut aina sotilaskäytön kautta. I understand. Do you? So Arsenal gear was actually designed to protect the GW system, wasn't it? Yes. It's armed with everything. Tätä peliä kun pelaa, niin foliohattu on tämän pelin tarinan jälkeen päässyt. Physically and logically, it's the ultimate fortress for housing GW. But is the AI actually capable of controlling everything? No. GW is only the system's core. It's only for deciding what data is stored or deleted. The actual subsystem for executing the task exists within our social structure. What? No niin, videota. Do you remember the panic that gripped the computer industry prior to the end of the century? You mean the Y2K problem? That's right. If you recall, our government supplied the world with a countermeasure program, using the internet at full capacity. The program was distributed to every governmental organization, every key facility throughout the world. In addition, the same program was included in an OS application for distribution among... Tuli oikeasti semmoinen levyke ja CD-romppu Windowsillekin, että se pystyy varmistamaan, että onko Y2K yhteensopiva tietokone. Yes, and everything supplied from that day onward contains the same program. Impossible. Do you know how a computer operates? Do you really know the basic principles on how data is exchanged? Nobody's aware of it, but there's a subsystem in place, and it's about to be activated. Is that why Solidus wants to burn out every electrical circuit in Manhattan with a nuclear blast? Probably, but the overall system isn't actually complete. What? It still lacks the necessary factors for judging situations. I heard they were planning a major experiment in the next few days to provide complex data for GW to study. And suddenly all this happens. Emma, it's not your fault. If it wasn't for the terrorists... Yeah, you're right. Well, I think that's about all I know. Right. Thanks. I think we'd better head for the computer room. My bird in the computer room. Is he safe? That noisy, overgrown parakeet? Excuse me, he's a parrot. Tapukaja. And he's my best friend. My only friend. Well, the bird's okay. Good. Did you know that in the old days, miners used to take a canary into the mine shafts to detect toxic gas? That's what he's for? No. I really needed someone to talk to. Right. I think we'd better get moving. We've got a little longer to cover than the last time. I'll give it my best. Whatever you do, don't open your eyes. Why not? A dead body, not a pretty sight. Niin, Stillmanin ruumis vielä. Unohtu Once we tuokin. get past it, it'll be too dark to see. Ja miinoja. What are those sticks in your head? These? They're lacquered chopsticks.
They hold your hair in place. Did you know that they're pretty popular in Europe and South America? Can't say that I do. You're not only cute, but smart 2000-luvun alkutietämillä tuli tää peli, jos joku miettii. Tuo maininta. Okay, let's go. No niin, taas mennään. Nyt on hyvä, kun soittaa koodikilla muistaakseni. Veden alla. Are we there yet? I'm scared. Tulee erilaisia heittoja. I don't want to do this. Mä en muista, että oliko sitten tuossa harddick oli vähissä. Are we there yet? Se on vähän reaktiivinen. Muuttuu tilanteen mukaan vähän. Tuo pitäisi saada nyt. Mennään vaan happipisteiden myötä. Väärä puoli. Tässä vaan nää itellä menee kontrollit vähän aikaa, että tottuu taas V-alla menee. Kuvittelenko mä vai onko täällä vaikeampi nähdä nyt jostain syystä? Mä vaan kuvittelen. Vieläkö kontrolleihin tottuu tässä vaiheessa? Ja seuraavaksi tulee se miinavaihe ja siinä voi heikosti käydä, jos on vähän paremmat. Nyt me ollaan vähän heikommalla setillä. Nyt pitää katsoa ylös. Onko täällä lisää muuten niitä miinoja? Tuossa on Vulcan Raveni muuten kellui suomasitta. Emmalla loppuu happi. Shit. Noniin. Vähän se menetti HP:tä, mutta ei pahasti. Tässä vielä saattaa olla lopuksi joku jäynä juttu. Mä en muista, että oliko se miina jossain laitettu. No niin. Sitten eteenpäin. Täällä on torakoita. Alright. Meillä on uusi ongelma, ötökät. Emma, you okay? Yeah, sort of. Mä en muista, että oliko se Snake vai Colonel, kumpi antaa se vinkin. The consumption of the O2 gauge will also be slower with a full life gauge. Make good use of those rations. Vai onko se, että kumpikaan ei mainitsi siitä? You won't be able to take her hand. Mä vielä kokeilen Snakea. Joo, ne ei mainitse tässä, mutta tässäkin on pari keinoa muistaakseni. Kuulantti on helpoin. Täällä saa ne karkuun. Tää on tämmönen monityökalu tässä pelissä. No niin, hus. Menkääpä siitä. Noin. Siitä pois. Se ei suostu muuten tulee lähellekään näitä. No niin. Olisiko nyt tarpeeksi hyvä? Sitten mennään. Ykkönen. Joten. Sitten mentiin. Ja tänne on tullut vartija. Jos nyt. Ja mitä olisiko parempi jättää Emma tuohon hetkeksi? Kään tainnuttaan se.
siinä. Okei, ehkä me uskalletaan ottaa nyt Emma täältä. No. Noin, nyt se on kiinni. Tää on kunnon handholding escort missioni. Tuliko sinne just käytävälle vartija? Tuli. Mä en muista, pystykö tässä vielä Emman viemään pressankin luo jopa, jos halus, ja se reagoi jopa siihenkin. Täältä me ei päässä. Joo. Uh-oh. Ollaan tainnutettu vähän tyyppejä tässä välilläkin. Ei vitsi, siinä on just kuollut kulma. Nyt on jo hyvä. Mä oon vaikussa se radiota M9:llä. Vau, mikä sattuma. Uh-oh. Enkö vielä... Kannattaa kaveri. Vielä radio hoidettiin. Okei, nyt ei oo hyvä. Se ehti vähän hellyttää. Emma. Pakko tehdä tälle. Kävi miten kävi. Oi hitto, se tulee äijä. Ai, minä kun saasin tämän nyt kyllä pahasti. Ja mulla on Emma tuossa nurkalla vielä. Okei, mulla on millä stunnotakaan. Hakataan ne sitten. Noin. Saanko tajukankalle? Saaha. Emma. Mä vähän bliidaan, mutta nyt ei kannata jää. Vähän kusasin tossa. Oh. Just käytän vartija. Huhhuh. Tässähän tulee vaikka mitä sattumia nyt mulla. Huonoa tuureekin välillä kyllä. Mennään täältä. No näin. Syytä kattoo ensin. Joo. En tiedä, shaffi täällä riittää vauhilla. Tuolla kato toinen sitten. Otetaan hetki. Ja huomatkaa muuten, niin valaistus muuttunut pelin myötä, kun aikaa on mennyt eteenpäin. Nämä pienet yksityiskohdat. Ei mä en tiedä, että riittääkö tuota... Menisikö sitten shaffeilla tämä osuus pelkällä? Mä en nyt muista, tuleeko se mikä on siellä alhaalla myös. Joo, se jää siihen vielä. Mun periaatteessa Emma otettava, tai sitten tuhottava noin. Mun pitää nyt miettiä tää, että... Se jää niinku tohon. Ehkä shaffi heitä valmiiksi. Nyt on vähän pakkokin heittää. Joo. Mä nyt vaan muista... Oi, vielä vartija tulee. Just huomaa.
Pakko saada veri hyytymään. Oliko se kumpaa struttiin mun piti lähteä nyt? Oliko se L vai? Mä enää muista. Kato kun menee sekaisin. L. Okei. Voitais muuten heittää äkkiä Jaffikin, kun tuo loppuu, kun tuo vaikutus. No niin, Emma. Oh, meillä on tulitaleissa. Ehtikö vielä huomata? Ei. Se huomasi se kamera, kun siinä kuului se ääni, se lukitusääni jo. Se oli kyllä sekunnille ja aika lähellä. Ei hitto, tuo tuli. Mene nyt. Mennään. Come on, Emma. Yes. Damn it. What's wrong? This door is security level 5. I don't have card 5. Damn. Giving up already? Ta-da! What the? Are you impressed? You should have told me you had it. Well, the truth is, I just remembered it myself. No niin. Sitten. Mitäs löytää? Jaha, vartija suoraan. Ja mulla on M9 loppu. Oh wow, mulle paukkuja. Mulla on vaan sokomi. Miten mä oon näin tuhlannut? Wow. Mutta nyt keksiä, että miten me toi vartija saadaan nyt silleen, että tietenkin mä pystyisin ampumaan tällä. Tässä on muistaakseni tainnuttava. Mulla on kyllä mennyt paljon kutoja. Nyt tulee kyllä... Nyt mä kusasin. Emma saa kyllä niin luotiin, jos mä näitä saa hoidettua. Mitä ne ampunut sitä Emmaa? Mulle... En halua tappoja käyttää yhtään, koska mä yritän tehdä no kill runia. Niskalenkillä kaikki. Tää tulee kusseen. Tulee game overi tästä kyllä. Ai sampere. Tää oli kyllä niin kustu. Olis pitänyt siis niputtaa. Mä tiputa itteni tosta alas. Peli. Saanko mä mennä? Sehän on mennyt yli. Okei. Kill me. Noniin. Wow, heittimästä naatin vielä. Joo, M9 loppu nuo tranquilizerit. Siinä vähän muuttuu loppu myöskin. Okei. Tehdään se sitten sillä toisella tavalla. Mä en tiedä kuinka paljon ääntä täytyy tekee tässä. Tää on äänenpaimennettu. Okei. Näin se yhden tuolla. Pakko oli käyttää. No niin, Emma. Saisiko nähdä niitä M9? Ei vähän. Jollekin täytyy olla niitä. Oh, come on. Tuolla ei oo mitään. Mä vähän heilutan näitä, että tippuuko. Ei tuollakaan. Oh wow. No mennään sitten ilman. Eläimelma M9 on ilkeetä menoa tässä pelissä. Kun on supertikkaat. Mutta ei voita kuitenkaan MGS3 tikkaita millään. I have a question for you. What is it? How do you feel about heights?
can't say I like heights. The water's higher on my phobia list. Why? Well, we have to go down a ladder. How far down? Just a little bit. Why do I feel like we've had this conversation before? How little is little? About 130 feet. 130 jalkaa. Paljon se on metreissä? Think you can do it? Olisiko se yksi jalka on se 1,5? How are your legs? Better. The numbness is gone. I can climb down on my own. Okay. Tai 1,3. Paljonko se on yksi jalka? Muista enää. Mikä se on se käännösyksikkö? Jos on 130 jalkaa noi tikkaat, niin me ollaan aika korkealla. Mä veikkaan, että se on jotain 100 metriä. Sunset. It's beautiful. If we don't hurry, it'll be the last we see. Vesikin kimaltaa oikein vielä PS2-grafiikolla. Enemy soldiers, gun ciphers. I don't think we're gonna be able to slip past all that. Looks like it can barely support one person. How much do you weigh, Emma? Are you gonna ask me how old I am next? If you go alone, I think you can make it across. Miten se oli, että naisen ikää ja painoa, kun ei saanut kysyä? This is Raiden. Do you read me? Yeah. What's up? We've made it to the lower part of Strut L. We'll have to cross the water from here. Can Emma walk? Yeah, she's okay. The pontoon bridge doesn't look too sturdy. Emma's gonna have to cross it alone. Right. The oil fence. There are ciphers and several guards. Raiden, you're carrying a PSG-1, aren't you? Yeah. It's time to play sniper. Not bad. Konamilla oli muuten sellainen hyvä arcade-tarkkaampi peli kuin Silent Scope. Niin siinä olisi kyllä peli, mikä olisi kyllä kiva päässä kokemaan oikeassa arcadeissa. Mä oon konsoliversiota pelannut. Se on ihan siisti. Se taisi olla Pleikka 2 Silent Scope, missä mä silloin pelasin joskus aikana. Right now, with Arsenal's boarding in progress, security should be at a minimum. Siinä oli muistaakseni ihan ok se pelikannen coverikin, se oli aika siisti. Olikohan se vihreän värinen vai sininen? Mä en muista kumpi se oli. Sinikorjaa mua kovasti. 130 jalkaa on noin 39,6 metriä. Eli noin 40 metriä ne tikkaat. Joo, 100 metriset tikkaat ei kävi kyllä järkeäkään, mutta aloin miettimään, että no tuo 40 metriä kävi sitten enemmän järkeä. Think you can do it? Would you take no for an answer? No. All right, get going. You'll be fine. No niin. Tässä voi kusasta parinkin otteeseen helposti tässä kohtaa. Sniperi homma. Elikkä. Ja sitten soitellaan vähän tyypeille. Stay out and give her cover until she makes it safely across the oil fence. Use the PSG-1 to snipe out anyone who tries to interfere with her progress. Raiden, there's a problem. They're invisible to the naked eye, but there are claymore mines set on the oil fence. The claymores will become visible with thermal goggles on. Snipe them out and protect Emma. Don't forget to pick up more ammunition for the PSG-1 when you run out. They should be close by. Hand tremors are unavoidable when sniping. It can, however, be kept to a minimum by taking the prone position. Go into a crawl and select the PSG-1. Yes. Pentazamine can temporarily steady the hand. It's something to consider when you need to do some precise shooting. Emma is still heavily drugged. She doesn't seem to have regained complete control of her body, and her judgment is not what it should be. She runs the risk of walking blindly into dangerous situations. Whenever you want Emma to pause,
Fire at the ground near her feet to signal. That should make her stop. Elikkä jos mä oon lähellä sen jalkoja, niin se pysähtyy. Tuota mekaniikkaa en muistanut yhtään. If you don't want to kill, use a sniper rifle that can fire tranquilizer rounds. Your PSG-1T fits the bill. Nyt se vasta kommentoi PSG-1T. So consider it an option. The PSG-1T only fires tranquilizer rounds. So remember, it won't shoot down a gun sniper. I know you've already heard this, but don't shoot Emma. Raiden, there's a problem. They're invisible to... Snake vielä. Ja Emmallekin voi soittaa. Snake, are you close? Keep it together. We're almost there. Just hang on until then. Snake, we're having some problems. You're gonna have to deal by yourself for a while. Take good care of Emma, all right? Soitellaan vielä. Snake, are you close? Keep it together. No niin. Sitten Emmalle vielä. Säikähti. Kokeillaan vielä. No niin. Okei, eli siellä on miinojakin. Yeah. PSG, kyllä tulla äijäkin. Se otti tuohon nyt kiinni, kun mä halusin nuita tähän. Tätä on se pentasemiini. Sitten ammutaan tosta noin. Ja se räjää. Missä se oli se äijä? Tuolla. No. Pysypäs siinä. Noin. Tuolla äijä myös. Se lähti nyt kiertelee. Tuokin pitää soitaa. Mihin se menee? Tuolla. Ja nyt tulee se kohta se vartija. Peru. Vittu, mä katsoin muualle. Emma on kuollut. Emma on niin kuollut. Mä kusasin tämän mahdollisesti pahasti. Come on, go. Saanko vielä tohon? Vielä. Noniin, tainu nyt. Perrana. Vielä se on elossa. Mitä ihmettä? En ihan kussu vielä. Tuota käystä nyt tapahtuu. Soitetaanpa. Oliko sitä kommenttia tähän? Everything's okay here. Alright. Termalilla välillä kattoo. Oota vielä. Parempi katsella vähän ympärille enemmänkin. No, droonit on myös aika ilkeitä, jos niitä hokaa. Tässä on Sniper Wolf-koulu käyty MGS1 kautta. Tuleekos vielä? Kaikkienkin nukkuu tuossa makeasti. No. Siellä se menee. Vartija. Äkkiä. Pentasemiini. Näin. Ja nyt vähän aikaa nähdä, paitsi drooni tulee. Mä en muista, oliko tässä vaiheessa parempi kiivetä jo ylöspäin. Mä en muista, että oliko tuollakin kleikkoja, jos ei sitä lähtenyt tekemään. Kokeillaanpa. Raiden, where do you think you're going? Your job is to safeguard Emma. Give her a safe passage with the PSG-1. No näin. Käskystä sir.
Oliko sitä pystyasennosta piti katsoa, että se näki, sillä saattaa olla lisääkin niitä ansoja mitään. This is Snake. Can you hear me? Yeah, nice and clear. I've reached my sniping position on strut E. I'll provide support fire from here. Right. Do me a favor and take out whatever I miss. Just call me when you want me to shoot. En muista kuinka hyvä Snake oli siinä hommassa, mutta heiluu tää tähtää, niin mä oon perkeleistä. Mulla on track. Nyt ehkä olisi hyvä soittaa Snakelle. Mä en mitään muista missä mä menee. Snake, I can't handle this alone. Okay, I'll take care of it. I'm going to show you how. Tätäkään pakko tehdä. Siinä muistaakseni vaikuttaa palkkioihin tai juttuihin. Ja mä en muista, listasko se, että jos Snake tappaa, niin se tulee tapauksessa siihen pelin loppuunkin. Noniin. Mulle tuolla. On toi drone. Katsotaanpa se Snakekin pitäisi näkyä täällä muuten. Tuolla näkyy Snake. Tähtäämässä. Ihan pieni mukava detaili. Joo, Snake tappaa ne suorilta. Mä muistan, että jos se tekee tolleen, niin se laskee sen tapoiksi pelille. Mä voin kyllä nähdä sen lopussa sitten. Meillä on niin tähtäin taas. Snake pasauttaa ne. Ei tää tulla no kill run tästä hyvästä. Jolle mä sitten feilaan vasitella, mutta mä vietän loppuun. Mä en muista itekään. Mä muistan vaan, että jos se antaa tuo Snakein tehdä, niin se laskee ne tapoiksi. Mä en muista, onko täällä muuten yhtään niitä miinoja muuta vielä. Sieltä ainakaan näe. Joo. Siellä se menee. Oliko muuten, että Snakelle soitti, niin se heitti vielä juttua. Sama juttu vaan, okei. Missä se Emma nyt pyörii? Tuolla. Tuolla on ongelma. Jonka Snake hoitaa. Oliko tässä muuten mitään miinaa? On. Tuolla näkyy. Tää vähän zoomata. Snake osaa niitäkin ampua nähtävästi. Muistanut tuossa. Ei se ole kivaa. Muuta mä en näe tältä kulmalta. Tätä ei voi muuta kuin odottaa ja katsella ympärille. Tyhjää täynnä. Tässä muuten pystyy Snakekin ampumaan ja muistaakseni silläkin saa game over. Vamp is back, baby! No niin. Hei Vamppi.
Otetaanpa tuosta. Mukava bossi, mutta aika. Tehdäänpä tästäkin soitot. Raiden, Emma's in trouble. Target Vamp only. Do not under any circumstances hit Emma. Aim as precisely as you can. Mukava ylläri. Silloin muista eka kertaa, kun PS2:lla pelasi ja sitten Vamppi vaan tulee sieltä veestä, niin se on aika cool. Serious damage with a headshot. Aim for his head. Snake ei sano mitään vai? Again. Okei. Emma. Noniin. Noniin. Vielä vähän liikkuu. Osu Emma vähän stunnipiikkiä. Noniin. Montako piikkiä me saadaan? Aika läpänäköinen. Noniin. Sitten ottaa uusi pentasemini. Noniin. Pikkusen tähtäin. Perhana mä panan D-padia, niin se menee niinku ihan hullu yliherkkänä. Näin. Saatiinhan me vämppi. Montako darattiin 10 tyyliä pää. Ihmettiin neulat blokkaa vämpin näkyvyyttä. Tuo on aika vaikea kohta sinänsä ilman pentasemiiniä vettää, mutta muistaakseni vaikeammalla vaikeustasolla sitä hirveästi olekaan. Snake on vetänyt VR-mission lisärin selvästikin, kun noin hyvin vetää noin droonit. Emma's been stabbed. That bastard! How bad is it? She's conscious, but the bleeding's bad. I'm bringing her over there right now. Raiden, get that disc over here as soon as possible. I'm afraid her time's running out. I'll be there. No niin. Sitten mentiin. What's your situation over there? Emma seems to be, doing something to GW's defensive capabilities. All we need now is your disc. You better hurry. I don't think she's gonna make it. How's the bleeding? Just get over here. You'll find the coast is clear with everybody aboard Arsenal right now. Understood. Okei. Soitellaan vähän puheluita vielä. Damn. Yes, Emma's not doing so well. Jack, you did your best. Right. Emma is waiting for you in the B2 level computer room of Shell 1's core. Get over there. Got it. Ollaan aika lähellä pelin loppupuoliskoa. Shell 1. Good. I see you managed to make it across the oil fence. Jack, hurry. Emma should already have reached the computer room. The only way to stop Arsenal gear is to have Emma introduce the virus you're carrying into the system. There's not a second to lose. Get yourself to the computer room on the B2 level of Shell 1's core. Emma is not doing very well. Jack, hurry. The only way to stop Arsenal gear is to have Emma introduce the virus you're carrying into the system. There's not a second to lose. Get yourself to the computer room on the B2 level of Shell 1's core. Emma is not doing very well. Jack, hurry. Alright. Snake. Snake, how bad are Emma's injuries? It's about what you'd expect. Oh no. Just hurry. Raiden,
we're in the computing room on B2 of Shell 1's core. Emma's not doing so well. Get over here as soon as you can. Most of the enemy personnel has been moved inside Arsenal gear, including the search and destroy teams. Even if you're sighted, you won't have to worry about the backup being called. Just hurry over here. Arsenal's launch has initiated a security lockout. Autocons managed to override anything that leads to the computing room. This is no time to get sidetracked. Hurry! How's Emma doing? Not very good. I can't do a detailed examination here, but it looks like the damage to her muscle tissue is equal to the actual size of the wound. What are you trying to say? That there's the possibility of intestinal damage. Added to that, she's bleeding bad, losing blood pressure. She needs abdominal surgery, but this ain't the place to do it. I've plugged the wound as best I can, but it isn't going to be enough. She's running out of time. We have to hurry. Raiden, I asked EE about the disk you have in your possession. Basically, it's a set of computer worm programs. Each worm is structured to mimic the data units that compose GW. As a result, GW scan agents are unable to detect the program. In short, the program doesn't trigger GW's antibody production system. What's more, the program can penetrate the bit-brain barrier that surrounds GW. Once the worm program enters the neural net, it transforms the surrounding neurons. The transformed neurons become solid and can no longer function as neural nets. As time passes, the neurons transform and perish, stripping the overall system of its power to define and comprehend data. This in turn causes language disorder and memory loss, leading to the shutdown of functions as the system becomes unable to maintain itself. Raiden, we're in the computing room. Okei, nyt ollaan tuo käyty. Mr. Xlle soitellaan vasitella. Ei mitään. Entäpä Emma? No response. Tehdäänpä Roselle puhelu. Hey Jack. Tallentaa välillä pelikin. Rose, can you hear me? I'm right here. Actually, that's okay. Forget it. Jack, what is it? You wouldn't understand. Try me, Jack. Please. I can't. Not to you. Please, tell me. I can help you. No. There's no way you'd understand. You can tell Snake, but you won't tell me? He's different. Why? I'm in this war too. With you. No. The war is out here. Not on a live feed to some control room. You want me to pick up a gun and fight? Is that it? Lord, no. You're the one person that I'd do anything to keep out of this place. Then what is it? I'm a killer. But... I see men hit, I see them die in agony, and I don't feel a thing for them. Don't think things tuleeko like tuo that, kommentti, Jack. jos tulee playthroughssa tappoja, niinkö yhtäänkään. Äsken me tuli Snake teki niitä settejä. Somewhere deep inside, I'm enjoying this game. Mä muistelisin näin, että jos tulee playthroughlle tappoja, niin tuo kommentti tai setti tulee. Take care, Jack. Osa koodekkihommista liittyy siihenkin vähän. Okei, mulla tää M9 ei olla vieläkään settejä. Ai. Tää on vähän ilkeä, myönnettäkö. Me vähän rynnätä. Ops nytte. Muistanko mä nyt enää mihin piti lähteä? Se oli Shell 1 Core 1, eli jos me ollaan nyt tossa eessä, niin alaspäin. Täällä saattaa olla vielä kerättäviä. Digitaalinen kamera löytyy. Ja oli täällä muitakin ovia muistaakseni, että jos tässä välissä haluaa käydä, niin ne pystyy tekemään. Mutta lähdetään vaan tarinaa eteenpäin viemään. Tätä peliä kuitenkin tulee varmaan pari läpipelua joskus veettyä. Ja nyt pitäisi vaan ohittaa tuo setti, jotenka shaffi. Ja oliko kleikkoja vielä uusia? Ei. Mä luutetaan ehkä nopein tapa. Tässä riittää grippi.
Ui, käy lähellä. Noniin. Hoplaa. Ja vielä hyppy. Noniin. Huhhuh. Vielä meni. Tää torakot taas. Se onkin jo hissi tää kutsuttu. Nyt tuleekin muistaakseni pitkää välivideosettiä. Ja hyvää tarinaa toki. How's Emma? I think he got some internal organs. We can't stop the bleeding. Se oli muistaakseni tässä, mitä se Otakon oli tekemässä. Ja sen kun kuulee, niin pikkusen tulee semmonen cringe. Ihan hituus. Got the disc. Emma set everything up. Apparently all you have to do is pop in the disc. That should insert the virus into the AI. Is it working? Just leave it to Emma. What the? Blue screen of death. An antibody agent? Damn! The connection's been cut. Is the virus upload complete? I don't think so. The count stopped at 90%. Otacon. I don't think Emma's made any mistakes. But a portion of the worm cluster might have been altered after the disc left Emma's hands. By the Patriots? Will the virus still work? I have no idea. Hal, is everything all right? It's all right. Everything's all right. Good. At least I won't be adding another page to our family's dark history. Yeah, that's right. What if the virus doesn't work? Either destroy that thing, or take out Solidus and his men. How do we get on board? I don't think we can. Unless somebody inside gives us a hand. Hal. I always... What is it? wanted to see you again. Se Otakoni setti, kun kuulette, niin... You don't hate me? Never. I never wanted to get in your way. I never wanted to hurt you. I thought that with Arsenal, if I followed in your footsteps, I could be closer. I just wanted you to look at me. Look at me as a woman. I could never do that. Don't be so honest. It hurts. Sorry. Can I ask you one last favor? Sure. Call me Emma. What? Please call me Emma. What's wrong with EE? Emma? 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 Emma?
Answer me. Juu, sitten kun Otakon aukaisee suunsa, en sano muuta. Mä vaan sanon, että leuka putoaa kaikilla. I didn't leave you. Because of the accident, I had a relationship with your mother. She seduced me. And it went on. My father's death was no accident. He took his own life. It was my fault. All my fault. Forgive me. Otaako niillä kunnon luuranko? Pikkusen iso luuranko kaapissa. Jeesus. Hauska juttu muuten tuohon papukajan liittyen, niin senkin pystyy muistaakseni nukuttamaan ja myös muistaakseni jopa tappamaankin, ja se vaikuttaa välivideoon ja setteihin, jos sen väärin muista. We won't be able to get everybody aboard. We'll just have to take as many as we can. My sister won't be able to come with us. We will be commencing the countdown shortly. Personnel in the upper levels, head for the evacuation area immediately. Ja sitten mitä kaikkea tuo papukajakin pystyy puhumaan, niin siinä oli aika monta juttua. Ja erilaisia juttuja, mitä se voi käyttää sen kanssa. I'm always the survivor. Ja MGS1 viitataan taas. Why, Wolf? Take care of the hostages. What about you guys? We got other arrangements. There's our ride out of here. Anyway, we're gonna have to sink that thing if the virus doesn't work. I should be going with you. You've got your job. We've got ours. You mean I'd only get in your way? Wrong. Only you can save those hostages. Got it? Right. Listen, the two of you won't be able to destroy that thing. Eliminate the enemy. That's your only option. Slow motion. Dress money minus. Get as many hostages out as you can. It's a short flight to the shore, so don't worry about overloading the cam off. Leave it to me. Bro fist. MGS-tyyliin. Ja MGS-tunnari taustalle. Eeppisesti.
Good shit. You and me, we're the same. Both you and I, we were always alone. Always. We only wanted to be loved. We were always waiting. Waiting for somebody. Somebody who would love us, but we were wrong. You can't wait to be loved. You have to go out and find it. 4 years ago, I realized that you can't just wish for a happy family. You have to make it happen. Tuokin pitää paikkansa muuten. I only wish I knew that sooner. Näin aikuisena sen voi sanoa. I learned that I could love. As you probably did. Emma. You think he's gonna be okay? He's tougher than he looks. Consider it done. Now, how do we open this thing? You can come out now. Ninja! A ninja? What the? Grey Fox is back. Arsenal's going to take off. We still need you to take care of a few things. This time, don't fail us. Snake, what's this all about? Bedtime, right? I wouldn't do that. You're changing sides now? Change sides? I don't recall saying I was on yours. Damn it. Ja twisti. You ready for some shut-eye? Se on Olga. Olga ja Snake yhdessä. Ja kohta tulee sellaiset tarinatwistit ja setit, että tulee sitä mielenkiintoisinta tavaraa, mitä koko Metal Gear Solid 2 sarjassa melkein on. Sitten tapahtuu kunnon muutos. Ja nää on kyllä komeita välivideoita ja settejä niin renderoituna vieläkin peligrafiikolla. Ja kaikki tämä PS2 muistuttaa sen verran. Jack, are you reading me? Do you want to save your mission data up to this point? Yes, please. Tässä on erittäin hyvä syy, miksi tämä kannattaa tehdä tässä vaiheessa. Sen tämä peli antaa se mahdollisuuden. Your mission data has been saved. MGS1 kidutuskohta. He was when Olga brought him in. I've checked everything, including the genome data, but there's nothing on this guy. NSA, CIA, FBI. He doesn't exist in any database. He's a non-existent operative from a non-existent organization. I suspected as much. However, I know this man. Huh? Wake him up. Uh-oh. Tuttu tilanne. It's been a while, hasn't it? Jack the Ripper. You know this fellow?
You remember me, don't you? You've grown. Kidutuskatto. Concentration of cerebral input. No, not again. Have they altered your memory too? Hakkaa kalviota. Kunnon MGS1 flashback taas ja trauma. This is my son. Pam pam pam. I taught him everything. Tarinan twisti. Jack, I never thought I'd see you. Oselotin pää peittää sopivasti. Know me? Se peittää toisen pään. You don't remember. Your name, your skills. Everything you know, you learned from me. The 80s. A civil war. You were one of the best among the child soldiers that fought in that conflict. When you were barely 10 years old, you became the platoon leader of the small boy unit. At the time, your outstanding kill record earned you several nicknames, including White Devil and Jack the Ripper. Valkoinen paholainen. Ja Jack the I was Ripper. your godfather. I named you. Viilteä Jack. When the war ended, you disappeared from the relief center. I wondered what happened to you. I should have known they would recruit you. It's an interesting coincidence. If he's a lackey for the Patriots, I doubt he knows anything of interest. What should we do with him? We'll use him like you suggested. What about Dead Cell? Ignore them. Oselotin käsi taas kramppaa. Happening again? Could it be that he's here too? In another hour, we demonstrate the power of Arsenal gear. Attack with standard weapons, of course. Yes, proceed as planned. At last report, all is well with GW. How about the troops? The men are being refitted with Arsenal gear equipment as ordered. You're the spitting image of Big Boss. Kieltämättä Big Bossin näköinen. Hiusväri ja eyepatchi. Ja vähän partakin. Is that so? Perhaps I should be grateful to this kid for that. This situation, I find it very nostalgic. Kieltämättä. Where am I? Why, inside Arsenal gear, of course. Actually, we're also inside the memory of Shadow Moses. Eikä samaa kirjoitushuone. I'll take this back. You don't need this anymore, do you? A foul wind is blowing. Olga is not impressed. Shall speak again. Katso Raiderin ja sekunnin sille, mutta käy selkänsä. Don't move. Stay as you are. We're being monitored by a camera. What are you up to? I'm switching over to nanocommunication. Mr. X? Ninja? Correct. It's me. I thought you were the leader of the Russian troops. No, that was just a smokescreen. A smokescreen? I was sent to provide you support. Support? Who sent you? The Colonel? No, the Patriots. Bum bum bum. I deceived my troops, betrayed them. But why? My child is being held hostage by the Patriots. Bum bum bum. It all started 2 years ago when I lost my father during the tanker incident. My men and I had nowhere to go, so we joined forces with an illegal Russian organization. The Russian Mafia? Something like that, actually. I learned much later that it was a subordinate organization of the Patriots. I was expecting at the time. When I gave birth to my child, it turned out I was in a hospital run by the Patriots. In the morning, my child was gone.
My baby is being kept somewhere in this country. Have you ever met your child? No. Se oli siinä pelialussa tanker-vaiheessa niin raskana Olga. I've never even held the child in my own arms. I see. Given your situation, ja siitä on mitään 4 vuotta nobody kulunut can siitä blame you for tapahtumista. what you did. That's your opinion. What about Snake? I thought you were enemies. He wasn't responsible for my father's death. Actually, we owe him our lives. 2 years ago, they were responsible for getting us out of the sinking Siinä oli se tanker ensimmäinen alive. bossitappelu näkyy. So you were partners since the incident? No, I only found out the truth shortly before this. Huh? When I confronted him here. You fought with Snake? When? Well, it was around the time you were holding hands with that girl. Snake. So you joined hands with him to pay back a debt? No, mutual gain. Mutual gain? My job was to assist you. If Solidus gets away with Arsenal, your mission Tää is a pelin failure. loppupätkä sisältää niin paljon hyvää tarinaa, että se on melkein koko pelisarjan kannalta pakollinen osuus tämä seurata. My child's life depends on your success. So you did it all for your child. But why would the Patriots want to help me? Are they hoping I'll take Solidus out? No, you're just like me. We're just pawns. Pawns for what purpose? The S3 plan. Huh? You'll figure it out sooner or later, but I wonder if you'll handle the S3. truth. What do you mean? Listen, we haven't got time for this. Solidus will commence his attack any minute. He's got to be stopped. What about the virus? No results so far. I think the Patriots have tampered with the program. Will it work? I don't know. Get me out of this thing. Not yet. I'll release your restraints after I leave this room. Where's my gear? Snake's got everything. I couldn't bring it here. And where do I find Snake? The passageway ahead leads to a hangar. He'll be waiting there. I gave him a card key for the hangar. Does Snake plan to destroy Arsenal gear? No. Even for Snake, it's impossible to completely destroy this thing. The only Siellä on option is to aika stop paljon Solidus and his Reimallia. men. What are you going to do? Käytävät täynnä. Stay concealed. That's my role. I still can't afford to be discovered. Olga, you can't keep this up. They're bound to find you. Listen, I'll free you in a little while. Brace yourself. Au. Ja trophy siitä, sharing's caring. No niin. Ja missä ollaan? Voidaan kotiin koodikilla soitella. Raiden, those restraints aren't something you can remove yourself. Have faith in Olga and wait for her to deactivate them. Raiden. Tuo on sama dialogi. Snake ei vastaa. Mr. X ei vastaa. Emma ei myöskään tekään vastaa. Rose pitäisi ehkä vastata vielä. Ei sano mitään. Jack, are you all right? Oh, yeah. Jack, is it true? What Solidus said? Yes. It's unbelievable. Drafting small children, sending them to war? It's not allowed under international conventions. ICC rules don't mean a lot in war. Someone told me that there are over 300,000 children in combat right now. I was just one of them. 300,000. So you remember? Onkohan nykyään kasvanut tuo määrä? I had been manipulated by them. Tää peli tuli silloin 2000-luvun alussa, että onko ne saanut sitä laskettua? Mä veikkaan varmaan, että se on vähän kasvanut. You couldn't begin to understand. You wouldn't know that until you try me. I didn't want you to get hurt. There was never a real reason for me to fight, except that someone put a gun in my hand. And that someone was him. It wasn't your fault. If I survived the day's fight, I was praised, fed, and had a bed to sleep in. I think I was only 6 when I held my first AK. 6-vuotiaana AK-47 kädessä. Jack. I'm not like Snake. I never questioned why we fought. There was no purpose, no way out. They give you a gun, you ask how many to kill. If you didn't, you were the one they shot instead. It's okay. No one is blaming you. We were shown Hollywood action films every day.
The kind with macho guys and big guns. They call it image training. They built us from the ground up into killing machines. We were fed once a day. I can still taste the gunpowder they mixed into the food. Oh wow. Gunpowder? Ruutiinruokaa. Food? The gunpowder had toluene in it, giving it hallucinogenic properties. It kept us drugged, controllable. Oh my god. Syntymästä saakka niinku aivopiste. Ja koulutettu. When the Civil War ended, those of us who survived were taken in by NGOs. They gave me a new life in the States. I can't complain. But nothing's changed. The only people who have no problem with my past have secrets and agendas of their own. Terrible nightmares. Every night. I can never forget. Jack. I'm afraid of the night. That's why I don't sleep next to you. You should have told me. Told you what? That I'm a killer? And always have been? No. No. What I hate more than anything else in the world is my own past. I didn't want you or anyone to know about it. Tässä kyllä toi Quinton Flynn, joka on tuon ääninäyttelijä meidän päähenkilön Raidenin, niin vetää kyllä tosi hyvää settiä. No one can take him on. Take him down. Except me. I've been kept alive this long for this. I knew as soon as I saw Solidus. Jack, I love you the way you are now. You have to believe me. I didn't know anything about you, I admit that. Where you were born, how you grew up. But I know that now. And I know that what I feel for you can only get better. And I'll share in your past if that's the price. It doesn't work that way. No one can share the burden of what I've done. It's not one of those warm and fuzzy things couples share. I accept the good and the bad, Jack. That's what you do for someone you love. I don't want to share my past with anyone. I just want to forget about it. Jack, I haven't told you, you know, about what I've done. The last 2 years with you, it's been more than I've ever hoped for. Niin ne on 2 vuotta vaan seurustellut. But I can't go any farther. I know you want to get married. But I can't. I can't risk starting a family. There's no way to erase my childhood. It's all right, Jack. Please, don't say any more. No, siinä oli aikamoiset setit paljastuu. No niin, me ollaan vapaana. Tai yksi taktinen paikka pitää peittää. Ja tosiaan Raidenin juoksee tosiaan kädet haareen välissä nyt tämä loppuajan. Se on hieno tapa sensoria kyllä peliä ja sille, että se sopii tilanteeseen. Get your equipment back first, or you won't be able to do much good. Rendezvous with that man and retrieve your gear. Olga said that man would be waiting up ahead, if I recall. Get out of the room and head north. Käydä pelaa dialogit kaikkien kanssa läpi. Raiden, you won't be able to hang, throw, niin, or se estää meidän anyone liikkeitäkin. in your current state. Why not? Is it really necessary to ask? It's just not a good idea to perform. Campbellkin sanoi, että ehkä se ei ole hyvä idea. Could be complications. Oh, really, Jack? Do we have to spell it out for you? Really? Niin, complications. Meillä ei vaatteita. Raiden, with nothing to protect your body, any attack you sustain will cause greater damage than ja lisää vahinkoakin, jos otetaan hittiä. Combat at all costs. Miinuksia aika paljon. Raiden, alkaa varmaan toistuu samaa. En muista, että tuliko Rosella pitää vielä sanomista tähän, kun Ilkosilla on jostain melkein tällä. Everything all right, Jack? Hang in there. Ei oo, okei. Okay. Ja tässä on vielä yksi hauska puoli, niin sä voit tehdä tämän kuperkeikan. Sille, että kädet on haareen välissä. Taktinen Metal Gear Solid. Ja perseisillä mennään vaan täällä kylmään lattia myötä. Jaiks. Ja tosiaan taas samalla kidutushuone, mikä on Metal Gear Solid 1. Ja hetkinen. Tuolla on ratia. Tuota mä en oo huomannut ihan ennen. En muista ainakaan. No niin. Taktinen ilkoisilla vakoilu.
Kerätään vähän kamppeita. Täällä on muistaakseni se vessakin, mikä on Metal Gear Solid 1. Tunne ei päässä. Ja tuolla oli se Snakein vankila, jos muistatte Metal Gear Solid 1. Mutta edetääs. Okei. Mutta kartta kuitenkin toimii. Äkkiä Black Horset Raidenille, että pärjätään täällä Suomen säässä. Ja nyt tulee hullua shittiä. Raiden, do you copy? You must continue your mission. I've lost all my nyt kannattaa kuunnella, mitä sanotaan koodikissa. He was never factored into the simulation. Leave him out of this. I can't do much naked, especially in this temperature. That's true. You won't be able to attack or enter the hanging mode either. I think Snake has my gear. Raiden, take out Solidus and his men. You must recover Arsenal intact. Kohta tulee semmonen kohta, minkä mä haluan klipattavaksi. Are you under orders from the Patriots? Your role, that is mission, is to infiltrate the structure and disarm the terrorists. My role? Why do you keep saying that? Why not? This is a type of role-playing game. The point is that you play out your part, and I expect you to turn in a perfect performance. Colonel, I just remembered something. What? That I've never met you in person. Not once. Complete your mission, according to the simulation. Colonel, who are you? No more questions. We have Rosemary. What do you mean by that? Over and out. Okei. Kokeillaanpa vähän soitella. Raiden, rendezvous with that man and get your gear back. There's a door on the northeast, second level. Get yourself over there. Colonel, is this? Right. The famous mass production Metal Gear. That entire section seems to house a maintenance line for Metal Gears. Monikossa Metal Gears. I'm all right. Those mass production Metal Gears are in adjustment phase. They're not a threat, but it's entirely possible that there's an operational Metal Gear somewhere ahead. Stay focused. Raiden, be on the lookout. Those soldiers are outfitted with special gear. Roger. Armed with what? Probably arsenal gear equipment called Tengu. Ja Tengut on ihan sekoja. Exoskeleton technology to augment human strength and improve mobility with artificial muscles. Not the kind of opponent you want to take on without your weapon or other equipment. You'll just have to move about without being seen. Understood? Raiden, temperatures in that area appear to be real low. Yeah, just like a refrigerator. Maybe to keep GW frozen. High temperatures are forbidden for fiber optic neural AI processors. Don't catch a cold. Ja kuten MGS1, niin tässäkin pelissä voi vilustua. Oliko tällä enää muuta dialogia tähän, että... Ei oo. Kokeilepa vielä olkaa. Okei, ei vastaa. Snake. Entä Rose? Did you call Jack? Come back in one piece, okay? Please. Okei, jatketaan. Ja siinä on Tengu. Nämä on ihan hulluja. Mietin vaan, että mitä odottaa, että kulkee. Ja täällä on yläkertakin muuta. Okei. Mietin vaan, että missä välissä pusketaan. En muista yhtään näitä liikertoja enää. Tämä ehkä riittää näin. Ja täällä on tavaroita ja settiä, mitä voi kerätä ja löytääkin, jos vaan malttaa niitä hakea, mutta mä en ehkä tässä vaiheessa viitti hirveänä katsoa. Nyt kusasin. Siitä puheen ollen. Meillä ei oikein keinoja muuta kuin hyppimällä mennä. Raiden, turn the game console off. What did you say? The mission is a failure. Cut the power right now. What's wrong with you? Pelikonsolista virta pois. It's a game. It's a game just like usual. You'll ruin your eyes playing so close to the TV. What are you talking about? Raiden, something happened to me last Thursday. Nyt tulee hyvä sitten. I had a couple of miles to go. I looked up and saw a glowing orange object in the sky to the east. It was moving very irregularly. Suddenly,
There was intense light all around me. And when I came to, I was home. What do you think happened to me? Huh? Fine. Forget it. Okei. Kokeilepa vielä soittaa. Honestly, though, you have played the game for a long time. Don't you have anything else to do with your time? Colonel? Actually, there is something I have been meaning to tell you, but I just couldn't. I think you should know, though. On Saturday morning last week, I saw a guy leaving Rosemary's room. How should I put it? It was like they were intimate. Okay. I'm sorry. Sorry to bring this up during the mission, but President Baker should be somewhere to the south of where you blasted through the wall. Hurry. Baker? Hetkinen, sä puhut Metal Gear Solid 1:stä. Colonel? Snake. Remember what tää on Metal Gear Solid 1:stä. VR Missions. Mitä helvettiä? The graveyards are full of indispensable men. Snake, you're all alone and surrounded by bad guys. Try to be careful. Campbell, mitä sun naamalle käy? You wouldn't be trying to give yourself a bogus score using some ingenious trick, would you? That's just about as low as anyone could possibly stoop. I can't believe you sometimes. Täällä on aika mielenkiintoista puhetta. Your mission is to infiltrate the Fortress Galloway, rescue the hostages. Hetkinen, tuohon Metal Gear 1 viittaus. MSX-koneilla. Variety level 13. Tuo on VR Missions. Rescue Meryl, the return of Ginola. Noin. Nää videot on kyllä aika mielenkiintoisia. Metal Gear 1. The enemy fortress, outer heaven. Destroy the final weapon, metal key. Toi itse pelistä suoraan. Ja toi peli muuten löytyy tästä collectionista. Your mission. Colonel, sun naama taas. Rescue the hostages and neutralize Metal Gear before its assembly is complete. Se on aika creepy näköinen. Tuleeko se nyt toistella? Välillä tulee toistoa. Actually, there is something I have been meaning to tell you, but I just couldn't. I think you should know, though. Katsotaan, tuleeko vielä uutta. Siinä ottaa, että sitä hieman seoksi alkaa mennä menoa. Kyllä vaan. Jack, I guess you need to save. No. Come back in one piece, okay? Please. Okei, yritetäänpä selvitä tämä kaos vielä. Taas soittaa. Even my patience has its limits. I just can't leave this thing up to you any longer. I'll do the fighting. You can just go home. Okei. Onko vielä sanomista tohon? Tulee nyt näitä toistaan. Pitää laittaa ratiot päälle. Mä en tuu tätä varmaan vetämään, jos mä pääsen eri huoneeseen tästä kaauksesta. Mä en muista yhtään mihin päin mennään edes. Mä oon niin kuollut. I'm so dead. Vielä päästi johonkin. Taas. I hear it's amazing when the famous purple stuffed worm in Jaw space with the tuning fork does a raw blink on Harry Carey rock. I need scissors. 61. Tuossa klippi. I need scissors. 61. Tuo on paras. Tuo ikoninen. You wouldn't be trying to give yourself a bogus score using some ingenious trick, would you? That's just about as low as anyone could possibly. I need scissors. 61. Siitä se sakset ja 61. Nyt se alkaa toistaan taas näitä. Mennä. No. Actually, I'm in really bad shape financially. I pay money to my ex-wife as part of our divorce settlement, among other bills. I just had no choice but to make you pay for lunch the other day. I'm really sorry. Okei, tuo oli tärkeä puhelu. Even my
patience has its limits. I just can't leave this thing up to you any longer. I'll do the fighting. You can just go home. No kylläpä sitten soittaa nyt koodekella. Mitäs oikealle meidän tutkalle tapahtuu jotakin mielenkiintoista? What? Campbell? President Baker should... No, se toistaa noita. Mennään eteenpäin. Anemone or clematis plant's juice can cause a rash. When cooking them, it's a good idea to wear gloves. Okei, tärkeä vinkki. Jack, it's me. Hi, Rose. Jack, I owe you an apology. If it's about that conversation just now, I'm the one who's sorry. No, it's something else. What is it? That day at Federal Hall 2 years ago, it wasn't a coincidence. I was ordered to keep an eye on you. Keep an eye on me? Yes, by the Patriots. You're a spy? I suppose. Yes. It's an ugly word. Are you still there? Was sleeping with me a part of the job? I fell in love with you. How could anyone? I can't excuse what I did. I've reported every detail of your personal life to them these 2 years. What you did, said, everything. Must have been fun. But some things I didn't tell anyone. Like what I felt for you. So that's why you were involved in this mission. I should have known. Why else would they toss an analyst into the mix at the last minute? I'm sorry. I know what I did was wrong. No matter where I go, I get used. I reinvented myself to suit your tastes. Hairstyle, clothes, the way I moved, things I talked about. You say you love the color of my hair, my eyes. They're not even real. You must have gone over my psych profile with a fine-tooth comb. It was my job. Great performance. Had me completely fooled. What I really wanted was for you to see the real me. It hurt to play out this artificial romance. It was worse to lie to myself than to you. The more love you gave me, the more it hurt. Because I knew the person you loved was just a character. So it was artificial on my end too. It was just a game, not the real thing. Oh, Jack. I feel better knowing that. What? I was in love, or thought I was, with someone who didn't exist. I was trying to be someone I wasn't by loving what wasn't real. I don't know who you really are. The person I knew isn't real. She's not the woman I'm talking to right now. In a sense, the deception was my own, not theirs. Jack, I thought I was acting because that was my job. But I did fall in love with you. That wasn't an act. You expect me to believe that? It's okay. You had your reasons, right? Hey, I understand, but I have nothing left to... Jack! What? I'm carrying... I'm pregnant. Oh, näyttäkö silmät? Molemmat silmät oli ihan umpivalkoiset. Jeesus, tuo oli karun näköinen. Amazing how you walk around like that. Snake? Snake? Been waiting long? Hell yeah! Oikeassa asussa ja setissä. Where's my gear? Right over there. That's more like it. Everything you had when you were captured is still there. Sorry about earlier. I had to use you as bait to gain access to Arsenal. It worked. Why didn't you tell me about Olga? You never asked. Toisen kerran sanoin sama vitsi. Happy about that? Get over it. Any effects of the virus yet? Still waiting on that. So, it was rigged by the Patriots? Looks like it. From what I can tell, Arsenal is headed for Manhattan.
I don't know what Solidus is planning, but we'll have to deal with it one way or another. There's also a troop of production model Rays ahead. How many units? 25, according to Olga. Vain 25 Metal Gearia. Yeah. Can't say I've faced that many Metal Gears before, but I think we can deal. No way we can. We can, because we have no other choice. How? I've stocked up on Stinger missiles. Oh yeah, Olga left this for you. No niin, tässä Olga meille jätti. Pelisarjan kannalta tärkeä. Why? Olga asked me to give it to you. Besides, I'm not a big fan of blades. Move the right stick up and down to make a vertical slice, and left and right to slice parallel to the ground. No niin. Move the stick in a circle to do a rotating cut. Push it forward to lunge and strike. You can guard with your blade if you have the L1 button pressed down. You should be able to deflect a bullet or two. Alright, tehdäänpä muutama soitto. Variety level 7. Shoot down the space invaders. Training will have to be postponed if we are invaded by UFOs. Får jag? Snake, there's a fork in the conveyor belt. The machine is automatically sorting cargo according to some system. Take a good look at the device. Big boss here. Enter the track on the bridge to the right. Over. Käskystä. Communicator Entertainment Program, Idea Spy 2.5, Episode 1, New York. Here in the city where dreams come true and desires rule, something is being bought, sold, and thrown away, even as we speak. But behind the scenes of business as usual, the nefarious J.E. Corporation... Junker expensive. Eikö tämä ole Snatcherin viittaus? As J.E. swindles yet another innocent into purchasing high-priced junk, the FBI mobilizes a top-secret task force to put a stop to the menace. Now, the city's best-kept secret spy is out there, briefed and ready to protect the people from Kyllä se taitaa olla conspiracy. siihen liittyen. 2.5. Ja sen on ihan varma. Tostakaan. You got a PSG-1? You can use that against Sniper Wolf. Hurry up and save Merrill. Okei, väärä peli. Snake, like Shakespeare said, naught's had, all's spent. Where our desire is got without content. Basically, it means that your desire can get you into trouble if you're not careful. That goes for others too. Don't get too greedy, or you might be sorry. Be careful, Snake. President Baker should be somewhere to the south of where you blasted through the wall. Hurry and save him before the terrorists discover his code. Tuleeko vielä uutta? Big boss. Nyt alkaa varmaan toista. Snakelle soittaa. Teach yourself how to handle the blade. You're going to need it at some point. Move the right stick to control the blade. Move the right stick up and down to slash. Mä myönnän, että mä NGS-karkussa tosi heikko käyttää tätä bladea. Horizontally. Move the right stick in a circle to twirl the blade. Click the right stick to get a stabbing strike. It has more reach and power than normal strikes, but you're also more open to counterattacks. Weigh the pros and cons well. No. Push the L1 button with the blade selected to block. With the L1 button pressed, you'll be able to deflect enemy gunfire. Be careful though. Blocking works only for frontal attacks. Every time you push the weapon button, you can turn the blade from the blade side to the back. Using a backstrike allows you to knock out the enemy without killing them. Niin sillä pystyy stunnaamaan. Are you comfortable with the blade? The enemy's straight ahead. As soon as you're ready, we're off. Move the right stick. Se toistaa. Ehkä nyt on hyvä vähän katsoa läpi. Sitten tuossa on se suora isku ja blokki. No niin. Lähdetäänkö me Snake eteenpäin?
Hieno animaatio. Kaikki ovat kiinni. Vai pitääkö meillä olla keycardin mukaan tähänkin? Ei? Eikö sitä pitäisi auta? Move the right. Mitähän mä teen väärin? Vai onko se miekalla lyö? Ei. Ai se rekisteröi se sitten, kun vähän pyöritellyt miekkaa tarpeeksi. Come on, time to go. If you run out of ammo, you can have Nyt tulee hyvä vitsi. Got enough? Absolutely. Infinite ammo. Se on se pandan MGS1, jonka saa pelin lopussa. Wait up, Snake. What? Snake, have you ever enjoyed killing someone? What are you talking about? I'm not sure. Sometimes it's hard to tell the difference between reality and a game. Diminished sense of reality, huh? VR training will do that. No, it was field training when I was a kid. I lied, Snake. I have more field experience than I can remember. It's not VR that's doing this to me. Raiden, we don't carry guns to take people down. We're not here to help some politician either. You can say that because you're a legend, a hero. I'm Jack the Ripper, a dirty reminder, a terrible mistake. Legends don't mean a whole lot. I was just a name to exploit, just like you. People will remember only the good part, the right part of what you did. There's no right part in murder, not ever. And we're not in this to make a name for ourselves. Then what are you and Otacon fighting for? A future. You can stop being part of a mistake, starting now. What am I? What am I supposed to do? No niin. Välivideota. Find something to believe in, and find it for yourself. And when you do, pass it on to the future. Ja Snakeltä hyviä elämän viisauksia, oikeasti. That's your problem. Come on. Snake, Raiden. Otacon, you all right? Yeah, so are all the hostages. That's good news. How's everything on your end? All right for now, but there is something. What? The Colonel's last transmission was strange. Kieltämättä. How? Just strange. No idea. Interference? I don't know. Where is this Colonel? I don't know. I've never met the man, actually. I'll dig around. Thanks. I owe you one. If there's anything else, call me on the codec. I might be able to help. The frequency is 141.1. 14112. Saman tien. Alright, meillä on Snake nyt mukana. There's a door at the north end of that corridor. Solidus should be somewhere on the other side. Stay with Snake and keep north. Snake's life gauge is right below yours. You live and die together. You understand? I'm sure everything will be okay, but if he gets in a tight spot, give him all the backup you can. I'm counting on you. Raiden, watch your back. Those men have special issue equipment. These are the so-called Tengu commandos I've heard so much about. They have blades that bullets just glance off of. Fight it with your own blade. You've had time to practice, right? Even if they can bounce bullets back with their swords, they won't be able to deflect anything too low. Use the first-person view and fire at their feet. Jalkoihin tähän enemmän. Metal Gear Ray was originally designed by the Marines as a countermeasure against other Metal Gear variations. But the mass-produced model is only based on the Marines' design. It's been redesigned to guard Arsenal gear. Now it protects another Metal Gear. I heard all this from Emma. It seems that the mass production model Metal Gear Rays have cooperative engagement capability, with GW as the primary control system. Several Rays can connect with Arsenal gear and mutually exchange data. Within this unified domain, all Rays can cooperatively manage threats through notification, pursuit, and interception,
all in a lifelike Ne on vähän manner. niinkö All for joku, one and one for mikä se all. voisi olla, There's no weak niinku spot. SWAT-joukkue, When protected by a Ray-version. pack of rays, Arsenal gear can move without cruisers or destroyers as escorts. Those mass production model Metal Gear Rays look like they're being serviced. I don't think they can move. Keep going. Tengu soldiers carry the P-90 personal defense weapon. It lies somewhere in between a rifle and a pistol. The designers of the P-90 and its ammunition focused on the convenience of a pistol and the penetrating power of a rifle. It fires the new 5.7 by 28mm cartridge. The lightweight rounds feature a projectile weight of 2.02 grams and a muzzle velocity of 715 meters per second and low recoil. Its piercing power is also quite high. It can penetrate an ordinary bulletproof vest at a distance of 100 meters. Se on aika läpäisevä, 100 metrin päästä ja se voi vielä liivit. So even left-handed shooters can easily use it. It carries a 50-round magazine. The magazine is mounted on top, so it doesn't get in the way when firing from a prone position. But the biggest threats are its rapid firing rate and its accuracy. It's probably best to avoid a full frontal assault. If you use the blade to defend yourself, you should be able to deflect even the attacks of the P-90. Tengu soldiers wear a special kind of combat suit that was developed by DARPA. It seems to utilize some kind of exoskeletal technology. The suit encases the soldier in a layer of armor and is outfitted with actuators which utilize artificial muscle tissue to amplify the soldier's strength and increase his chances of survival. Using the human strength amplification provided by the artificial muscle, a soldier can move faster, travel farther, and carry heavier weapons than normal. In other words, he has superior scouting and combat abilities, and can basically dominate the battlefield. Any soldiers you face who are wearing this special kind of suit will be able to move with superhuman agility. Make sure you're prepared. Have you found out anything about the Colonel yet? His behavior is getting stranger and stranger. Nope, nothing yet. Just give me a little more time. Snake's life gauge is right below. Tuleeko nää uut? There's a door. Joo, nyt toistaan. Colonel? Communicator entertainment program. Idea spy. Tulee varmaan. Tää on toistettu. Joo, se luuppaa tuolla. Snake vielä. There's a door at the north end of this corridor. The enemy's on the other side. We'll rush it. Use your blade. Don't let all that practice go to waste. They must be. Mä en muista, että oliko tosta vielä Bladeistakin kommentti, jos se laittaa kätään. Tässä on nyt HF Blade. Ja nyt tää on semmonen stunniversio muistaakseni. Ja tässä kun painaa muuten paussia, tulee tämmönen mielenkiintoinen juttu, mikä haluan näyttää. Tää monelta unohtuu katsoa yleensä. Tää on sama. Oliko vielä Otakonilla tästä Bladeista? Onko Snakella vielä? Ei varmaan. Okei, edetään vaan. Noin. Au, Snake perhana potkas mua. Näin. Mä oon niin huono tällä miekalla. Se vaatii aina sen pari läpipelukertaa, niin tällekin alkaa tulee enemmän sujuuksia. Minkä missä heit ration. Au. Oh, mä blokkasin se osuma. Hack and slash. Läpi vaan.
Just tossa pitäisi olla se... Tai oli tässä tietty aikeli käyttää, muistaakseni näitä. Vielä tuli sankari. Noniin. Raiden, about this colonel of yours. I found out where he is. Where? Inside Arsenal. What? I've checked out all the possibilities, but I keep coming back to Arsenal. It isn't a relay point, it's the origin of the signal. Bum bum bum. And the encryption protocol it uses is exactly the same as that of Arsenal's AI, the so-called GW. What the hell does this mean? I think it means you've been talking to an AI. Bum bum bum. The Colonel probably isn't GW per se. GW was most likely stimulating cortical activity in the dormant part of your brain through signal manipulation of your own nanomachines. The Colonel is, in part, your own creation, cobbled together from expectations and experience. That's crazy! But it's probably the truth. The virus may be starting to affect GW, which would explain the Colonel's behavior. It was all an illusion? Everything I've done so far? Raiden. Snake, what's happening around here? I don't know. What I do know is that you're standing right here in front of me. Not an illusion. Flesh and blood. Huh? It's your call. Sini heitti chattiin hyvä ilme. Can't do that. Yeah. Me ollaan juteltu koko ajan tekoälylle pelin alusta alkaen. Raiden, they've got Rose. What? Rose is being held in the holds. It's a trap. Help! Rose! Raiden, get a grip. But Snake... It's a trap. Since the Colonel doesn't exist, there's no way he can take Rose hostage. Yeah, you're right. I am right. Okay. Does Rose exist? Don't be weird. She's your... What if I've never really met her? What? If the Colonel is something that I partly dreamt up, then everything I remember about her could be... Don't jump to conclusions. You and Otacon are the ones that say the Colonel never existed. Raiden. Is this what Olga was talking about? No niin, käydään vielä soittoja tekemässä. Your mission. Tulee toistoa tuolta. There's a ladder on the north side. According to Olga, the enemy is beyond that point. Let's move out. There's a ladder. Otakon. There should be a tall ladder on the north wall. Those guys should be at the top. Start climbing. Soitetaanpa vielä Roselle. Oh, ei tullutkaan mitään ruutua. Safe tai do not safe. Tehdäänpä safe. Kuullaan, että tuleeko dialogia. 3 pistettä vaan. Okei. Okay. Ja välivideo. Super ninjat. Tai supertengut tässä tapauksessa. No niin. Mä mietin, että pitäisikö HF-Bladeillä mennä. Snakeäkin vähän läsäytä. Oh. Siitä vähän sain blokattua osumaan. Vau, se putosi aika nätisti. Hieno animaatio. Game over. Fisher mailed. What? Meillä on peli vielä päällä. Mä vielä pelaan. Selvä. Saiko mäntis mä nopi? Menoo vähän.
Taas! Emit ja kontinent. Hyviä nuo tekstit tuossa. Kirjoitusvettä täynnä. Näin. Vielä poskee. No niin, loppuosa löydätte. Ruumita kaikkialla. Ja Fission mailed. Oh fuck, Fortune! Lady Luck is back. Ja raidetykki kädessä. Fortune. It's been a long wait, Solid Snake. The root of all my sorrows. What? 2 years ago, you killed my father. That was the beginning of hell for us. Everyone I love has been taken from me one by one, and no matter how hard I try, I can't follow them. An endless nightmare. The only thing we live for is to see it end. Our wait is almost over. You can't be serious about firing the nuke. Since no one can kill me, I may as well kill everyone I can. Oh snap, nyt ei oo suojaa. Looks like I'm today's pick. You go on ahead. You want eternal rest? I've got it right here. What are you gonna do? Bullets can't get near her. I'll think of something. There's no such thing as a witch. You think you can kill me? I don't know what your group's been through, but let's get one thing clear. I didn't kill your father. Do you think anyone believes your lies? Right, get out of here. No niin, Snake alkaa sarjatulittain kunnolla. Bossitappeluaika. Ja jos on pelannut VR Missionsia, niin tää on tutun näköinen mesta. Jack, I've been watching how you fight. Tuo on hieno, kun ottaa tuo Raidenin noita askeleitakin, niin se reaktio tulee tuohon maahankin. Or is it one of the S3 plan's proud achievements? What are you talking about? It came as a complete surprise when Ocelot discovered the S3 data from GW. Not a bad idea, though. Using fire to fight fire, creating the perfect assassin to retire. Tässä ottaa askelia, niin näkyy aika siististi tuo efekti. S3 stands for Solid Snake Simulation. It's a development program to artificially reproduce Solid Snake, the perfect warrior. The result is a Foxhound Commando. When Foxhound no longer exists, a simulated Solid Snake shaped by VR regimen. Sound like someone you know, Jack? I'm sorry to see you reduced to one of the Patriots' puppets. But I've made use of you, and their plan too. Solid Snake's sudden appearance, your arrival, it was obvious the Patriots were among my ranks. I had to smoke out the agent before the mission entered the final phase. You came in handy, as bait. Jack, those days during the Civil War were as real as they come. Every day was absolute, split between life and death. You ran from it, and now you've been led back to war by something less than real. No niin. Solidus tulee taas moikkaa meitä vai?
No more games, Jack. At least you know. There's no reason to keep you alive now. Oh, fuck. I've given you a worthy opponent, at least. But now, you should die as the little Jackie boy I once knew. Metal Gear Rayta vastaan. Ja useampaa niistä yhtä aikaa. Että Metal Gear Rex ei ole mitään tähän. Oh fuck. Saman tien soitellaan. I was a North American fall wetworm in my life. Those were the good old days. What were you in your former life? Colonel? Lolly Lule Low. Lolly Lule Low. Lolly Lule Low. Tuo on klassinen. I'm not home right now. Please leave a message after the beep. Beep. Mind the gap. Mind the gap, britti viittas. Weapon mode SOCOM level 1. Destroy all targets to reach the goal. Number of targets, 3. I say again, your duty is to infiltrate Metal Gear 2 vittos. and seize Kill Mark, an abducted Czechoslovakian biologist. Jaha, se nukahti. Hyvin menee. Snake, they've input both detonation codes. The only way to stop the launch now is to use the card key to re-input the codes. That reminds me, I saw Kubiyama the other day in Chuboni. He said to give you his bets. Okay. Snake, take the power plant out. Set C4 explosives on 4 key points. Tuo on vaan Heavy Metal Gear-peleihin liittyy. Snake, destroy the power plant's main turbine. It's located Mä muistan, että tässä on Metal Gear 2 liittyvä. Break into the B1 floor. Right? I'm eating right now. Get back to me later. Campbell, sulla taitaa olla vähän nälkä vissiin. Variety level 7. Shoot down the space invaders. Training will have to be postponed if we are invaded by UFOs. UFOt mainittu. Infiltrate the enemy fortress. Outer heaven. Tää meillä on ollutkin aikaisemmin. Tuleeko vielä uutta? Tää on vaan. Okei, nyt alkaa toista. Snake ei vastaa. Mr. X ei vastaa. Entä otako? Se vastaa. Aim for Ray's head section with the Stinger missiles. Ja päähän. The mass production Metal Gear is unmanned. It's probably under the control of GW, the Arsenal Gear AI. A chaff attack should cause electronic interference and confuse Ray for a moment. Use the opportunity to fire a Stinger. Use the sword to deflect Ray's machine gun fire. Miekala. You can't move while you're aiming with the Stinger, but hitting the R2 button will let you do a quick change of weapons. If you see Ray getting ready to attack, use the quick change to deselect the Stinger and get the hell out of there. Approach Ray with extreme caution. There's no way you'll survive being stepped on. Even if you manage to get out of the way, you'd probably get knocked off your feet by the varokaa jalkoja. Ups, vahingossa klikkasin. Pahoittelen. Ray's missile targeting system doesn't seem to be very effective against targets within close range. You could try going in really close. For a last-ditch evasion from an attacking Ray, try dropping and rolling. A well-timed roll could come in handy. Viime hetken pyöräys. Mass production Ray models were designed to flank Arsenal Gear. Their system probably isn't equipped to take on human opponents, and the scale of their movement should be larger and clumsier than yours. Keep moving and you'll have your chance. Don't give up. Raiden, watch out for Ray's guided missiles. They have heat warheads samanlaiset Metal Gear Rexillä nuo ohjukset. Warship purposes. So it's probably not intended for anti-personnel use, but you still won't survive a direct assault.
It's probably also equipped with an image-guided tracking head. The guided system is quite advanced. But it's not designed as an anti-personnel weapon, so you should be able to jam it with some chaff. You should also be able to evade it if you keep moving. Dodge by rolling. Ray shoots a jet of super-pressurized water from its mouth. Se on superpainestettu vesi. But the power is on a completely different scale. The moment Ray opens its mouth, mä muistin, että se olisi ollut niinku raidetykki tai semmonen niinku laseristettiin, mutta ei, se on painestettu vesi. Superpainestettu. The engine system of Metal Gear Ray appears to be outfitted with artificial muscle tissue. The artificial muscle consists of actuators that resemble human muscle tissue. It's made of a macromolecular fiber that conducts electricity. This system is different from ordinary engines based on mechanical activators and oil pressure. It's capable of many different kinds of movement using a single kind of engine. In other words, it's capable of performing a complex series of motions smoothly and effortlessly. Ray's movements are both quick and precise. Be careful. Yes. Ray's armor is made of a state-of-the-art ceramic titanium alloy. A network of simple sensor arrays stretches around the body, including conductive nanotubes that connect the surface and the interior of the armor. When the condition of the armor changes, self-diagnostic systems located throughout the armor detect and respond to this change, like a network of autonomic reflex nerves. This acts as a damage control response system, performing functions such as shutting down a damaged section or rerouting signals through auxiliary circuits. At the same time, any holes and tears in the armor are repaired to some degree by a kind of nanopaste that's secreted automatically. Tuo on hauska, että kun Otakon mainitsi, että on nanotahnoa, niin periaatteessa nykyajan autoissa on tehty semmoista niinku nanomaalia jo, joka vähän niinku itsestään osaa korjata viereisistä maalisoluista, mikä on ehjiä. Se on aika cool. Aim for the head using Stinger missiles. Approach Ray with extreme caution. Okei, tulee varmaan nyt toista, mä luulen. Aim for Ray's head. Kokeillaanpa vielä soittaa Mr. Xlle ja Roselle. No response. Rose ei vastaa mitään. Okei, ei muuta kuin bossitappeluja useammalla setillä valikossa. Missäs meidän Stingerit on muuten? Otapa nyt väärä setti tuli kätteen. No niin, ensin jalkoihin muistaakseni kannattaa yrittää. Joo, olisi pitänyt rollata. Nyt väistin. Tää ei oo reilu tappelu. Ei ne tehdä väistöä, perhana. Ei! Jup! Väärä! Tää vaikealla vaikeustasolla aika ilkeä bossi. Just väistä. Nyt vielä. Noniin, oho, yksi tuli lähelle. Noniin. Noniin, tuli moikkaa lähelle vai? Joo niin, nyt täällä on kunnon pippalot.
No niin. Yksi lähti, mutta lisää tuli. Numero vaan kasvoi. Oi saata. Se oli lähellä. Tulee painevettä kohta. Noniin. Aha, tulee takkaa uusi Metal Gear vaan. Tää on ihan sairas bossitappelu. Oho! Suoraan päälle vai? Eikö se vaan stomppasi siihen lähelle, niin se teki se, että maa järähti. Oppa! En ehtinyt väistää tota ohjusta enää. Tuossa se ratiokin lähelle, siihen pääsis vaan. Pakko väistää tuota jalkaa. Ai. Noniin. Ei rekisteröinä. Sivusta yrittää ampua mua. Hop. Ihan liiaksi makkaa. Seuraava tulee haastaa vai? Taustaakin kuuluu ääntä, niin mä oon vähän siitä huolissani. Mitä mun sivulla tapahtuu. Oi helvetti, se kävi taas lähellä. Ei ehtinyt. Oh god. Tuplaohjukset, wow. Nyt koko ajan tulee ohjuksia vaan. Oh my god. Stingeriä kaikille vittu aamupalaksi. Se on loppu nyt. Ja Grey Foxit. They'll know! I'll hold them off. Give you time to get away. What about you?
This is suicide! Your nanomachines, they're transmitting your vital signs to the Patriots. If you die, my child dies. You understand? The child. I see. Ja Raideni kuolee, niin Olkan oma lapsi kuolee. Nämä kytköksissä. And they all died trusting you. Weren't they your comrades? No, not just comrades. Family. I know I'm going to hell, but at least my child. I applaud your attitude. If you have a death wish, I'll be happy to accommodate you. See you in hell! Nätisti pyöräyttää ton P90. Tylyä. Enjoy the show, Jack. Let's pick up where we left off. What's going on? Sieltä on tällainen sisäinen disko menossa. GW, it's out of control. What? Cascade throughout the neural network. I can't shut it down. What happened? Maybe some kind of virus. The Patriots? I don't know. Ocelot, what have you been up to? It's too late. Emman virus taisi lähteä toimimaan. System control is going haywire. It's on an emergency ascent course. Stupid machines. Turbolihakset päälle soliduksella. Siinä oli hieman Metal Gearin silmistä näkymään myös. Tai Metal Gear Rain. Damn the Patriots. You still have some use. I've captured Snake. No niin, Snake käsiraudoissa. Snake? Bring him in. Safe, kyllä vain. Mielellään. Varsinkin ton hullun Metal Gear Rain-mätön jälkeen. Ja sano muuten, mitä vaikeammalla vaikeustasolla pelaa, sitä pidempään tuo kestää, sitä enemmän tulee tätä Metal Gear Raita siihen kentälle pomppiin. The Arsenal AI is corrupted beyond repair. I admit that I underestimated you.
Oh. I'll squeeze the answers out of you instead, my son. No niin, ei kalmia hakkaamista taas. No! No. Come on! What do you hope to hear? You know he doesn't know anything. Snake, you said. It's not him I want the answers from. What do you mean? That's not your business. Oh, really? It so happens I have some business of my own to attend to. Planning to hijack Arsenal? Huh? You were going to screw me over, weren't you? Who talked? Ocelot? Not exactly. I was the one who used Ocelot to suggest the idea to you in the first place. What? I was planning to give you Arsenal to begin with. Why the uncharacteristic generosity? I'm no philanthropist. Arsenal is far from impregnable. It needs other Metal Gears as guards, a huge payload of warheads, and full air, sea, and land support to function efficiently. Against a large attack force without support, Arsenal is nothing more than a gigantic coffin. Seizing Arsenal gear was never the real objective. What was your objective then? A list of names of the Patriots! Bum, bum, bum. They were planning to extend their control to digital information flow with GW and Arsenal. That means the information they want to filter out is contained in GW, including that list of the highest 12 members of the Patriots Wiseman's Committee. And once you knew who they were, you would cross out their names one by one, while we, with our useless arsenal, drew their fire. Very good. You were using us all along. Were you any different? But your plans hit a snag with GW destroyed, hasn't it? No, there is another way. Really? But we have our own plans to carry out. We'll take the arsenal since you don't care for it anyway. The purified hydrogen bomb is ready to go. A nuclear strike won't stop them. It will damage their power source. The mindless masses that they control. First things first. Of course. That was what you wanted. I won't stop you. Good luck. Thanks, but I have quite enough of that. Oselotte. What exactly do you find so funny? Charades usually are humorous. I wouldn't have minded watching some more of it, but we're running a little short on time. What are you talking about? Everything you've done here has been scripted. A little exercise set up by us. Exercise? The S3 plan was conceived as a means to produce soldiers on par with Solid Snake. That's what I told you. But the VR training the boy was put through is not the meat of the project. You think this little terrorist incident is your own doing, Solidus? This is the S3 training kernel. An orchestrated recreation of Shadow Moses. What? No name. Ames and the President's deaths. The ninja. The computer virus that mimics Foxdie. Did you really think they were MGS1 läpi. Ames' own nanomachines were used to shut down his pacemaker. Pitää käydä se ykkösen tapahtumat vähän erilaisissa alueissa vaan. Ninja as well. As for the president, although Johnson realized what was going on, he played out his allotted part. As for the computer virus, it's a digital counterpart of Foxdie.
It was also designed to eliminate every scrap of information regarding the Patriots from GW. Your plan was invalidated even before execution, Solidus. Fat Man was a different story. He's one of our own people, a sort of examiner we hired to test the boy's progress before letting him tackle the exercise proper. We had to arrange for Stillman's presence to coax the maniac into agreeing. If the boy had allowed the big shell to be destroyed, this exercise would have ended there. The project has no room for failures. What do you mean? Given the right situation, the right story, anyone can be shaped into Snake. Even rookies can fight like men of experience. An instant creation of genius. And this training kernel would provide more than enough data to formulate such a program. You, Dead Cell, Olga, you're all nothing but pawns placed to create the perfect simulation. Solidus, you and the boy were selected because your relationship resembles the one between Snake and Big Boss. Fortune, you and the rest of Dead Cell stand in for the Foxhound squad that Snake took on in Shadow Moses. You're the most impressive collection of freaks outside of Foxhound. We've gone to a lot of trouble to set you up against the boy. That story about purified hydrogen bombs is just the tip of the iceberg. The project was already underway when I sunk that tanker, along with your old man 2 years ago. Throwing your husband in the brig was a part of it too. You were told that the eradication of Dead Cell 6 months ago was an act of the Patriots. We provoked and encouraged your hatred. And you opted for vengeance, just as we planned. Se otti aina pari askelta edellä. All orchestrated? Except for the appearance of the real Solid Snake. I wonder now who sent for you. All our misfortune was just a part of your project? Raidittikin vastaan revolkka. How could... You're no Lady Luck. You have nothing that we didn't give you. Ottikin täyden osuma. What? Oselotilla superrevolkka. Ja nyt sentään, siinä oikein syy. Do you know why no bullet could hit you? It wasn't magic, or some new age mumbo-jumbo. Certainly wasn't your psychic talents. It was all staged by the Patriots. Staged? You were being shielded by the electromagnetic weapons technology that the Patriots developed. Your Dead Cell comrades loved your father and husband. We needed a pathetic wretch like you to keep them focused. You've been our puppet all along, just like Olga. No! You were hamming it up as the tragic heroine, thanks to the script that the Patriots wrote for you. Pure self-indulgence, absorbed in your own misfortune. You couldn't get enough of the drama. I could have died whenever I wanted to. Teknologia vaan piti se elossa. Thought I got her in the heart. It missed. Yep. Now I remember. Your heart's on the right. Waste of metal, my dear, but your luck's run out. This is the little gizmo.
There's no such thing as miracles or the supernatural. Only cutting-edge technology. Ei auta. Tuo on sama laite, mikä on ollut Fortunella. Ja Oselotti on taas Metal Gear Rain puikoissa. Now that I have enough data, all I have to do is retrieve Arsenal and clean up the refuse from the exercise. Just try. Tupla katanella. Yeah. Tai huolta, How's this then? Wow! Vielä pystyssä. Fortune! You idiots! Get the hell away from there! I told you, your luck's run out. Take your reward. It's all the payload Ray has. Die! Kaikki ohjukset vaan. Jesus Christ. Everybody down! What the? Impossible. Lisää ohjuksia vaan. Kaikki huti. Mikäs tän selittää? Siinä teille miettimistä. She is Lady Luck. My name is Helena Dolph Jackson, the daughter of a proud and noble soldier. I can see my family again. Damn! Try this instead. Kohta leikkaa. Vai alkaako käsi kramppaa vähän liikaa taas? Tuo on kieltämättä makea designi tuolla Reillä. Brothers! Liquid! I've been waiting for Oh no! Liquid! It can't be. Äänessä taas. I've been inside this arm all along, waiting for the right time to awaken. You were inside Ocelot? Yes, a sleeper in the arm of a Patriot spy.
It was you 2 years ago? Exactly. I was controlling him. Snake, it was I that leaked information about Arsenal to your partner and got you out here. What? You're the only one that can free me. After all... Ihan hullut tarinatvistit. I'm off to bury the Patriots for good. You know where they are? How? Why do you think I chose Ocelot as my host? But before I go, I have a family matter to settle with both of you. There's room for only one Snake and one big boss. Time to say goodbye! Damn. Surfing. It's a good way to go. Ohjantari se jää hillittömästä. No niin. Liquid, stop this thing. Snake on ihan sekopää. Hey, Snake, you coming? Perään vaan. Jesus Christ. Twistiä twistin perään vaan. Tää peli on ihan hullut lopussa tän tarinan suhteen. Makea näköinen. Viimeinen bossitappelu. Federal Hall. Oikea Federal Hall. Oikeas paikassa. What are you laughing at? You know what day it is today. April 30th? That's right. George Washington took office as the first president of the United States of America 200 years ago today. And it happened right here. We were going to declare another independence, the dawn of a new nation, here. The end of the Patriots' secret rule, liberation of this country. This was where it was supposed to begin. This is where freedom could have been born. All you want is power at any cost. Jack, it's not power I want. What I wanted to take back from the Patriots are things like freedom, civil rights, opportunities. The founding principles of this country. Everything that's about to be wiped out by their digital censorship. Melkein YouTuben Content ID ennustus PS2-aikaa jo. With an expiration date. No one lasts forever. Life is nothing but a grace period for turning the best of our genetic material into the next generation. The data of life is transferred from parent to child. That's how it works. But we have no heirs, no legacy.
We brothers are called Les Enfants Terribles. Cloned from our father, with the ability to reproduce conveniently engineered out. What is our legacy if we cannot pass the torch? Proof of our existence, a mark of some sort. When the torch is passed on from parent to child, it extends beyond DNA. Information is imparted as well. All I want is to be remembered by other people, by history. The Patriots are trying to protect their power, their own interests, by controlling the digital flow of information. I want my memory, my existence to remain. Unlike an intron of history, I will be remembered as an exon. That will be my legacy, my mark in history. But the Patriots would deny us even that. I will triumph over the Patriots and liberate us all, and we will become the Sons of Liberty. Donald Trump. Raiden, are you receiving? We're still here. How's that possible? The AI was destroyed. Only GW. Who are you? To begin with, we're not what you call human. Over the past 200 years, a kind of consciousness formed layer by layer in the crucible of the White House. It's not unlike the way life started in the oceans 4 billion years ago. The White House was our primordial soup, a base of evolution. We are formless. We are the very discipline and morality that Americans invoke so often. How can anyone hope to eliminate us? As long as this nation exists, so will we. Cut the crap! If you're immortal, why would you take away individual freedoms and censor the net? Jack, don't be silly. Tässä on oikeasti hyvät dialogit ja kannattaa punnita tarkkaan niitä sanoja ja lauseita, mitä heitetään. Ja verratkaa nykyaikaan. Like a good boy. The mapping of the human genome was completed early this century. As a result, the evolutionary log of the human race lay open to us. We started with genetic engineering, and in the end, we succeeded in digitizing life itself. But there are things not covered by genetic information. What do you mean? Human memories, ideas, culture, history. Genes don't contain any record of human history. Is it something that should not be passed on? Should that information be left at the mercy of nature? We've always kept records of our lives, through words, pictures, symbols, from tablets to books. But not all the information was inherited by later generations. A small percentage of the whole was selected and processed, then passed on. Not unlike genes, really. That's what history is, Jack. But in the current digitized world, trivial information is accumulating every second, preserved in all its triteness, never fading, always accessible. Rumors about petty issues, misinterpretations. Tämä oli 2000-luvun alussa. Ne osasi jo heittää ja ennustaa melkein nykyhetken nytten. It will only slow down social progress, reduce the rate of evolution. Right. You seem to think that our plan is one of censorship. Are you telling me it's not? You're being silly. What we propose to do is not to control content, but to create context. Create context? The digital society furthers human flaws and selectively rewards development of convenient half-truths. Just look at the strange juxtapositions of morality around you. Billions spent on new weapons in order to humanely murder other humans. Rights of more respect than the privacy of their victims. Although there are people suffering in poverty, huge donations are made to protect endangered species. Everyone grows up being told the same thing. Be nice to other people. But beat out the competition. You're special. Believe in yourself and you will succeed. But it's obvious from the start that only a few can succeed. You exercise your right to freedom, and this is the result. All rhetoric to avoid conflict and protect each other from hurt.
The untested truths, spun by different interests, continue to churn and accumulate in the sandbox of political correctness and value systems. Everyone withdraws into their own small gated community, afraid Melkein nykyaika prekuulee ennustettu. On pelottavaa. Leaking whatever truth suits them into the growing cesspool of society at large. The different cardinal truths neither clash nor mesh. No one is invalidated. Kaikki tämä 2000-luvun alussa, miettikää. Not even natural selection can take place here. The world is being engulfed in truth. And this is the way the world ends. Not with a bang, but a whimper. We're trying to stop that from happening. It's our responsibility as rulers. Just as in genetics, unnecessary information and memory must be filtered out to stimulate... Niinkö YouTuben algoritmit, Googlen algoritmit, Facebookin algoritmit. Se on aika niinkö pelottavaa, kuinka lähelle ne osuu jo 2000-luvun alussa. Retrieve valuable truths and even interpret their meaning for later. Pistää välillä ihan niinku kanalihalle, kun miettii sitä. I'll decide for myself what to believe and what to pass on. But is that even your own idea? Or something Snake told you? That's the proof of your incompetence right there. You lack the qualifications to exercise free will. That's not true. I have the right. Does something like a self exist inside of you? That which you call self serves as nothing more than a mask to cover your own being. In this era of ready-made truths, self is just something used to preserve those positive emotions that you occasionally feel. Another possibility is that self is a concept you conveniently borrowed under the logic that would endow you with some sense of strength. That's crap! Is it? Would you prefer that someone else tell you? All right, then. Explain it to him. Jack, you're simply the best. And you got there all by yourself. Oh, what happened? Do you feel lost? Why not try a bit of soul-searching? Don't think you'll find anything, though. Ironic that although self is something that you yourself fashion, every time something goes wrong, you turn around and place the blame on something else. It's not my fault. It's not your fault. In denial, you simply resort to looking for another, more convenient truth in order to make yourself feel better. Leaving behind in an instant the so-called truth you once embraced. Should someone like that be able to decide what is truth? Should someone like you even have the right to decide? You've done nothing but abuse your freedom. You don't deserve to be free. We're not the ones smothering the world. You are. The individual is supposed to be weak, but far from powerless. A single person has the potential to ruin the world. And the age of digitized communication has given even more power to the individual. Too much power for an immature species. Building a legacy involves figuring out what is wanted and what needs to be done for that goal. All this you used to struggle with. Now we think for you. We are your guardians, after all. You want to control human thought? Human behavior? Of course. Anything can be quantified nowadays. That's what this exercise was designed to prove. You fell in love with me just as you were meant to, after all. Isn't that right, Jack? Ocelot was not told the whole truth, to say the least. We rule an entire nation. Of what interest would a single soldier, no matter how able, be to us? The S3 plan does not stand for solid state simulation. What it does stand for is selection for societal sanity. The S3 is a system for controlling human will and consciousness. S3 is not you, a soldier trained in the image of Solid Snake. It is a method, a protocol that created a circumstance that made you what you are. So you see, we're the S3, not you. What you experienced was the final test of its effectiveness. That's crazy. You heard what President Johnson said. The Arsenal's GW system is the key to their supremacy.
The objective of this exercise was to establish such a method. We used Shadow Moses as a paradigm for the exercise. I wonder if you would have preferred a fantasy setting. We chose that backdrop because of its extreme circumstances. Kaikki palaa melkein MGS1. S3's crisis management capacity. If the model could trigger, control, and solve this, it would be ready for any contingency. And now, we have our proof. Raiden, there are also reasons behind your selection. Solidus raised plenty of other child soldiers. Do you know why we chose you over them? It was because you were the only one who refused to acknowledge the past. All the others remember what they were and pay for it daily. But you turn your back on everything you don't like. You do whatever you like, see only the things you like, and for yourself alone. Yes, Rose can attest to that. You refused to see me for what I was. I lied to you, but I wanted to be caught. You pretended to be understanding, to be a gentleman. You never made a conscious attempt to reach out to me. The only time you did was when I gave you no choice but to do so. I was just trying not to... What? Trying not to hurt me? Dear, the one you were trying not to hurt was yourself. Avoiding the truth under the guise of kindness is all that you did. It occurred to you to do nothing but look out for yourself. Even if you claim that it was for my sake, that feeling was nowhere to be seen. In the end, everything was for your sake. I was never part of the picture. Exactly right. So you see, you're a perfect representative of the masses we need to protect. This is why we chose you. You accepted the fiction we've provided, obeyed our orders, and did everything you were told to. The exercise is a resounding success. Didn't I tell you that GW is still incomplete? But not anymore, thanks to you. Your persona, experiences, triumphs, and defeats are nothing but byproducts. The real objective was ensuring that we could generate and manipulate them. It's taken a lot of time and money, but it was well worth it considering the results. I think that's enough talk. It's time for the final exercise. Raiden, take Solidus down. Think again. I'm through doing what I'm told. Oh, really? Aren't you forgetting something? If you die, my child dies. The termination of vital signals from your nanomachines means the death of Olga's child. Not to mention the death of Rose. She's wired the same way. No niin, kiva. Rose kyllä kuolee tätä myös. Of course I do, Jack. You have to believe me. Laisan oli karostettu vähän tekstissä, ei se on Solidus at least wants you dead. We will collect the necessary data from this last fight. Then we'll consider the exercise closed. So, Jack the Ripper, will it be Solidus, the Patriot's creation, or you, Solidus's creation? Our beloved monsters. Enjoy. Creepy näköinen toi Campbell tossa. Mä en tiedä, siinä on jotakin. Jack, my son. My clone brothers and I are called monsters, replicates of evil genes. You are one of a kind, but still a monster, shaped by a dark and secret history. We need to decide which monstrosity will have the privilege of survival. By the way, Jack, I was the one who killed your parents. I claimed you for my own and raised you as a soldier in the army of the devil. I am your foster father and your worst enemy. Why? Because I needed to know whether we were really someone else's creation. We're repeating history, Jack. Liquid and Solid hunted down Big Boss, trying to sever the tie that bound them to him. Unless you kill me and face your past, Jack, you will never escape. You'll stay in the endless loop, your own double helix. It's time we were both free.
tän takia mä vihaan tätä vimppaa bossitappelua tässä pelissä. Se on se miekkailu. Se ei ole pelannut pitkään aikaa MGS2 ja tulee tää miekkailuosuus, niin tulee monta kuolemaa. Ja varmaan käy tässäkin niin, mä luulen. The clues to the Patriots inside GW have been erased, but there are other traces. Inside you. What? The information is being carried by the nanomachines in your cerebral cortex, and throughout the neural network they formed. Mä oon niin kuollut. Katsotaanpa. Right, take Solidus down. Käydään kaikki dialogit läpi vielä. And your Rosemary. You must win. Ja mä en muista, oliko joku erikoisjuttu, jos vielä kävi tallennuksen läpi tässä kohtaa peliä. Solidus. This is your last duty. We're not just pawns in some simulation game, you know. Yes, you are. You're nothing but mere weapons. No different from fighter jets or tanks. What the? The old model destroyed 4 years ago was Rex. The new amphibious model is Ray. Both of these are the same as the code names used by the U.S. Armed Forces to refer to Japanese warplanes during World War II. Nyt tiedätte, mistä tulee Rex ja Ray. Comes from the Japanese Navy's name for one of its interceptors. Stop it! I'm not a... Oh, creepy silmät. Oh, really? Rausella. You know the code name the U.S. Armed Forces used for the Japanese fighter Raiden? It was Jack. Both of you are just weapons to be used and thrown away. Just weapons to be used on the battlefield. Just pawns in a game, exactly as you said. And a weapon has no right to think for itself. Now, it's time to fulfill your purpose. Defeat Solidus. Käydään vaan dialogit läpi. Right, take Solidus down. Think about Olga's child and your Rosemary. You must win. Right, take Solidus. Okei, nyt tulee toistoa. Käydäänpä Snakeille vetää. Ei mitään. Mr. X. Ei mitään. Otaako? Raiden, you don't have a lot going for you with just your bare hands. You have your own blade. Use it. Watch out for Solidus's snake arms. If they catch you, shake yourself free by pressing the left stick or the buttons again and again. Selvä. The missiles from the snake arms pack a punch, but they're fairly low on maneuverability. You should be able to shake them as long as you don't stop moving. If you can't get rid of them, slice them with the sword. Okei, miekallakin voi vetää läpi. Don't attack from the front. His defenses are too good. Go around to the side or back and get him. Sivuut ja selkä. Don't stay in Solidus's range. It's too dangerous to try and take him head on. Keep your distance. Your strategy should be to hit fast and move out. Push the right stick in to strike out at Solidus from outside his range. Make sure your aim is good though. If you miss, you'll be wide open for Solidus's counter-strike. Ja mä en oo kauhean hyvä tässä miekkailussa. Solidus uses an accelerator, so make sure you don't lose him. If you catch fire, just go into a roll until the fire goes out. Solidus has an eye patch on his left eye, so he should have niin, tosiaan. to his left. Sillähän on silmä mennyt. Eikä se ei näe vasemmalle niin hyvin. The power suit that Solidus is wearing is a state-of-the-art exoskeleton that makes use of artificial muscle tissue. It gives the person wearing it superhuman motor skill capabilities. It's the same technology used in Ray's engine system and the Tengu soldiers' combat suits. Your skull suit uses a little bit of it too. A number of sensors stretch between the surface and interior of the suit like a neural network. When these sensors detect an impact, the artificial muscle in the suit reacts instantaneously by automatically contracting and diffusing the damage. So you can't just chop him in half with your sword. Your suit uses the same technology. You could almost say that your suit, Solidus' suit, and Metal Gear Ray are like brothers. Hauska fakta. If you catch fire, just go. Tuleeko nyt toistoon? Raiden, Joo, nyt tulee toistoon. Otaako ne? Käy kaikki läpi. Sitten Rosella tehdään tallennus.
You okay? Creepy. Murdering going. Creepy seifi. Tää vaan seivi. Saa kuulla mitä mielenkiintoista dialogia tulee. Be strong. Whatever happens, don't forget that my life's at stake too. Try to do something for me for a change. Okei, mä pistän paussen. Niin mä käyn sen nopeasti vessassa vielä, niin pieni hetki. Malttakaa vähän. Mä lupaan tätä hyvää. No niin, täällä taas jälleen. Nimittäin tässä tulee sen verran pitempää loppuvideota ja bossitappelu voi viedä aikaa, niin mä tiedän, että ehkä nyt on syytä käydä hoitamassa tarpeet. Mutta hei, tehdään tällä tavalla. Jos mä selviän tätä tarpeeksi lujaa ja nopeasti, niin pistäkähän videolle tai streamille tykkäystä, niin mä voin suoraan aloittaa Metal Gear Solid 3 uudessa streamissä sitten tämän pelin jälkeen, jos tää nyt menee nappiin. No niin. Jesus Christ. No, helkkari vuonna tässä mä myönnän. Mä tuun varmaan feilaamaan jonkin sen aikaa, kunnes mä löydän se rytmi. Mulla on väärä lady mode. Kyllä se varmaan parempi vettää sillä. Noin. Oh. Se on ihan hullu. Niin vähän liian upeeta. Mä myönnän, että mä oon pirun huono MGS2 miekkailussa. Yritä. Noniin. Ei mukaan hittaa, ei. Okei, tulessa ollaan. Tätä moodi. Tää tulee olemaan semmonen bossitappelu, että en tiedä riittääkö mulla potku tällä ekalla kerralla. Mä vähän epäilen. Tuo ei pitäisi jäädä taakse koskaan, ton takia. Mennäänpä kauemmas. Tuosta välistä.
Ja eestä on huono paikka kyllä hyökätä. Mä en muista, oliko body armorilla mitään virkaa tässä bossitappelussa. Saattaa olla. Mä en oo ihan varma. Se ei kyllä valtava eroa pitäisi olla. Tässä on veren. Saattaa toi tyrehtymään. Säästyy hetkeksi. Ei vaan kauheena pysty. Ja blokkia mun pitäisi hyödyntää enemmän. Okei, mä mietin, että käytetään nyt se yksi ratia. Ei, come on. Pois. Tää vaihe. Tää on julma. Tässä mä löysin kuseen. En muista, että tuleeko tästä eri dialogit muuta. What? You want to save? Honestly, you only rely on people when it's convenient for you. Nope. Okay, get back to your murdering. You're doing this to save me, right? Don't deny it. I've done so much for you, haven't I? See ya. Tylyä. Right. Ei tuossa vaiheessa ei tullut, mutta ehkä otakoneella saattaa olla vielä. Ei, se toistaa. Okei. Vetää vaan loppuun. Ja taas jäi taakse. Huono idea. Perhana. Huomatta pitkään pelannut tätä. Se on vähän niinku se CQB siinä MGS3 lopussa. Tulee niin elävästi mieleen. Noniin. Otetaan käyttää varatioita. Ai sampari. Nyt pitää vaan yrittää voittaa. Noniin. Tää on tulessa. Miten se vielä väisti ton mukaan? Sainko mä sen? Sainko mä sen ykkösellä? Holy shit! Wow, tuntuu hyvältä oikeesti. Mä en muista PS2, tää oli aika julma. Wow. Aika hyvin. Mä muistan, että PS2 tuotti kyllä ongelmia. Ehkä jotakin jäänyt selkeätiin meidän vuosien mittaan. Mitähän Solidus sanoi tuossa? Suu kävi paljon. Ja Suoma sitten. Ja vähän R. Gregson Williamsia taustalle. Sinetöimään tämä setti.
Kyllä täytyy sanoa, että graafisesti ja seteeltä, vaikka yli peli on 20 vuotta vanha ja PS2, niin on tää yhä nätti peli. Ei voi muuta sanoa. Tässä on sitä jotain. Mutta sitten kun tietenkin MGS3 nämä tuli ja vei aika hyvinkin sitten tämän setin, mutta ottaen huomioon, tämä on niin monelle pelisarjan muulle osalle tärkeä tarina ja kaiken muun suhteen. Ja tää on eniten pelisarjasta peli, mitä en tiedä, alettu aina jälkikäteen sitten tutkimaan eri pelien jälkeen myöskin, että miten tarina kytkeytyy paremmin. Uh-oh. No. Ja mä voin tässä kohtaa sanoa, jos haluatte videossa olla tarkkana, mä en nyt suurenna sitä tai zoomaa, mutta kun näette keltaisen taksin, niin kattokaa vasemmalle tai oikealle puolelle siitä. Mä en tiedä, näkyykö se ilman zoomausta, mutta siellä on jotain mukavaa. Mä en tässä striimissä sitä näytä, mutta mä voin sitten kertoa. There's no such thing in the world as absolute reality. Most of what they call real is actually fiction. What you think you see is only as real as your brain tells you it is. Then ja se keltainen taksi on siis peligrafiikolla. What am I going to leave behind when I'm through? We can tell other people about having faith. What we had faith in. What we found important enough to fight for. It's not whether you were right or wrong, but how much faith you were willing to have. That decides the future. The Patriots are a kind of ongoing fiction too, come to think of it. Listen, don't obsess over words so much. Find the meaning behind the words, then decide. You can find your own name. And your own future. Decide for myself? And whatever you choose will be you. I don't know if I can. I know you didn't have much in terms of choices this time. But everything you felt, thought about during this mission is yours. And what you decide to do with them is your choice. You mean start over? Yeah, a clean slate, a new name, new memories. Choose your own legacy. It's for you to decide. It's up to you. By the way, what is nyt tulee se, mikä me tehtiin peli alussa, jos muistatte. Ihan ennen kuin aloitettiin peli. Siellä näkyy Goo. Finland. Goo on Metal Gearissa kaanonia. Anyone you know? He's a streamer. No, never heard the name. Come on, Raiden. I'll pick my own name. Tuolla taksi näkyy kohta, muistaakseni. Vai oliko se tuossa? Mä en ole ihan varma. Se näkyy vaan hetken. Mä sitten kerron tässä, mä en tässä muuta nyt tätä videota. Kyllä sä voit suurentaa ja katsoa lähempää, jos haluaa. I know. We've inherited freedom from all those who fought for it. We all have the freedom to spread the word. Even me. Snake, what about Olga's child? Don't worry. I'll find him. Count on it. As long as you keep yourself alive, he's safe. Do you know where Liquid went? I put a transmitter on his ray. Did he head for the Patriots? Yeah, but I have a feeling they gave Ocelot a bogus location to begin with. Cheer up. We have a better lead. This contains the list of all the Patriots. But Ocelot took it. The one we gave you wasn't the real thing. Hehe. What? This virus is coded to destroy only a specific part of GW, namely the information about the Patriots' identity. Which means that there's a parameter coded in here that defines what that information is. I get it. Analyze the code and you can probably find out where they operate. Count me in. No, you have things to do first. And people you need to talk to. Näkyykö se nyt?
Tuolla näkyy se keltainen autohomma. Saattaa se näkyy jo siinä aikaisemminkin. Se näkyy parilla otteella muistaakseni. Se suurentuu parhaiten, kun vähän aikaa kattelee yhdessä kohtaa. Siellähän se on Rose itse. Nyt saattaa näkyä se kohta se keltainen auto. Vai oliko se tässä vielä? Muistatko mä niin väärin? Menikö se on meillä ohi? Saattaa se käydä näkyykin. What's wrong? Vasemmalla, tuolla näkyy, se näkyy, se näkyy, se näkyy! Jos pysäytätte tuossa kuvaa YouTubessa vaikka myöhemmin, niin te näette kuka siellä on. Who am I really? Joo, se näkyy vähän huonommin tässä, kun mä en nekään hokannut, että missä kohtaa se oli, mutta se näkyy. Tuolla näkyy vasemmalla, vasemmalla, tuolla. Siellä on yksi henkilö, kun unohtui pelistä, muistatteko? Yksi bossihenkilö. Siellä se on. See me for what I am, okay? Semmonen kaveri, joka tykkää heittää puukkoja, tikareita ja kävellä veden päällä vähän. Elikkä vämppi. Vämppi on siellä tuijottamassa tuolla taustalla. Ja tässä on semmoinen nappula, että välividettä aikana pystyy suurentaa kameraa ja katsomaan lähempää, jos haluaa. Niin se näkyy selvästi siellä, kun se vämppi tuijottaa ja kuuntelee. Of course. This is where we first met. Se on aika kiva yksityiskohta siellä. I remember now. Today is the day I met you. That's it. I think I found something to pass along to the future. What? He said all living things want their genes to live on. Are you talking about the baby? Yeah. The genes aren't the only thing you pass on. There are too many things that aren't written into our DNA. It's up to us to teach that to our children. What kind of things? About the environment, our ideas, our culture, poetry, compassion, sorrow, joy. We'll tell them everything together. Is that a proposal? This is for your ears only. Kiva käydä tuolla ihan oikeesti, teekö. Mä en oo koskaan USAssa käynyt edes tai vastaavaa. Olisi kiva matkustaa noihin paikkoihin ja nähdä niitä oikeesti. No niin, lopputekstit. Huhhuh. Ja tietenkinhän tässä on vielä lisääkin pelattavaa tässä Metal Gear Solid 2. Että tässä on Snake Tales, missä pelataan niin Solid Snaken osuus siinä. Siinä vähän muuttuu erilaisia, tai ihan erilaisia muuttujia ja juttuja on siinä pelaa. Sitten VR Missionssejakin löytyy tässä omat. Ja muistaakseni tää on Substancen lisärillä, niin tässä on muistaakseni, mä en ole varma, kun tässä versiossa sitä skeittailu minipeliä laitettu, tai sitä juttua. Mä voin katsoa mitä valikkoa aukenee sitten lopputekstien jälkeen. Mutta tää on semmonen, tää on raskas peli siinä mielessä, että se raskaus tulee siitä, kun tästä tarinasta tulee niin paljon juonteenkäänteitä ja twistejä niin jatkuvasti. Niin sitä niinku eka läpipelun jälkeen tästä ei saa hirveästi irti, jos pelaa niinku, silloin kun mä pelasin PS2. Mutta sitten mitä enemmän tätä pelaa niinku uudelleen, ja sitten myös kun sarjaan on tullut muita tietenkin jatko-osia, niin se aukaisee paljon enemmän myös tätä Metal Gear Solid 2:nkin settiä niinku enemmän auki. Ja
tuolla hauska, kun tuolla lukee oikeasti In the Darkness of Shadow Moses, niin Nastasha Romanenko, mikä oli MGS1, se on tosiaan se sama etu- ja sukunimi. The Unofficial Truth. Suosittelen lukemaan, jos on Metal Gear Solid-faniksi tullut tämän sarjan myötä. Siellä on tosi hyvää tavaraa ja myös taisi olla jotakin ihan kanoneenkin juttuja, jotka on vahvistettu Hideo Kojiman puolelta. Mutta yli 20 vuotta vanha peli, kuvitelkaapa. Niin vieläkin ajantasainen ja jopa moni asia pelottava lähellä nykyaikaa ja totuutta. Niinkö. Sitä ei helposti uskoisi. Mä vielä varmistan, että julkaisu tällä pelillä oli 13. marraskuuta 2001. Kuvitelkaa. Vuonna 2001 ne ennusti jo asioita, mitä melkein nyt tällä hetkellä tapahtuu maailmalla. Ja netissä ja näitä sosiaalisia ilmiöitä ja juttuja ja cancelöintiä ja informaatiosuodattamista algoritmeilla, miten ohjataan ihmisiä, sosiaaliset mediat ja niiden välittämät viestit ja setit. Tää on niin syvällistä tavaraa tää peli. Tää peli ei ole vanhentunut niin siinä mielessä tarinan osalta pätkääkään, vaan se on koko ajan vahvistunut jopa pelottavan paljon. Ja ne ennusti näitä juttuja ja asioita silleen pelottavan lähelle jo vuonna 2001. Sitä ei usko ennen kuin tätä peliä niin pelaa. Ja mitä on ollut aina väliä, mulla on ollut joku parikin vuotta aina väliä, kun mä pelaan joskus tän alusta loppuun. Tai edes vähän matkaa peliä. Niin se on vaan jännä. Mitä enemmän tähän on tullut ikää tälle pelille, niin se on niinku viini tarinan osalta. Tai tämmönen, niinku, joka on ollut kellarissa vaan, niin se paranee. Siellä näkyy vähän settiä. Ja Making of DVD tästä Metal Gear Solid 2, niin se kannattaa ehdottomasti katsoa. Mulla löytyy se alkuperäinenkin, että mä en tiedä, jos porukka joskus haluaisi sen nähdä tai katsoakin, niin mä voisin vaikka joskus sen pyöräyttääkin läpi. Siinä on niin paljon, näytetään kaikkia, kuinka valtavia ajatuksia ja juttuja ne pisti niin tähän peliin sitten niin lopullisenkin versioon. Ja osa ideoista oli kyllä aivan älyttömiä, mutta ne ei sitten tullut lopulliseen tietenkään. Ja silleen niin monen pelisarjan osalta, niin melkein on pelannut jotakin eri Metal Gear Solidia, niin pitää melkein palata Metal Gear Solid 2 tarinaa ja vähän katsoa, niin kuin, että miten se menikään ja miten se sitten tulee se tarinajatkumo. Että 2 on aika iso tärkeä osa tarinaa ja näin, mutta sitten seuraava peli, mikä on Metal Gear Solid 3, niin siinä on todella tärkeä setti sitten, että ennen kuin me voidaan edes aloittaa tai harkita edes Metal Gear Solid 4 pelaamista. Koska 4 ei kannata pelata, ellei sä pelannut kaikkia aikaisempia sarjan pelejä ensin alusta loppuun läpi, koska muuten se tarina ei ole niinku siinä mitään päätä eikä häntää melkein. Ja mä mietin, että saatan ehkä suoraan aloittaa uuden streamin ja aloitetaan Metal Gear Solid 3 suoraan. Sarjan paras peli, sarjan parhaat koodekit melkein, tosi hyvät hahmot, sitten hyvää huumoria ja kaikkea mitä vaan löytyy ja aivan huippuactionia. Ja älyttömät mekaniikat. Siinä pelissä jos jossakin on niinku kaikki mekaniikat mitä vaan voi olla. Ja musiikki erityisen hyvä siinäkin. Ja se tunnelma on niinku aivan loistava. Ja siitähän nyt tulee sitten PS5 se, oliko se Metal Gear Delta, kun se oli sillä nimellä, jos sen väärin muista. Korjatkaa toki, jos mä muistan sen väärin. Mutta Metal Gear Solid 3 tehdään PS5-graffoilla uudelleen. Niin se on kyllä syy, jos joku pelata vielä vanhakin. Että voi sitten verrata. Ja Metal Gear Solid 3, muistaakseni sijoittuiko se 70-luvulle, 1970-luvulle tosiaan, kun on alkeellista teknologiaa ja uusia laitteita ja juttuja, mitä tuli silloin, niin pelimekaniikat on huomattavasti erilaiset siinä pelissä. Tietyllä tapaa samoja ja tietyllä tapaa erilaisia. Sekä hyvässä että pahassa. Ehkä enemmän hyvässä.
Ainoa mikä mulla on itellä vaan, että se on se CQB, se on se mekaniikka, se mikä saa mulla vähän sen, miten mä sanoisin, semmoisen pienen trauma-efektin aikaa, koska se on melkein pakko osata siinä pelissä. Siinä on muutamia perusliikkeitä ja settejä, mitkä jos hallittee, niin pärjää siinäkin hyvin, mutta niin se on aina tuntunut itselle semmoiselta, en mä tiedä, hankalalta, oudolta. No niin, Director Hideo Kojima. Ainoa mitä mä ehkä korjaisin vielä tässäkin pelissä on se peli alku. Se on se Metal Gear Solid 2 siihen saakka, kun sä pelaat Raidenin setistä siihen pommijuttuun. Tai vielä loppu. Se ei vielä päättynyt. Tarkkana kuin porkkana. Life isn't just about passing on your genes. We can leave behind much more than just DNA. Through speech, music, literature, and movies, what we've seen, heard, felt, anger, joy, and sorrow. These are the things I will pass on. That's what I live for. We need to pass the torch and let our children read our messy and sad history by its light. We have all the magic of the digital age to do that with. The human race will probably come to an end sometime, and new species may rule over this planet. Earth may not be forever, but we still have the responsibility to leave what traces of life we can. Building the future and keeping the past alive are one and the same thing. Huomaa, että David oikeasti pisti kaikkensa tähän puheeseen, nimittäin tämä on tosi hyvä tämä loppu. Ja se kannattaa pitää sydämissä mukana. Joo, Mikro, kiitos kun korjasit. 1964 vuodelle sijoittuu MGS3 tapahtumat. Joo, mä muistin vuosilla vähän väärin ja reippaastikin. Snake, you there? It's me. I've finished going over that disk. Did you find the Patriots list? Of course. It contains the personal data of 12 people. There was a name on it. Snake was one of our biggest contributors. What's going on around here? I don't know. Anyway, where are they? Well, we were right about them being on Manhattan, but... But what? They're already dead. All 12 of them. When did it happen? Well, about 100 years ago. Oh shit. What the hell? Eli 100 vuotta sitten niin ne on olleet kuolleita kaikki. No niin, siinä näkyy kuun statsit. Playtime enitenhän meni aikaa siinä, kun koodekikeskusteluja käytiin läpi ja juostiin vähän ees taas ja toheloitiin. Ja näytti kaikkea hauskaa. Kontinoita tuli eniten siinä, kun mä putoilin ja ne hiton portaat, feikkitrolliportaat oli siinä. Ja alerttia, no muutama kerran vähän mentiin turhan varomattomasti laiskasti. 3 persons killed. Mä luulen, että tuo johtuu siitä, kun Snake taisi ampua niitä snipulla, niin se taitaa tulla sillä toi 3 tappomittari. Kun mä vahingossa koodekissa pistin sen soiton siinä aikana sitten. Ja 35 enkku ruokaa käytettiin sieltä sitten. Elefanttikoodinimi. Se on se City Marketin, mikä se on se mammuttimarkkinat. No niin, Codename Elephant. Tässä on aika paljon niitä. Saatiin digitaalinen kamera. Voidaan nyt käyttää Tanker-episodissa seuraavalla läpipelukerralla. Ja myös Plant-episodiin myös sama kamera. Tallennetaan kyllä. Mä menetin sinänsä aika paljon noita juttuja, kun siitä tuli niitä killsia muutamakin tappu tuohon loppuun. Mutta se on sitten toiseen läpipelukertaan vähän paremmin. Joo, Codename Elephant. Joo, siitä onkin Mä en muista, mikä se oli kaikista matali. Minusta Elefanttistakin alaspäin oli reippaasti niitä. Se vaan vaatittiin yli 100 kontinuja käyttäjää tätäkin ihan sairasta. Siitä on tehty ne statsikki. Mutta me hypätään tämä alkuvideo ja näytän miksi tämä alkuvalikko nimittäin muuttuu. Siellä ei ole enää punainen Snake taustalla, vaan siellä on sininen Raiden.
Tää on ihan mukava pikku juttu sitten, kun peli palannut tätä kerran läpi. Ja meillähän löytyy täällä sitten lisääkin settiä tämän pelin osalta. Mutta me ei tässä streamissä käydä läpi. Täällä on nyt Boss Survival ja Dogtag Viewerit, fotoalbumit ja myös edelliset pelin tarinatkin halutessaan. Ja Missionsi taisi olla VR:ään liittyen, eikö vain? Joo. Okei, tää pitää varmaan laittaa tähän eka tää nimi. Täällä voi sitten vetää Snakella tai Raidenilla. Ja Snake Tales on sitten täällä omana juttuna. Täällä on sitten erilaisia pätkiä pelin eri osista, missä voi sitä pyöräyttää. Me katsotaan varmaan jossakin toisessa streamisetissä tai jutussa erikseen nuo vaikka läpi sitten tämän pelinkin ekstrat ja jutut. Ja me kuitenkin palataan varmasti, koska tässä on paljon unlockattavaa ja muutakin mukavaa. Mutta siinä oli Metal Gear Solid 2 tarinasetit. Ja sitten tässäkin nämä screenplay-bookit ja masterbookit, mutta mä en nyt tässä ala katsoa niitä. Mä teen sillä tavalla, että mä tämän pelin nyt sulin. Ja tosiaan mä aloitan uuden streamin sillä, että ei tule mitään noita rajoitteita vastaan YouTuben puolelta ja myös sille, että videot on helpompi pitää järjestyksessä ja näin. Niin menee varmaan minuutti, niin mä aloitan suoraan Metal Gear Solid 3 läpipeluun alusta loppuun ja mä Discordiin vielä pistän sitä erikseenkin viestin. Niin nähdäänpä siellä ihan pian. Kiitos ruudun jälkeen.